loppuottelupari on selvillä. Oulun Kärpät vastaan Tampereen Tappara. Finaaleihin päästiin ja se on se, mitä me ollaan puhuttu koko kausi, että me halutaan sinne mennä ja siellä voittaa. Että nyt päästään mittaamaan melkoista dynastiaa vastaan itsemme. Erinomaista lauantai alkuiltaa ja tervetuloa näiden kuvien myötä jälleen suoraan lähetykseen niin ruudun kuin Jimikin katsojat. Oulun Energia-areenalla pelataan tänään kolmas SM-liigan loppuottelu. Jani Hakanpää ja kumppanit kotijoukkueen puolelta ovat saapuneet tänne ja näissä kuvissa myöskin vierailija Tampereen Tappara, joka omalla charterkoneellaan lentänyt Pirkkalan lentoasemalta tänne Ouluun ja kaikki valmista kolmatta loppuottelua varten. Oulun Kärpät lähtee jykevästi kuskipaikalta tähän kolmanteen finaaliin. Se johtaa voitoin 2-0. Tätä finaalisarjaa se on voittanut kerran täällä Oulussa ja kerran myös Tampereella. Asiantuntijamme Mika Kortelainen ja Ari Valliin. Tervetuloa jälleen mukaan ja Kölli, Kärpät jykevästi kuskipaikalla. Miksi kahden ottelun perusteella tilanne on tämä? Aika montakin syytä siihen on, mistä lähdetään purkaa. Sanotaan, että Kärpät on pelannut monipuolisempaa jääkiekkoa, tehnyt Tapparasta aika aseettoman. Edelleen maalivahti on onnistunut hyvin. Sitten YV vastaan AV, eli Tappara YV vastaan Kärppien erinomainen AV. AV on tällä hetkellä hallitsee sitä. Keskustan puolustamisessa Kärpät on parantanut IFK-sarjaan hirveästi syitä. Tunnetaso on parempi ollut kuin Tapparalla. Oikeastaan näitä kun luettelen, niin yllättävää, että pelit on ollut kuitenkin aika tiukkoa. Näillä syyllähän nämä pitäisi olla 8-1 ja 7-0. Niin, yhteismaalit kuitenkin 7-2 Kärpille. Se on aika selkeä. 3-0 täällä, 4-2 kyllä Tampereella. Toinen Suomen mestari Ari Valliin. Miten tiukassa paikassa on kaksinkertainen peräkkäinen mestari Tappara tällä hetkellä? Kuinka vahva se Kärppien ote on ja mitä nyt Tapparalta vaaditaan, että koska tänään heidän täytyy lähteä tätä sarjaa kääntämään? No Tapparalta vaaditaan lisää tunnetta, niin kuin Kölli sanoi, että tuonne pitää jotenkin vaan päästä tuonne Kärppien puolustuksen sekaan häsläämään. Nyt on vähän helpolla päässyt Tapparan puolustus. IFK-sarjassa ei päässyt niin helpolla sen oman pään puolustamisen kanssa. IFK pelasi paljon parempaa päätypeliä, mitä Tapparan pelasi tässä sarjassa tähän mennessä. Ja siihen pitää löytää jotain. Pikkusen paineista myös kiekollisia Kärppien pakkeja enemmän tuo. Niin tämän kaikki luin tästä mun omasta muistilappusta. Teillä on vähän isommat on laput. Mä oon tottunut koulussa tämmöiseen pienen. Aina eivät ne nallekarkit tasan mene, mutta sulla on tosiaan onneksi kokemusta noista lapuista. Torstaina näimme tuon edellisen ottelun Tampereella pelattiin. Silloin Kärpät taiteili todella komea maalipuolustaja Sean Heska, Miika Koivisto tekivät sen maalin. Menemme siihen vielä myöhemmin tarkemmin. Mutta seuraavaksi Sean Heska kertoo Kärppien puolustajien aktiivisesta pelistä. Sen jälkeen kuulemme myös Tapparapakki Otso Rantakarja, joka vapautuu tänään pelikielosta.
It's fun. It's fun to see the game with some speed. I think it's great for players to play, the coach to coach, and I know the fans like it a lot. So it's been a fun year to see some speed and some high scoring. Currently, the series is 2-0 for you. How have you seen this series so far? It's been a tight match. You know, both teams are very smart and patient, and you know, no one really wants to make a mistake right now. So I think you're seeing that where we're all trying to limit our mistakes, and the team that capitalizes on mistakes usually ends up winning. It's your second season in Oulu, and the last tour in Finland ended with golden memories. How much hunger you personally have for the possible championship? Yeah, it's huge for me. I know the feeling of winning, and I know some of the guys know the feeling of winning here, and it's a great feeling at the end of the year to know that you set out and to do a job and you've done it. And you know, we're a couple of games away here, but you know, we still got a lot of work to do. Niin, Otso Rantakari, tuossa toisessa liigafinaalissa joudut sitä ottelua seuraamaan sivusta pelikiellon vuoksi. Kerro vähän, miten piinaavaa se oli katsoa ottelua sivusta? No, tosi piinaavaa. Ei toivo kellekään tollaista. Se on aika hirveä fiilis katsoa sieltä, kun ei pysty niinku itse vaikuttaa mihinkään. Et pystyy vaan niinku olemaan hengessä näin niin sanotusti mukana. Ei ollut kyllä kiva. Tänään varmasti Tappara aika kovan paikan edessä. Mistä ne eväät tämän sarjan kääntämiseen kaivetaan tänään? Ihan niin kuin konkreettisesti, mitä tuolla kaukalossa pitää tapahtua? No, pitää lyödä lisää vaan painetta sinne niiden päätyyn ja pysyä kiekossa paremmin ja ehkä vetää vähän enemmän, että viivasta kutiin ja tolleen, niin kyllä se sieltä tulee. Sulla itselläsi varsinkin tämä kevät varsin vahva ollut, niin miten hyvässä iskussa koet itse tällä hetkellä olevasi? 100% iskus. Rantakari tänään tutulla paikallaan veli-Matti Viittasmäen pakkiparina Tappara ykkösparissa ja tuo tietenkin sitä kiekollista osaamista ennen kaikkea myös ylivoimapeliin iso apu. Sitä ylivoimaa Tappara pelaa niin kärppäpuolustusta kuin myös maalivahti Veini Vehviläistä vastaan, sikäli mikäli sitä tänäänkin luvassa on. Ari Vallin Veini Vehviläinen on kahdessa finaalissa peitonnut Dominik Rakoviinan viime kevään mestarimaalivahdin. Runkosarjassa yli puolet otteluista pelanneista maalivahdeista parhaat tilastot liigassa. Hänen aiemmat kaudet, ne ovat olleet vaikeita ja on epäilty pään kestävyyttä ja kaikkea muutakin oikeastaan välillä. Ari Arska, miten kovasta satutarinasta oikeastaan puhutaan ja mitkä ne syyt ovat? No, todella kovasta, kun ottaa huomioon, mitä kaikkea tänä vuonna on tapahtunut. Ja sitten toi Veinin oikeastaan siinä 20-pisten kiso, missä jätkät voitti Helsingissä nuorten maailmanmestaruuden. Niin silloin jo oli semmoista vähän Kaapo Kähkösen kanssa pallottelua, kumpi on ykkösveskari, kumpi pelaa finaalit ja tämmöisiä kaikkia. Sitten se jotenkin jatkui, se vähän semmoinen ylämäki, alamäki yhdessä kulkien tyyppinen juttu. Ja nyt on tänä vuonna löytynyt sitten se, varmasti tietenkin toi työrauha tuossa, erittäin loistava maalivahtivalmentaja Ari Hilli, joka on monet täällä, Rinteen Pekat, Bäckströmit, Ryndää, Jussi, kaikki on saanut nyt kuntoon, niin varmasti se on auttanut tässä. Mikä oli Ryndään? Ryndään Jussi. Niin, saanut kaikki täällä kuntoon ja varmasti se Hillinarin niin kuin oma olemus ja asiantuntemus niin on auttanut tuossa hommassa ja tietenkin tuo joukko, mikä tuossa edessä pelaa, mutta se mikä on silmiinpistävä on se tasaisuus ja parantanut kevään aikanakin vielä koko ajan. Mä itse näkisin tuota niin kuin satutarinana, että et kuitenkin potentiaalihan siellä on aina ollut olemassa, ja eikö niin? Ja sitten aika monesti me ollaan näillä häkkäreillä nähty, että ihan lähdetään vaikka niin kuin Rinteen Peksistä. Bäckströmin Nikestä. Aika pitkään se veskarilla ottaa. Se ei ole niinku semmoinen, että 18 tai 20-vuotiaana ollaan liigan huippumaalivahteja ja mennään NHL. Siinä pitää olla semmoista kasvutarinaa ja vastoinkäymisiä ennen kuin sä tuut niinku henkisesti niin vahvaksi. Ja jotenkin toi kärppien ilmapiiri tällä kaudella, niin se on varmaan ruokkinut tota Vehviläisen kehitystä. Kuinka hyvin on Tappara pystynyt tähän mennessä Vehviläistä tässä finaalisarjassa testaamaan? No, todella huonosti. Mitä siihen Arska? Se oli tyhjentävä vastaus. Mitä siihen vaaditaan lisää tänään?
No siihen vaaditaan ennen kaikkea maskia, mitä taas Kärpät tekee Kevin Lankisen voittamiseksi. Eteen sinne trafiikkia koko ajan. Jos siinä kohtaa pystyy johonkin sen sivuun syöttämään sen kiekon sillä, ettei enää syöttöhetkeen Vehvilä, niin silloin se on vaikeuksissa, mutta niin on jokainen maalivahti. Mutta siis paljon sinne pitää maskia saada ja poikittaa syötä suoraa kuteja. Se on aina se, missä maalit tehdään. En muista rosentteja, mitkä hän ne oli, mutta aika usein tulee suoraan syötöstä. Otetaan tarkemmin kiinni myös Kärppien puolustusalueen puolustuspelaamiseen vielä ennen ottelun alkua. Puhutaan myös Tapparan kärkipelaajista. Tässä kohtaa kuitenkin pientä esimakua jo siitä, että tämän kauden päätyttyä SM-liigan televisiointiin liittyen Soihtu siirtyy nelosen puolelta Telialle. Ja tässä tosiaan siitä pientä esimakua. Me seuratuimman urheilutuotteen jääkiekon SM-liigan oikeusvaltikka siirtyy tämän kauden jälkeen teleoperaattori Telialle. Vallan vaihdos on käänteen tekevä, sillä aikaisemmin Suomessa teleoperaattori ei ole vastannut urheilutuotannoista vastaavassa mittakaavassa. Maailmallakin tämänkaltaisia esimerkkejä on vain muutama. Me ollaan tekemässä jotain uutta, me ollaan erottautumassa markkinassa. Meillä on jotain, mitä suomalaiset rakastaa. Telian ja SM-liigan välinen 6 kauden mittainen sopimus julkistettiin vuosi sitten toukokuussa. Siitä saakka Telia on tehnyt valtavan määrän töitä ennen kaikkea teknisellä puolella muuttaakseen koko lähetystoimintaan vaadittavan infran. Muutos aiempaan tulee olemaan mullistava. Me halutaan muuttaa se, miten liigaa tehdään, miten liigaa tuodaan suomalaisille. Me halutaan elävöittää sitä, me halutaan kerronnallistaa sitä. Äänimaailma tulee muuttumaan, fiiliset halleilta, tolpat kilahtaa, taklaukset rymähtää. Paljon enemmän kuvakulmia kuin aikaisemmin. Me saadaan siitä paljon enemmän irti kuin tällä hetkellä. Me ollaan nyt Pasilassa isossa pajassa, Telian liigahubissa. Telian liigahubi on maailman suurin etätuotantolaitos. Me tullaan täältä tekemään meidän kaikki liigasisällöt, liigatuotannot ensi kaudesta alkaen. Yksi keskeisimmistä myöskin pelitapahtumiin mahdollisesti vaikuttavista muutoksista on sekin rakentumassa Pasilaan. Niin kutsuttu tilannehuone tulee muuttamaan käytäntöjä tuomaritoiminnan osalta, erityisesti videotarkastuksiin liittyen. Sieltä kautta pystytään sitten keskittämään kaikki maalitarkastukset ja haastotilanteet sinne. Ja nyt käytännössä tämän huoneen kautta sitten päävideotuomarointi on siellä huoneessa ja he laittaa suoraan sitten sieltä asiat eteenpäin kurinpitodelegaatiolle niin halutessaan. Virallisesti valtikka siirtyy Telialle, kun liigakiekko putoaa jälleen jäähän kaikkien joukkueiden osalta syyskuussa. Kuitenkin jo ennen sitä jääkiekon ystävät saavat esimakua tulevasta. Rauman pitsiturnauksista heti elokuun alusta meidän kausi alkaa. Olkaa valmiin. Telia on liigan uusi koti. Pysypä tämmönen. Ai tommonen ilme. Fiifahtamaan myöskin täällä Selostamo Parvella. Näiden joukkueiden historian 6. finaalisarja on käynnissä. Voitot ennen iltaa siis Kärpille 2-0 ja on syytä hieman muistutella historian faktoja, nimittäin 3 kertaa 2-0 tilanteesta on noustu mestaruuteen. 80-luvulla pelattiin paras 5 sarjoja. Silloin IFK nousi Jokereita vastaan ja Ilves TPS vastaan oltuaan sarjaa 2-0 häviöllä. Ja totta kai tuoreessa muistissa on viime kevät, kun Tappara nousi. Kalpan voitettua 2 ensimmäistä ottelua. Suomen mestaruuteen voittoon 4-2. Ja vielä historiaa vähän näiden joukkueiden osalta. 2014 Tappara johti finaalisarjaa otteluvoittoon 3-1. Kärpät mestaruuteen 7. finaalissa. Ja 2015 toisinpäin. Silloin Kärpät johti jo 3-1. Tappara tasoitti sarjan, mutta silloinkin 7. finaalin vei Kärpät. Joten tässä tilanteessa kaikki on vielä täysin auki. Mutta todella mielenkiintoista on nähdä illan kamppailu. Ja tässä vielä tiiviisti illan kokoonpanot. Tapparalla ei suuria muutoksia ole, mutta pieniä löytyy. Dominik Rahoviina jatkaa maalilla ja pakkikalusto on jälleen niin sanotusti normaalissa muodossa, kun Otso Rantakarin pelikielto on kärsitty. Eli Aleksi Salonen on tänään 7-pakki. Hyökkäyskoostumuksissa Sebastian Repo, Kristian Kuusela vaihtavat ketjuissa paikkoja laidalla. Repo ykkösessä, Kuusela kakkosessa ja neloskenttään tulee tänään Markus Nenonen. Eli Joona Luoto on sivussa ja Nenonen tänään saa sitten vastuuta nelosen laidalla. Kärpillä ei ole tarvetta tällä hetkellä tehdä muutoksia.
Veini Vehviläinen jatkaa maalilla, ja jos katsotaan torstain ottelua, niin Ville Leskinen joutui sen alkulämmön jälkeen jättämään sivuun, mutta nyt jälleen kakkoskenttä, Määnälänen, Junttila, Leskinen on yhdessä, ja Kärpät luottaa muuten täysin samaan kokoonpanoon, eli Jyri Junnila ei sitten tänään ole kokoonpanossa, tuli torstain kamppailussa Leskisen tilalle alkulämmittelyiden jälkeen, mutta tästä jatketaan Liigastudioon. Sebastian Vahe, Vari Vallin, Mika Kortelainen, minkälaisia huomioita on tehty kahden ottelun perusteella? Sellaisia, Jantta, ainakin niin kuin puhuttiin jo, niin se Kärppien oman puolustusluen puolustuspelaaminen ja se valtava kehitys verrattuna siihen IFK-sarjaan. Se on ollut merkittävä ja Kölli ottaa kiinni tästä. Joo, se on todellakin ollut merkittävä ja vähän lukuinakin IFK-sarjassa Kärpät voitti maalipaikat ihan selkeästi. Ainoastaan päätypelaaminen IFK:lla oli parempaa. Ja tässä kun katsotaan IFK-ratkaisumaalia Helsingin pelistä, niin katsotaan tätä. Kaikilla Kärppäpelaajilla, kaikilla viidellä oikeastaan on katse kiekossa. Tästä kun mennään eteenpäin, kiekko pyörähtää taas tuonne päätyy. Erone on... Onko tuo Ärskä aika yksin tuolla maalilla? On tuo yksi, ja mitä justiin tässä pregamin alussa puhuttiin, oli se, että tuossa Tappara haaston paikka on. Eli tota pitää pystyä pelaamaan. IFK pelasi erittäin hyvin, kun pääsit Kärppien puolustus ja pelasta peliä. Tappara pitää tuossa hommassa parantaa. Kyllä. Tässä katsotaan, Karvinen on hyvin sijoittunut maalille. Eli katsotaan tätä sarjaa. Tässä on jatkumoa. Tappara on pelannut, niin kuin sanottu, niin huonoa pääty pelaamista, mutta IFK-sarjaa ero. Kolme miestä maalilla, maaliedusta on tiivis, se on tukittu, Tappara ei ole sinne päässyt. Ja siinä on niin kuin Kärppien parannukset paikka, mitä ne on tehnyt sarjojen jatkuessa, mutta se on se paikka, mihin Tapparan pitää pystyä Petra. Tuohon pitää iskeä, tuohon pitää. Mannerkin sanoi, että IFK oli erittäin hyvä tuossa noin, siksi se oli vähän heidän hyvyyttään. Mutta Tappara tosissaan vielä haastanut päätypelissä Kärppä puolustus. Tappara on surkea. Kärppien puolustajien aktiivisuutta, sitä on ihailtu toiseen päähän, eli hyökkäyspäähän pitkin kautta. Ja oikeastaan täydellinen esimerkki saatiin tuossa edellisessä ottelussa. Sean Heska ja Miika Koivisto pistivät melkoisen puhurin hyökkäyspäässä ja siitä 4-2 maali upealla tavalla. Siis tätä on pelirohkeus, mutta sillä lailla, ettei kumminkaan niin kuin omassa päässä soi. Mutta tämä kaksikko on tehnyt tänä vuonna tämmöisiä maaleja lukemattomia. Välillä Heska nousee, Koivisto ajaa takatolpalle ja nyt tapahtuu toisinpäin. Tämä rohkeus on uskomaton, mutta se on myös erittäin vaikea heitä on Tappara hyökkäyksen pelata, kun ei ne voi uskoa, että hei, nämä kaksi pakkia hyökkää tämmöisellä rohkeudella. Mutta katso, mitä tekee. Junttilat hyppää tonne, tuo Anttila oli jo varmistamassa. Yeah. Eli se varmistus löytyy. Tämä on selkeä homma, että pakit pystyy hyökkään silloin, kun toi kolmikko tiputtaa ainakin pari ajan alas. Sehän oli melkein kuin Arska uralta, että painottoman puolen pakkina sinne takatolpalle nousit, kun pakki pari tuli P-pisteen yli. Mun mielestä Arska oli kuin toi Tapparan pakki tuolla. Pyyhi hyvä siinä. Korjaus. Jäätä. mutta tällaista on tosiaan, niin kuin sanoit, nähty koko kausi ja nimenomaan tältä kaksikolta, mutta muiltakin Kärppien puolustajilta. Joo, ei pelkästään täältä, vaan Hakanpää, Kivihalme, ihan samanlaisia nousuja ja todella mahtava katto. Jopa Kukkonenkin välillä, mutta ei Lasse niin paljon kuin tämä nelikko. Joku raja kuitenkin. Kertoo myös siitä valmennuksen antamasta lisenssistä ikään kuin pelaajille, että mihin kaikkeen on niin kuin tällä hetkellä lupa mennä ja mitään ei suitsita. Mennään Tapparan puolelle hetken kuluttua, mutta otetaan vielä Kölli kiinni Kärppien toisista eristä. Ne ovat olleet todella käänteen tekevät viime aikoina. Kun statistiikkaa katsotaan, Kärpät on toisissa erissä ratkonut näitä pelejä, kuten tuossa ruudussa nähdään. 5 peräkkäistä ottelua toiset erät Kärpille. Se on ihan merkittävä. Se on merkittävä seikka ja siinä on se toinen paikka, missä niinku Tappara pitää se lääke löytää. Et Tappara pitää pystyä tappaa se, pitää pystyä pelaamaan jopa nollassa se tokaira. Joo, ja. Arska. Suu kiinni. Mennään eteenpäin. Saakeli. Mennään Tapparan puolelle. Toisessa erässä ratkaisi Kärpät tuo viime pelikin. Arska. Mennään kiinni siihen, että Tapparan kärkipelaajien nyt on herättävä. On hyvä huomenta heitettävä tiskiin siellä. Kaikki ovat käytännössä miinuksella. Kuuselat, Haapalat, Revot, Järviset. Nyt täytyy alkaa tapahtua. Kuuselan peliä, kun katsoo vaikka viime ottelusta, niin tällaisia on nähty. Aivan muuta, mihin on totuttu. Kyllä näin on, että parhaiten pitää aina olla parhaita, jos ruvetaan pytystä pelaamaan ja yleensä voitosta, niin
Pikkusen parjailtiin tuossa playoffien alkuun Kärppien ykkösen ja ei ollut runkosarjan loppu sitä, mitä oli alussa. He ovat tulleet sieltä Junttila aivan loistavana näissä finaaleissa ja Bertrandin ja kumppanit. Mutta tässäkin Kuusala menettää 3 kertaa oikeastaan kiekon ja tämmöistä ei ole totuttu näkee. Ja Haapalat ja Järviset molemmat sinne mukaan. Ne tarvii koko sen hyökkäysarsenaalit, että meidän voittaa tuon erittäin liikkuvan kärppäpuolustuksen. Miinuksella, kuten Ruutu kertoo, kärkimiehet ovat tänään. Siihen on muutoksiakin tehty ketjuihin, kun Repo tulee ykkösketjuun. Ja sitten Peltola, Jan-Mikael Järvinen, Jukka Kristian Kuusela ovat tuossa kakkosketjussa. Kölli, Tapparalta nähtiin myös hyviä asioita edellisessä ottelussa, ennen kaikkea siinä avauserässä. Ja 2-1 maalihan oli juuri sitä, mitä Tapparaltakin on nähty tällä kaudella. Ja tätä halutaan lisää tamperelaisista ajateltuna. Kyllä, eli Elorinne ottaa kiekko omissa samalla jalalla hyvällä vauhdilla, lähtee ajamaan tuosta keskikaista, antaa sen Rauhalalle tuohon laitaan. Ja pakkipari Salonen paukuttaa tuolta maalilta ja liikkuva maski Vehviläisen eteen. Ja toihan on niitä tukitoimia ja se tapa, mitä niinku Rautakorpi on ajanut koko kauden ajan, että tätä Tappara tarvitsee ilman muuta tänään lisää. Sitä on aika vähän tässä sarjassa nähty. Saanko mä puhua? Ole hyvä. Siis aika paljon Tapparan pakita justiin niinku tullut toiseen aaltoon, kolmanteen aaltoon mukaan, mutta ei sillä niinku kärppipakita, jotka menee vielä hyökkäyksen kärkenä. Ai että, mut siis hyvä Ari. Tolla, niin kiva, kato, että pääsi. Kato, mitä sulla on muistiinpanoja toisella sivulla. Tässä vaiheessa Jim käy pienellä katkolla ja Arska jää ihmettelemään muistiinpanoja. Menemme kuuntelemaan Ruudun puolella nimenomaan Tapparan kärkipelaajaa Henrik Haapalaa. Miten tämä homma tänään kääntyy Tapparan kannalta? Niin, Henrik Haapala, 3. finaali hetken kuluttua käyntiin. Varmaan Tapparan pitää laittaa tänään parasta pöytään. Mitä konkreettisesti pitää parantaa? Peliä. Hei, teidän kärkipelaajien taso myös vähän ollut sellainen kysymysmerkki 2. pelissä. Miten te johtavat pelaajat otatte tänään vastuuta? Ei meillä ole johtavia pelaajia, meillä on kaikki hyviä pelaajia. Pitää vaan tehdä yhdessä paremmin hommia ja nauttia tästä. Hienoja pelejä. Kiitos. Kiitos. Jukka Rautakorpi, Tappara päävalmentaja, sanoi tässä jossain kohtaa, että Henrik Haapala on aika tuollainen perustapparalainen, tamperelainen, vaikka Lempäälän mies onkin alun perin, niin noiden kommenttien perusteella voitaneen yhtyä siihen. Nöyrästi hommia vaan joukkuna mennään. Joo, ja kuivakkaa kamaa tulee. Mutta kun tosiasiassa mennään siihen, niin kyllähän noiden johtavien pelaajien täytyy nyt tänään edestä johtaa tuota joukkuetta. No siis, niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, että Kärppien ykkösjätkät, Junttilat ja kumppanit on noussut taas tässä finaalisarjassa sille tasolle. Oikeastaan välierissä ja loppupeleissä, mutta vielä lähtenyt liekkeihin näissä peleissä. Ja kuitenkin niminä Tapparalla on ihan yhtä laadukkaat kärkipelaajat, mutta ei ole vielä suorittanut vähintään. Niin vähintään. Arska, illan avain. Se on aika ytimekäs, mutta tästä on pitkälti kyse. Lyhyt sarja vai pitkä sarja? Avaa hieman. No, tämä pelihän määrittelee paljon, jos tämä menee nyt 3-0 Kärpille johtoon tämä, niin erittäin vaikea sieltä nousta. Kerran liigahistoriassa tuosta playoffeissa yleensä nousi tuosta tilanteesta. Mutta jos tämä menee 1-2 tämän illan jälkeen on Kärpille, niin kyllä sit mennään. Tuolla lauantaina vielä melkein saletisti tänne Game 7. Niin, kyllä siis sit kun Tappara tuosta haistaa sen veren, kyllä, ja saa niitä onnistumisia, niin on se niin vaarallinen ryhmä, niin kuin nähtiin Tepsiä vastaan, nähtiin Kalpaa vastaan, kun kyllä siellä niin kuin se rutiinitaso on niin kova, kun ne pikkusen saa itsestään enemmän irti, niin tässä tulee kova sarja. Eikä tässä tarvitse mennä kuin vuosi taaksepäin, niin 0-2 tilanteessa finaaleissa Tappara käänsi Kalpaa vastaan, mutta kaikki kunnia Kalpa viime kaudelle. Nyt on eri luokan vastustaja Kärpät, plus vielä se, että Kärpät on tänään kotihallissa, ei olla Tampereella. Joo, siis tää on ilman muuta kahta astetta kovempi haaste tänä iltana Tapparalle, mutta toisaalta Tappara on ainoa liigajoukkue, joka sen pystyy tekemään. En mä sano tohon mitään. Tapparan ainoa, joka sen pystyy tekemään. Se on ihan taivahan tosiaan. Toi mikä Kärppien liike on, siihen pitää pystyä vaan Tapparan vastaan. Liikuttamalla kiekkoa nopeammin, ei jäädä sinne paineen alle. Avut lähelle, tulla alta vauhdilla pois ja lähtee hyökkäykseen nopeeta. Tänään on Raksilassa myös tupa täynnä, 6500 katsojaa. Loistava karnevaalitunnelma, Hornan kattila on täynnä. Ja on se mielenkiintoinen tuo alku jälleen nähdä, että miten joukkueet lähtevät
Mikä se taktiikka on ensimmäisiin vaihtoihin? Sitä Jantta Alkio pian yläkerran selostamosta alkaa seurata. Sitä ennen hiljennymme kuuntelemaan tuttuun tapaan finaalien alla Maamme laulun. Sonata Arktikan Toni Kakko esittää Maamme laulun ennen kolmannen finaalin alkua. Sillä Maamme laulun tulee esittämään Sonata Arktikan solisti Toni Kakko. Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen, ei laksoa, ei kukkula, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin lauantai-illassa on varmasti tunnelmaa. Kevään 2018 finaalisarjan kolmas ottelu. Tappara on katsellut, kuinka Kärpät on juhlinut kahden ensimmäisen aikana. Jukka Rautakorpi tänään uran 136. ottelu pudotuspeleissä päävalmentajana. Hän on yksin tämän illan jälkeen kaikkien aikojen tilasto ykkönen, eli Hannu Aravirta jää tämän illan jälkeen tilastoissa kakkossijalle. Domini Rahoviina, tämän finaalisarjan torjuntaprosentti ennen tätä iltaa 86,05. 37 torjuntaa, 6 päästettyä maalia. Tänään pitää tsekkimaalivahdin astua myöskin isoihin valoihin. Mikko Manner, debyyttikausi päävalmentajana on sujunut hyvin. 14 ottelua, 10 voittoa, voittoprosentti pudotuspeleissä yli 71. Ja Veini Vehviläisestä on myös puhuttu paljon. Aivan huikeaa tarinaa rakentaa jyväskyläläisen kiekkoilun kasvatti. 21 vuotta ikää, tämän finaalisarjan torjuntaprosentti 95,12, se on huikea. Antti Buuman, Aleksi Rantala tänään päätuomaritilan kamppailussa. Samuli Niskanen, Sakari Suominen linjatuomarit. Ja tuttuu tyyliin. Kypärä kameraa kuvaa myöskin tuomariston vinkkelistä on tänään tarjolla. Todella iso ottelu finaalisarjan kannalta. Lähdetäänkö maanantaina Hakametsässä siitä tilanteesta, että Kärpillä olisi mestaruus katkolla, vai nappaako Tappara tästä sarjan ensimmäisen voiton ja varmistaa sen, että ainakin maanantain lisäksi tiistaina pelataan? Dominik Rahoviinalle tämä on uran kolmas finaalisarja. Hän oli jo kevään 2016 finaaleissa. Tapparan vahvuudessa toki silloin Tomi Karhunen ykkösmaalivahtina, ja viime keväänä hän Rahoviina torjui Tapparan mestariksi. Veini Vehviläiselle uran ensimmäinen finaali kevät. Hän nousi heti puolivälierä sarjassa Kärppien ykkösmaalivahdiksi, eikä tuota paikkaa ole ollut syytä vaihtaa. Tästä illan jännitysnäytelmä liikkeelle. Matti Järvinen Tapparan ykkössentterinä vastaan Mikael Ruohomaa Kärpät. Rantala pudottaa kiekon jäähän, Ruohomaan aloitusvoitto. Rahoviina pysäyttää, Rantakari on vapautunut pelikielostaan ja näin tulee Matti Järvinen.
Tapparan ykköskentässä on siis pieni muutos. Sebastian Repo tulee nyt tuonne Järvisen ja Zaborskin kanssa. Ja Kristian Kuusela puolestaan ottaa aikaisemman Revon paikan tuosta Tapparan kakkosesta. Nyt Repo karvaa kiekon. Zaborski, ristilaukaus, uusi yritys. Repo pääsee laukomaan etukulmasta kiekko ohi maaliin. Tappara tulee vahvasti. Rantakari, tämä laukaus jää matkalle. Kärpät keskialueelle, kahdella kahta vastaan Vesalainen. Hieman epätarkka syöttö. Ja tästä Repo dumppaa kiekon päätyyn. Tappara hakee vaihdon. Jan Mikael Järvisen johtama kakkoskenttä jäälle. Ja tänään siis Jukka Peltola, Kristian Kuusela aidolla. Ja näin lähtee Kärpät viiveellä. Miika Koivisto, Sean Heska. Heska, pakkien pistepörssin ykkönen pudotuspeleissä. Onnistui maalinteossa myös torstain toisessa finaalikamppailussa. Saku Määnälänen ajaa syvältä päälle. Lasse Kukkonen. Sitten Ville Leskinen. Leskinen, joka oli edellisen finaaliottelun sivussa, on jälleen tänään pelikuntoinen. Ja hyökkää tuttuun tapaan tuossa Määnälänen, Junttila, Leskinen koostumuksessa. Määnälänen. Hyvässä pistevireessä ollut viime ottelut. 7 viimeiseen otteluun tehot 1+4. Kovlicek. Kärppien kolmonen jäälle. Siinä Niklas Lasu keskellä. Juha Koivisto, Radek Kovlicek laidoilla. Hakanpää. Ronkainen. Tapparalla tiivis räppi keskialueelta. Koivisto tulee laidasta sisään. Kemiläinen puolustukseen. Elorinne ajaa mieheen kiinni. Kiekon ottaa Otto Rauhala. Tapparan kolmosentteri. Hänellä laidoillaan Henrik Haapala sekä Jere Karjalainen. Rauhala kiekossa. Viivan kautta Kemiläiselle. Kemiläinen peli päätyy siitä Haapala ja Hakanpää tulee jälleen tuttuun tyyliin mieheen kiinni. Kemiläinen viivasta toimittaa. Tämän blokkaa Niklas Lasu. Elorinne nousee pakin tontilta. Lasu taa Klaukseen kiekko maalin eteen ja siitä uittaa, mutta ei onnistu. Ei onnistu Aleksi Elorinne. Pakin tontilta nousee siihen maalin eteen, mutta Veini Veeviläinen kestää tämän erinomaisesti. Aleksi Elorinne on urallaan tehnyt yhden pudotuspelimaalin. Se oli keväällä 2016 finaalisarjassa viidennessä ottelussa Helsingin IFK:ta vastaan. Ei tule vielä toista tästä, mutta kun 2 minuuttia on pelattu, Tappara on aloittanut ottelun vahvasti. Jasse Ikonen. Aloituksessa Juhani Jasu vastassa, neloskentät vastakkain. Sailio. Jasu kamppailee laitaan. Siitä ottaa Sailio omansa. Levitys hyvin vauhtiin Miika Koivistolle. Puolustaja laukaus. Ja tästä Dominik Rahovina torjuntaan. Ja siitä maalin edustalta vielä jaetaan väkivaltaisuudesta rangaistus. 2:17 pelattu. Otso Rantakari saa 2 minuutin rangaistuksen väkivaltaisuudesta. Joten Kärppien tuollainen ensimmäinen hyvä hyökkäys, vastaisku, päättyy Miika Koiviston laukaukseen. Ja maalin edustalta Rantakari 2 minuuttia. Siinä kamppailu Sailiota vastaan. Ja näin sitten Kärpille avautuu tämän finaalisarjan 5. ylivoimamahdollisuus. Ylivoimamaaleja tässä finaalisarjassa ei ole vielä nähty. Siinä Jari Sailio. Sailiolle tänään jo uran 106. pudotuspeli. Heti debyytti kaudella uralla keväällä 2006 Sailio juhli Suomen mestaruutta HPK:ssa. Sen jälkeen ei ole mestaruuksia Sailion kohdalle osunut. Vehviläinen antaa kiekon Ruohomaalle. Sentteri hakee syvältä. Näin Ruohomaan jättö. Heska. Kanadalaispakin levitys Ruohomaa. Nyt on liian vaikea ratkaisu. Keskialueella Junttila. Julius Junttila, joka on finaalisarjassa ollut toistaiseksi tehokas. 2 otteluun 3 tehopistettä. Beltran. Junttila. Vielä vähän ahtaassa paikassa, mutta Beltran taiteilee. Tähän pääsee Tappara väliin. Vielä Vittasmäki hukkaa kiekon. Mutta apuja tulee taustalta ja Niko Mikkola purkaa. Reilu 40 sekuntia rangaistusta on kulunut. Kärpille tämä on siis finaalisarjan 5. ylivoima. Aivan kevään pudotuspeleissä Kärppienkään ylivoima ei ole parasta mahdollista ollut. Hakanpää. Toinen ylivoimakoostumus Kärpiltä jäälle. Siinä siis Jani Hakanpään tehtävä on mennä tuohon maalin eteen. Mäenalainen. Hyvin tulee Mikko Lehtonen tilanteeseen. Purku epäonnistuu. Koivisto. Hyvä levitys Vesalaiselle. Vesalainen hakee toiselle puolelle. Siinä ei ole pelaajia. Leskinen. Koivisto. Koivisto lähettää maalille. Siitä mailat väliin. Ja Rahovina kestää tämän. 45 sekuntia rangaistusta jäljellä. Dominik Rahovina, joka viime kevään pudotuspeleissä pelasi komean nollapeliputken.
piti maalinsa viime kevään pudotuspelien aikana puhtaana 233 minuuttia 21 sekuntia. Se on liigahistorian pudotuspelien pisin nollaputki. Saku Mäenalanen aloituksessa. Raholinasta katsottuna oikealta puolelta Jasun aloitusvoitto. Kovalla paineella Hakanpää tilanteeseen taklaa, rymistelee, Tappara purkaa. Veiviläinen pysäyttää ja Miika Koivisto käynnistää vielä tämän ylivoiman aikana Kärppien hyökkäystä. Koivisto ei ole maalinteossa onnistunut kuuteen viimeiseen otteluun. Torstain finaalissa syöttöpiste tuohon Heskan upeaan maaliin. Vesalainen. Mailat välissä vähän korkeallakin käy. Tuomaristo ei tästä puhalla. Peltola purkaa. Ja näin viimeisiä sekunteja rullaa Rantakarin rangaistuksesta. Jukka Peltola. 10 tehopistettä tämän kevään pudotuspeleissä. Rantakari jäälle. Tämän ottelun ensimmäinen erikoistilanne. Kärppien ylivoima ei tuota tulosta. Lasu. Kemiläinen puolustukseen. Elorinen tulee myös päätyyn. Zaborski. Slovaki hyökkääjä. Pistää jalkaa liikkeelle. Tullaan keskialueen läpi. Hakee Matti Järvistä edelleen. Zaborski kiekossa. Repo yrittää pienestä kulmastaan. Laukaus menee ohi maalin. Laidalle Elorinen nousee. Lasu. Ruotsalaissentteri. Siihen tulee Zaborski. Antaa paineen. Kemiläinen. Pakki levitys. Elorinne. Elorinne pudottaa vielä. Tappara haluaa kiekkokontrollin. Ja näin Valtteri Kemiläinen odottaa, että Jarmikael Järvisen kenttä tulee jäälle. Järvinen hakee hyvin sentterin tontilta. Peltola hyökkäysalueelle vähän tiivistää ja hakee siitä Kukkosen jaloista laukaustilaa. Järvinen. Tässä on Sailio välissä. Salonen. Sitten tulee Otto Karvinen. Karvinen laidalta sisään hyökkäysalueelle. Pelaa keskustaan. Jasse Ikonen. Hyvin puolustaa Aleksi Salonen. Mikkola myös päätyi kahinaan. Sailio. Sailio yrittää kääntyä maalille, sinne pomppii. Ja Karvinen pääsee ensimmäisenä kiekkoon, siitä Sailiolle. Nyt pyöritään Kärppien neloskenttää erinomaisesti, tuleeko tulosta. Energiaa täällä Kärppien nelosella on riittänyt, vaikka siinä on vähän miehet vaihtunut. Miska Humaloja on siis loukkaantuneena ollut nyt sivussa sentterin tontilta, mutta Jasse Ikonen on tullut tuohon erinomaisesti. Ja edelleen Sailio. Kärppien nelonen pyörittää pitkää hyökkäystä. Rahoviina. Peltola ja kovaa Hakanpää syvältä puolustaja kiinni. Ehdottomasti Jani Hakanpää yksi tämän pudotuspelin kevään hahmoista. Salonen. Tappara saa nostettua keskialueelle. Beltran. Kivihalme. Rahoviina ei pääse katkaisemaan. Ruohomaa Beltran. Kärppien ykkönen on vähitellen kokonaisuudessaan jäällä. Beltran kääntää. Rahoviina mailasta päätyy. Koivisto tulee hyvällä vauhdilla laittaa, lukee tilanteen hyvin. Henrik Haapala, Vittasmäki, molemmat siinä rinnalla. Sen jälkeen punnertaa Vesalainen. Otto Rauhala yrittää saada miestä kuriin. Bertrand, nyt on Kärpät löytänyt myöskin pelihuumoria. Sivun rauta kolisee ja siitä yläilmoihin. Kohta 7 minuuttia pelattu. Takaisin Raksilaan, otetaan studiosta lyhyesti kiinni. Kölli, mitä havaintoja pelin alusta? Kärpillä edelleenkin jalka kulkee ja kova on työmoraali, kova paineistus. Tappara ei saa millään rauhoitettua peliä ja he joutuu aika nopeasti ja hädällä heittää kiekkoja keskialueelle. Plus, että toi Kärppien päätypeli erittäin liikkuva jätkiä. Okei, Tappara puolustaa tällä hetkellä, niin kuin pitääkin näissä siellä, että puolustaa keskustaa. Siellä yhtään vapaa äijää vielä ollut ja ohjaa kaikki kärppipelaat, oliko se tuon laidalle, mutta hyvin liikkuu Kärppien jalka. Sitten liikuttaa Henrik Haapala kiekon Karjalaiselle. Ja vastaiskuun ponnistaa puolestaan Ville Leskinen. Junttila tulee taustalta. Tapparan puolustus on riittävän tiiviinä. Rauhala. Puolustuksen kautta Rantakari. Ja Rantakari rauhoittaa Tapparan viivelähtön. Nyt ei ole keskustassa yhtään pelaajaa hakemassa, kun siellä vaihdetaan neloskenttää jäälle. Ja Tappara tunnistaa tilanteen. Edelleen Rantakari kiekossa. Juha Koivisto antaa paineen. Avaus Nenoselle. Nenonen oli jo torstain kamppailun Tapparan 13 hyökkääjä. Tuossa ottelussa ei Markus Nenoselle minuutteja tullut. Lasu erittäin vahva kaksi kamppailuissa. Kukkonen. Juha Koivisto laidalle. Niko Mikkola tulee päälle. Kukkonen.
Lyö kiekon rännistä, Rade Kovlicekin potku ei riitä. Paikalla ensimmäisenä Mikko Lehtonen, Lehtonen Jasulle. Siinä vielä taklaus päälle, Lehtonen seisoo pystyssä, hieman pienempi Kovlicek. Ei tällä kertaa pysty horjuttamaan Hakanpää. Ei saa Kovlicek luukulta mailaa väliin. Tappara kääntää. 8 minuuttia avauserää pelattu. Ojamäki, Sailion taklaus. Hakanpää antaa hyvin keskialueelta vauhtiin Jasse Ikoselle. Ikonen, jonka pitkä maaliton kausi päättyi torstaiseen finaalikamppailuun. Sailio, viivalta ei omia löydy. Kärpät pitää kuitenkin kiekon hallintaa tämän jälkeen. Tappara vaihtaa ykköskentän jäälle. Miika Koivisto, Jani Hakanpää. Repo välissä keskialueella, kiekko Tapparalle. Kemiläinen, Elorinne, Kemiläinen. Keskialueen avaus. Siitä Koiviston kautta kimpoilee, Elorinne tulee keskiympyrään. Sitten yrittää iskua Chaspeltrane. Ei onnistu. Matti Järvinen, Kemiläinen. Järvinen keskikaistalta, pääsee sisään Repo. Repo vetää liinat kiinni ja rytmittää hyökkäystä laidalla, mutta Beltran ei anna ilmaiseksi. Sitä lähtee katkoon Shonheska. Vesalainen. Kiekko kasvatti, kääntää keskustaa, sinne nousee Heska. Tappara puolustus on jälleen tiiviinä. Kovaa vääntöä käydään, yleisö mylvii Raksilassa. Tappara kääntää, Järvinen. Loistava takapaine Beltranilta. Pehviläinen pysäyttää maalin taustalle. Ronkainen. Taneli Ronkaisen edellisestä maalista on myöskin hieman aikaa. 52 ottelua putkeen ilman maalia. Kauden ainoa maali tuli lokakuussa Jyppiä vastaan. Junttila. Kiekko kohti Dominik Rahoviinaa ja siitä joutuu. Tšekki vahti. Napsimaan peli katkoin. Avauserä väitelee puolivälissä, kun Saku Mäenalainen elekieli on vähän sellainen, että siinä yritetään päästä ihon alle. Saku Mäenalainen pelaa myöskin upeaa kevättä. Mäenalainen on kerännyt 14 pudotuspeliin 5+4 tehot. Mäenalainen aloituksessa. Ja siitä myöskin aloitusvoitto Kärpille, Ronkainen. Heitto päätyy, Lehtonen paikalainen Junttilaan. Tappara yrittää nostaa laidasta, mutta Peltola ei saa eteenpäin. Mikkola kamppailee Leskisen kanssa ja Mikkolan vääntö riittää, mutta Junttila tulee sinne 3 Tappara-pelaajan väliin. Sen jälkeen Leskinen nappaa kiekon. Ronkaisen laukaus, tämä blokkaa Kuusela. Edelleen Junttilan liike riittää. Kärppien ykköskenttä luo painetta. Tällä kertaa Leskinen ei saa kiekkoa siellä. Tappara on hereillä ja pääsee 3 miehen rintamalla. Kristian Kuusela kääntö keskustaa Lehtosen laukaus. Kilpikäden puolelta menee ohi maalin. Kukkonen, Junttila. Kärpät rauhoittaa. Kukkonen, Ronkainen. Ronkainen pudottaa vielä Kukkoselle. Kukkonen, joka on myöskin 3 maalia tämän kevään pudotuspeleissä tehnyt. Sitten Henrik Haapala. Haapala viivaan. Elorinne tekee nousua. Ohittaa Juha Koiviston ja edelleen Elorinne vetää pitkää kierrosta. Sitten liukuu Rauhala maalille. Sinne yrittää Elorinne syöttöä, mutta Kukkonen on hereillä. Kivihalme! Ja siitä hakee Henrik Haapala taklausta. Karjalainen. Elorinne. Hyvä levitys viivaa pitkin. Siitä lähtee Salosen laukaus. Menee matalana ohi maalista. Edelleen Tappara ja Elorinne. Karjalainen. Nyt saa Tapparan kentällinen, kolmoskentällinen pitkän pyörityksen, kunnes Lasu. Kukkonen. Ja edelleen Salonen katkaisee. Siihen pääsee vielä iholle sen verran Sami Anttila, että laukaus nousee yläilmoihin. 13 hyökkääjä Kärpiltä, Sami Anttila saa myöskin minuutteja. Vittasmäki, jälleen hyvä levitys ja Salonen seuraava haku. Hakee tällä kertaa keskustaa Lapaa, mutta siitä ei Ninonen kunnon ohjuria saa aikaan. Lasu. Ruotsalaissentteri tulee taidokkaasti. Lasu edelleen kiekossa, laukaus menee matalana ohi. Ninonen. Hakanpää. Sailio. Sailio kääntää, nyt on tiivis puolustusviisikko vastassa, mutta tilaa löytyy Koivistolle maalin eteen. Ja siitä yrittää Otto Karvinen. Tappara selviää tästä. Saborski. 6 ottelua nyt putkeen ilman maaleja. Slovakki on pelannut selkeästi kuitenkin tehokkaampi pudotuspeleissä kuin tämän kauden runkosarja. Kääntö toiselle puolelle. Vittasmäki.
12 minuuttia. Avauserää pelattu, numerot 0-0. Ikonen. Rantakari pitää paineen hyökkäys suunnassa. Matti Järvisen kautta päätyyn. Repo kamppailee Hakanpään kanssa. Hakanpää on vahva. Koivisto. Hyvin Saborski antaa paineen loppuun asti. Koivisto hallitsee tilanteen. Hakanpää. Kärpät kiekottelee alakerran kautta. Sailio. Koivisto. Siihen lähtee Peltola vielä taklaamaan. Ei saa riistoa. Ruohomaa. Ja sitten puolestaan Kuuselan taklaus. Ja tästä pitkä kiekko. Aloitus tuodaan Kärppien puolustusalueelle. Avauserässä toistaiseksi yksi tilastomerkintä. Kun tässä vielä tuo Mikko Lehtosen loistopaikka keskustaan. Sen verran siinä on mailat välissä, kuten näette. Että se laukaus röpöttelee päätyyn ja tässä puolestaan toiseen päätyyn. Otto Karvinen hyvällä liuulla tulee nelosketjun laituri tuohon keskustaan. Juuri sinne minne pitää tulla, mutta ei onnistumista. IFK-sarjan 7. ottelussahan Otto Karvinen teki uransa ensimmäisen pudotuspeliosuman. Varmasti sellainen osuma, jonka myöskin 28-vuotias hyökkääjä muistaa pitkään. Tapparan aloitusvoitosta Jan-Mikael Järvinen levittää Niko Mikkolalle. Mikkola laukoo. Laukaus siihen. Vehviläinen pääsee kilpikädellä väliin. Mikkola. Pelipäädyn kautta Peltola. Tappara kippari tekee töitä laidassa. Hakanpää on vastassa, mutta tällä kertaa Peltola erinomaisella suojauksella. Mikkola. Päädystä. Kuusela pääsee maalin taustalle. Sen jälkeen Jan-Mikael Järvinen. Järvinen tavoittelee Kuuselaa. Kemiläinen pitää kiekon alueella. Ja Jan-Mikael Järvinen pyöräyttelee jälleen oman showsa käyntiin. Kuusela hyvin blokkaa Miika Koivisto jään pinnasta syöttölinjan. Koiviston siirto. Ja lopulta Vesalainen puskee päätyyn. Tästä pitkä. Jälleen tovi on menty. Pienoisessa Tapparan hallinnassa. Kristian Vesalainen. 18-vuotias IFK kasvatti Winnipeg Jetsin ykköskierroksen varaus viime kesältä. Varausnumero oli 24. Ja tällä kaudella komeaa jälkeä ensin HPK-paidassa ja sitten siirtyi helmikuun 21. päivä HPK:sta vielä Kärppiin. Finaalisarjassa Vesalainen ei tehoille vielä ole päässyt. Petrane. Ranskalaisen nosto keskialueelta. Rantakari. Vittasmäki. Rantakari. Heitto risti kulmaan. Henrik Haapala kääntää keskustaan. Karjalainen kääntyy, mutta kuti ei lähde. Hakanpää hukkaa. Nyt tulee jälleen Haapala hyvin tilanteeseen. Sitten Rauhala. Rauhala, joka urallaan ei pudotuspeleissä maalia ole vielä tehnyt. Pistää kuitenkin terävät liikkeet ja hakee syöttölinjaa. Sitten vastaliike viivalta. Sen tekee Rantakari. Laukkoo pienestä kulmasta, mutta ei ole Vehviläinen tällä yllätettävissä. Varmaa torjuntatyöskentelyä. Tähän väliin liigan mainoskatko. Kohta jatketaan. 6 minuuttia ottelun avauserää pelaamatta. Numerot 0-0. Kärpillä on ollut yksi ylivoima avauserässä. Se on ainoa tilastomerkintä toistaiseksi. Hyvä Jasun aloitusvoitto. Niko Mikkolan kautta kiekkoon Markus Nenonen. Nenonen edelleen pystyy suojaamaan ja lähtee haastamaan Kivihalme. Nenonen käy jäärpinnassa, pomppaa pystyy Kivihalme. Saa pyöräytettyä Mäenalaselle. Mäenalainen nosto keskialueella. Lehkonen lukee hyvin tilanteen. Ei saa kuitenkaan syvälle hyökkäysalueelle. Junttila. Julius Junttilan vauhti. Ja hyökkäysalueelle sisään. Ojamäki taklaa Mäenalainen laukoon. Ja tämä blokkaa Juhani Jasu. Nenonen. Tappara kiekko kontrolliin. Ja samalla Matti Järvisen johtama ykköskenttä jäälle. Kiekossa Mikko Lehtonen, viime kevään Ruotsin mestari HV 71 riveistä. Järvinen, levitystä laidalle, Sebastian Repo, heitto päätyy, Kukkonen ohittaa Matti Järvisen syötölle ja siitä lähtee Niklas Lasu. Hyvin pysäyttää Repo keskialueella ruotsalaisen. Ja Repo kiekossa, sen jälkeen Elorinne. Kemiläinen, hyvä syöttö Matti Järviselle, mutta hieman lavasta karkaa. Tappara pystyy kuitenkin kiekon pitämään itsellään. Elorinne, Kemiläinen, Elorinne. 5 minuuttia avauserää pelaamatta. Tappara on toistaiseksi tehnyt tässä sarjassa kaikki maalinsa. Nuo 2 maalia yhdessä erässä, eli se on pelannut 5 erää ilman maaleja. Näin tulee Jasse Ikonen. Ikosen laukaus Elorinteestä. Sailio ei pääse jatkamaan ja nyt on nopea käännön paikka. Repo. Siellä on kuitenkin jo ykköskentän pelurit menossa vaihtoon ja sinne poistuu myöskin Sebastian Repo.
kiekossa Sean Heska. Miika Koivisto, Heska. Avaa tarkasti Ikosen kautta Karvinen. Sailio painaa jo maalille. Ikosta haetaan. Tappara puolustus jälleen selvittää. Järvinen. Järvinen ja siitä hakee kovaa taklausta Hakanpää. Järvinen pystyy kuitenkin tämän niitin keskialueella väistämään. Karvinen. Kuusela. Sitten Järvinen. Heittää maalin eteen. Vehviläisen mailasta kohti viivaa. Levitys nopeasti Vittasmäelle. Vittasmäki. Salonen. Salonen virittää laukauksen. Vehviläisen hyvä torjunta. Se tulee läpi. Järvinen. Vittasmäki. Salonen. Ja Salonen seuraava piiska lähtee tällä kertaa reilusti ohi maalin. Tappara rummuttaa. Vittasmäki. Kuusela. Kuusela kamppailee Hakanpään kanssa. Kiekossa Jukka Peltola. Levitys viivalle. Salonen. Vittasmäki. Vittasmäki Salonen. Ja Salonen, tuleeko seuraava yritys? Lähtee haastamaan Sailion. Hyvä skriini tekee Peltola. Tämä viivaan. Vittasmäki. Vielä kiekko liikkuu. Järvinen. Haastaa ja ohittamaan Kivihalmetta. Kivihalme ottaa Järvisen syleilyyn, mutta kyllä on liukas Järvinen. Vittasmäki. Järvinen. Jälleen jalkaa liikkeelle. Kivihalme laitaa Peltola. Päätylaudan kautta Tappara rullaa tuoretta jalkaa jäälle. Pitkä pyöritys on ollut. Kärpät ei ole päässyt vaihtamaan. Nyt tullaan keskialueen puolelle. Salonen. Rännistä toiselle puolelle. Sieltä ottaa Rauhala vastaan. Ruohomaa rinnalle. Niko Mikkola. Mikkola Hakanpää. Kaksi isokokoista puolustajaa vastakkain. Lehtonen vastaan Beltran. Kiekko viivasta ja vielä Haapala pystyy pelaamaan syvään. Karjalainen ehtii ennen Hakanpäätä. Ruohomaa. Ja Ruohomaa pääsee käynnistämään Kärppien hyökkäyksen pitkästä aikaa. Kivihalme. Keskialueelle pysähtyy. Mikko Lehtonen lukee tilanteen ja Henrik Haapala painii myöskin. Lehtonen. Mikkola. Lehtonen. Uudestaan Mikkola. Keskialueelta Ruohomaa vastaan ei pysty pysäyttämään. Kukkonen. Ronkainen. Nosto. Tulee perille ja nyt Kristian Vesalainen vauhtiin hyökkäysalueen yli, hakee keskustaan. Ruohomaa nappaa kiekon. Ruohomaa, hakeeko vetopaikan itselleen? Kyllä hakee. Tämä blokkaa Mikko Lehtonen. Ojamäki vastaiskuun. S-kasvatti pysäytetään keskialueella. Ronkainen, Kukkonen. Kukkosen nosto, Mäenalainen. Vielä pudottaa alakertaan, vähän vaikea syöttö. Ronkainen hallitsee, vaikka Markus Nenonen antaa paineen. Edelleen Ronkainen, sitten Kukkonen. Kukkonen avaa Mäenalaselle. Sentteri levitys laitaan. Junttila. Leskinen. Leskinen punnertaa. Hakee maalin eteen. Taustaan Sean Heskalle. Muuttaa suuntaa. Sivurautoja nuolen ohi maalin. Matti Järvinen. Ja Tappara nostelee puolestaan nyt keskialueen läpi. Päätyä kohti. Sinne liukuu Tomas Zaborski. Zaborski kamppailee Koiviston kanssa. Matti Järvinen kiekossa hetken. Heska. Heska Mäenalaselle. Tämä pystyy Junttilalle, Junttila keskustaan, jättö taustalle, nyt on paikkaa! Ja Dominik Rahoviina tulee vastaan, peittää laukauksen, Miika Koivisto menee sitten oman vetonsa perään ja jälleen pientä vääntöä tuossa Tapparan maalin edustalla. Siitä aukeaa toiseen aaltoon puolustaja Miika Koivistolle, loistava paikka, mutta erinomainen on myöskin Dominik Rahoviinan torjunta. Tässä vielä Junttilan jättö ja Koivisto hiipii ja siitä lähtee laukaus, mutta tästä hyvä torjunta Rahoviinalle. 1-0-7 avauserää jäljellä. Miika Koivisto iski runkosarjassa 10 maalia 55 otteluun, 39 pistettä. Ja oli siis tuossa neljän puolustajan rintamassa, jotka jakoivat 39 tehopisteellä pakkien pistepörssin kärkipaikkaa. Lopulta eniten maaleja sitten tästä kerhosta teki Kalpan Matthew Maione ja hänelle pakkien pistepörssin voitto. Lasu. Viimeinen minuutti käynnissä. Lasu päätyy. Juha Koivisto jättää kulmaa. Koblicek, Koivisto takaisin Koblicekille. Myöskin komenta Berno on kasvatti, aivan kuten Tappara vaatii Dominik Rahoviina. Kaksi nuorta tsekkipeluria. Kukkonen, laukaus tulee! Rahoviina torjunnasta pitkälle ulos. Ja siitä pääsee Jukka Peltola kääntämään.
Peltola, mutta rinnalla on vahvasti Niklas Lasu. Ja Lasu selvittää, mutta selvittää niin, että tästä tulee erän loppuun vielä rangaistus. Joten Tappara pääsee ylivoimalle tähän erän viimeiselle minuutille. Niklas Lasu, 2 minuuttia. 28-vuotias Mölndalinsa syntynyt ruotsalaishyökkääjä, jolla on yli 400 ottelun kokemus Ruotsin pääsarjasta. Ja siinä käsikynkkää Peltola haastaa, Lasu ottaa kakkua. 28 sekuntia erää jäljellä. Manner hillitsee omaa penkkiään siellä. Hän ottaa puheet Antti Boomanin kanssa. Manner, jolla on pitkä kokemus jo Kärppien liigaorganisaatiosta apuvalmentajana, oli Lauri Marjamäen tiimissä mukana. Kaksinkertainen Suomen mestari apuvalmentajana. Tässä vielä. Tässä tuo kamppailu vielä tulee, mistä Peltola jäänpintaan. Ja Lasulle 2-minuuttinen yleisö. Totta kai kotiyleisö aina on sitä mieltä, että siinä ei mitään ole, mutta kaksikko Buuman Rantala tekee tässä hallissa päätökset tänään. Ja nyt Tappara ylivoimalle. Se on Tapparan 6. ylivoima tähän sarjaan. Ei vielä ylivoimamaaleja. Aikaisemmin tämän kevään pudotuspeleissä niin Kalpaa kuin TPS vastaan Tapparan ylivoima oli hyvässä muotissa, mutta nyt ei vielä finaalisarjassa tuo ylivoimakaan ole toiminut. Katsotaan, mitä se tuottaa tähän erän loppuun. Jasu Peltola, Kuusela, Haapala ja Rantakari. Siinä on Tapparan 1. ylivoima. Otso Rantakari on siis jälleen tuossa tutulla paikallaan ainoana puolustajana tässä koostumuksessa. Ja kiekko lähtee pyörittämään Kuusela, levitys Haapalalle! Ja siinä on tuo tuttu kuvio, mitä niin monesti on tässä nähty tämän loppukauden aikana. Nyt se ei onnistu, Haapalan laukaus ei lähde kunnolla. Ja sitten vähän jalka kikkailee, Saku Mäenalainen pelaa tilanteen todella viisaasti. Hakanpää. Ja vielä hyökkäys päätyy niin, että Tapparalla jää vajaa 10 sekuntia nostaa kiekko tämän erän aikana yli. Rantakari tulee siitä, tulee 4 pelaajan välistä. Lasse Kukkoseen kilpistyy tämä yritys ja näin on ensimmäinen 20 minuuttia. Kevään 3. finaalikamppailua takana. Tässä katsokaa tätä syöttöä. Se on tuttu kuvio, mutta tällä kertaa Henrik Haapala ei pääse kunnolla painamaan tuohon Kuuselan tarjoilemaan lättyyn, joten avauserä on maaliton. 1.28 jää Niklas Lasun rangaistusta toisen erän alkuun. 0-0 lukemat taululla. Veni Vehviläisellä 5 torjuntaa, Dominik Rahoviinalla 4 torjuntaa, siinä maalivahtien statistiikat. Ja Kärpät pääsi myöskin avauserässä pelaamaan kertaalleen ylivoimaa Otso Rantakarin rangaistuksen aikana, mutta maalittomana mennään. Olli Eronen ottaa pelaajakäytävältä seuraavaksi puheet. Kärppiä Jari Saili jo näytti ainakin siltä, että tämän finaalisarja ehkä kovin intensiteetti tuossa avauserässä. Tuntuuko se myös siltä? Joo, hyvä vauhti kyllä tuossa. Molemmat luistelee kovaa, että ihan fyysistäkin, että hyvä meininki. Sulla on aika paljon kokemusta näistä kevään otteluista. Nyt kun mökki on täynnä, finaalit käynnissä, niin miten paljon sä henkilökohtaisesti nautit näistä? No kyllähän näistä nauttii ihan älyttömästi, että ei näitä aina pääse pelaaja. Kaikki pitää ottaa irti. Kiitos. Eikö aika helppo ole samaa mieltä Kölli olla, että erittäin intensiivinen, hieno finaalierä? Siis nythän tämä niinku lähti liekkeihin, että oli jo aikakin. Tapparakin laittaa parasta pöytää. Kyllähän jos 2 liigan parasta joukkuetta pelaa tällaista peliä, niin ei tästä tarvii muuta kuin panna turvavyö kiinni ja pitää penkistä kiinni. Arska, hyvin tasaista. Molemmat hyviä joukkueita ja hyvin tasaista tänään. Kyllä. Molemmilla oli omat momentuminsa. Kärpät tuli erän alkuun tosi kovaa, pääsi paineistaan, mutta sitten taas mitä pitemmälle erää meni, niin sitten enemmän oltiin tuo Kärppien päädyssä ja pitkiä hyökkäyksiä pääsi Tapparaa vetään siellä ja tasasta. Mielenkiintoinen 3. finaali. Pian käymme läpi myös näytteiden kerran avauserän tapahtumia. Nyt kuitenkin pieni katko tähän väliin. Tervetuloa takaisin 3. liigafinaalin tunnelmiin Oulun Raksilaan Kärpät Tappara. Kärpät johtaa finaalisarjaa voitoin 2-0 ja
Nyt ollaan 0-0 tilanteessa ensimmäisen erän jälkeen tasaisissa merkeissä, mutta paikkoja oli ihan mukavasti avauserässä molemmilla joukkueilla, niin kuin läpi käytiin ennen katkoa. Veini Vehviläinen torjuu 5 kertaa kärppämaalilla ja Dominik Rakovina 4 torjuntaa Tappara maalilla. 1 rangaistus avauserässä molemmille joukkueille ja Tappara paransi. Se oli aktiivisempi kuin esimerkiksi täällä Oulussa viimeksi, Ari Vallin, eikö vaan? Tästä on nähtiin sitä Tapparaa, mitä nyt odotettiin, mutta ei Kärpätkään antanut yhtään periksi. 2 todella hyvää joukkuetta tällä hetkellä. Ei, tosi hyvää vauhdikasta lätkää nähtiin. Oli jonkunnäköisen viilauksen tehnyt oman pään painalta avaukseen Tappara. Löytyi muutamat sieltä reijät, mihin pistää kiekkoja. Ja sitten taas Tapparan toi päätyperi tuo hyökkäyspäässä oli hyvää. Piti siellä yhdessäkin pätkässä Ruohomaan kenttä, oli varmaan 2 miinsaa siellä paineen alla. Mutta ei sinne keskustaan. Tappara on oppinut läksynä sitten IFK-saira sinne keskustaan. Maali eteen ei ole helppo vaan tulla. Otetaan tuosta pelin alusta pari näytettä molempien joukkueiden puolustajien aktiivisuudesta. Ensin Tapparan Mikko Lehtonen tässä ja perään Kärppien Miika Koivisto. Ari Arska, vähän 2 erilaista tapaa. No joo. Tässä nyt puhuttiin aktiivisuudesta, niin nyt olisi pitänyt Lehtosen painaa tuonne 3-2 selkeä. Nyt turhaan niin kuin lähtee tuonne normaalisti, mihin pakki menee tuon takamiehen paikalle. Saatiin riisto tuo omassa päässä, mitä Kärppien vastaan, kun sen saa ne kumminkin hyökkää niin vahvasti, niin silloin pitäisi ampua se 3-2 tuonne ja tehdä laidalla tilaa ja pelata loppuun asti se. No sit katsotaan tämä toinen, että miten, missä Kärpät on kuitenkin ollut edellä. Koivisto, joka pelasi loistavan erän, niin hän lähtee tuolta ja ajaa loppuun asti, tukee hyökkäystä alusta loppuun ja saa, ei nyt loistava, mutta ihan ok maalitekopaikka. Ja tekee niinku, silti, niinku, vaikka se on 2-3 vasta hyökkäys, alivoima hyökkäys, niin tuolla oman liikkeellään pakkina mukaan sen laidalle tulee syöttö ja pääsee kumminkin ihan ok-sektorista ampuu ja yrittää varmasti ampua semmoisen kurin, mikä tippuu siihen Rakovinaan tällä kertaa. Ei yrittänyt maalia vai? Ei yrittänyt maalia, yritti karakutia selkeästi. Mä oon ymmärtänyt väärin, ei, että tossa ei. Arska tietää nämä maalihommat. Joo, okay. Niin, kyllä minä tiedän, koska yritetään, koska ei yritetä. Sen verran tässä painannut menee. Tapparan omista lähtöjä, niihin Arska vähän jo viittasitkin, ja tässä nähdään, kun Valtteri Kemiläinen avaa hienon sentteriavauksen Jan-Mikael Järviselle, ja Tapparan hyvä hyökkäys. Joo, tämä Kärppien karvo on ollut täynnä, että vähän ehkä saili nukahtaa tuossa noin. Nopeasti ulos tuolta, ja keskustakaista, ja päästiin niinku täältä jo, ei ihan nyt maalipaikkaan, mutta päästiin suoraan hyökkäyksellä tuonne noin. Että tuohon keskelle hyvin ajoitti Järvinen, Jan-Mikael Järvinen tuli vaihdosta, kun tuli suoraan siihen keskelle. Saman tien pikku pompsu eteen sieltä Kemiläiseltä, kova syöttö siihen keskelle ja sitten päästiin jakaa siitä sitten eteenpäin. Ja tuli toinenkin avaus, semmoinen mikä tuli laitaa, pelattiin noita Kärppien 2 karvaa, mikä tulee erittäin lähelle siihen molemmille tolpille oikeastaan. Niiden taakse sinne selustaan tehtiin reikiä, minkä yrittiin avata, niin meidän viime pelissä aika paljon rännittämiseksi meni Tapparan avaukseen ja katkee kyllä Kärppiä vastaan siihen paikkaan. Niin tässä se isoin muutos on tullut, että Tappara on löytänyt nyt tässä ekas eräs hyvin lääkkeet siihen, että ne murtaa ton korkean trapin ja kovan paineistuksen. Ja oleellinen ero, mitä käytiin jo, taidettiin olla tokassa pelissä, toi trappi. Kärpät pelaa sen trappin, kärkipelaajat on hyvin syvällä tuolla B-pisteiden tasolla ja Tappara pelaa passiivisemmin. Laiturit on siniviivan tuntumassa ja jotenkin mua ihmetyttää se, että sit on aika vaikea lähteä liikkeelle. Yksi siellä tolpalla. Kärppien painetta, sitä nähtiin. Kyllä. Jälleen kerran avauserässä tässä hyvä näyte. Tämä on sitä parasta, missä Tappara on ollut niin kuin vaikeuksissa. Silloin kun Tappara pakit, niitä ei päästetä kääntyä, ei päästetä jalalla. Ensimmäisen meni Koblicekki, Lasu antaa saman tien paineen. Ja Sailio tulee kolmantena. Tämä on justiin sitä korkeata trappia ja aktiivista loppuun asti ajamista Mikkolalta. Tuli huono ränni tonne ja me ollaan aika yllättävän paljon nähty, että Tappara pakit vetelee tuollaisia hätäränneihin. Joo, just ränneihin ei kannata Kärppiä vastaan tuolla vetää. Kato, mun kynätkin liukuu täällä. Ei kannata Kärppiä vastaan vetää, kun siellä noin pakit on erittäin syvällä mukana siinä hyökkäys Kärppien pakit. Sinne 2-1 maali eteen. Tällä kertaa on sun lavat vaan siihen kiekkoon. Mutta sitäkin Arska nähtiin, että Tappara sitä painetta purki hyvin ja pääsi sitä kautta hyökkäämään hyvin avauserässä. Joo, eli tässäkin on pitkä tuommoinen oman pään pyöritys. Mutta hyvin kärsivällisesti Tappara jaksaa sen puolustaa. Ei päästä keskustaan tuonne hyökkään noita kärppähyökkäjiä tai murtautuu. Tässä on kärsivällinen. Sikku saa kiekon ylöspäin heti. Jalat ei lähde pelaamaan alaspäin. Ylöspäin siihen keskelle. Hyvä tarjonta Jasulta ja maalia kohti. Ja Lehtonen vie betonireisille. Pikkusen on pohkeessa jo on kuraa ja piimä ja kaikkea. Mutta menee mukaan sinne. Tekee sitten ylivoimahyökkäyksen Tapparalle. Ja toi meni
auton tietojen mukaan 6 senttiä tolpasta ohitte, että lähellä oltiin. Mikä se oli? Mä luulin, että se on Bobby Lehtonen. Niin kuin. Joo, Bobby Lehtonen, mitä mä sanoin? Jotta tuli jotain ihan muuta mun korvia. Se kun nopeita sylkeä, niin kaiken näköistä tulee. Mutta tuossa nähtiin taas Lehtonen se, että kyllä sillä pakilla pitää olla sit hemmetin hyvä tuo henkilökohtainen osaaminen, että ei tuossa nyt... No, en mä nyt sano nimiä mainitsematta, että joku olisi tyytynyt ehkä työttää kiekon rännistä ulos. Kyllä, mutta rohkea pitää olla. Siinä Bobby oli kyllä tosi hyvä, että hyökkäsin pieneen välikköön, pisti pienen syötön eteenpäin ja päästiin ylivoimahyökkäykseen. Tukeva puolustaja, eikö se Mikko Mannerin sinulle antama lempinimi ollut? Niin kauden alussa ja loppukaudessa, kun vähän aikaa oli pelattu, oli painoton pakki. Näin se menee. Seuraavaksi tutustumme Tapparan mielenkiintoiseen hyökkääjään, joka on paitsi tehokas, myös varsin särmikäs nuori laitahyökkääjä Sebastian Repo. Aina on halunnut voittaa kaikki kaikessa ja tulla kiekon kanssa ulos sieltä kulmista. En mä ikinä ole niinku aristellut mennä kamppailuihin. Tykännyt sitä ampua ja sitten kun huomannut, että se on semmoinen vahvuus ja niinku nähnyt, että sillä pystyy maaleja tekemään, niin siinä on aika paljon kyllä tunteja takana. Et tiedän totta kai, että on vahva ja iso kaveri, että se on mun homma tuossa jengissä. Mä oon kyllä se äijä, kuka puolustaa loppuun niinku viimeiseen asti omia pelikavereita. Sebastian Repo ei taka-askelia kaukalossa ota. 21-vuotias hyökkäjä on ansainnut niin omien kuin vastustajiensa kunnioituksen armottomalla asenteellaan ja periksi antamattomuudellaan. No joo, kai se on niinku lähtenyt sieltä ihan pikkujunnuista pihapeleistä. Tätä pihapiirissä oli aina vanhempia kundeja ja niiden kanssa tuli sit paljon pelailtua ja kaikki oli mua paljon isompiakin, niin sieltä se periksi antamaton luonne ja semmoinen taistelu on varmaan tullut. 9 keskiarvolla mentiin lukioon, mutta sitten kun lätkä vei sen verran enempi aikaa, niin ei jäänyt enää niin paljon sitä lukuaikaa kotiin. Että. Ylioppilaslakki päässään lukiosta valmistunut lahtelainen teki oikean ratkaisun ajankäytön suhteen. Nimittäin nuorukainen on voittanut urallaan jo U20 MM-kultaa ja Suomen mestaruuden Tapparassa, jonne siirtyi kesken viime kauden. Oli kyllä hyvä päätös ja ihan mahtavaa, että pääsi tänne hienoon organisaatioon. Ja olisi totta kai hienoa niin kuin katsoa vierestä ja imeä oppia noilta rutinoituneilta niin kuin kokeneilta jätkiltä, niin kuin Jani Lajunen ja Kristian Kuusela. Että kyllä se on niin kuin tärkeää, että näkee niin kuin vähän suuntaa siihen arkeen joka päivä niin kuin niiden tekemistä ja pystyy niin kuin sieltä imeä oppia, ottaa jotain niin kuin juttuja omaan niin kuin arkeen ja omaan pelaamiseen ja niin kuin harjoittelemiseen. Viime kauden mestaruuden jälkeen Repo teki tulokassopimuksen Florida Panthersin kanssa ja nuorukainen pääsi kokeilemaan siipiään maailman kovimpaan kiekkoliigaan. Näki, että oikeasti pärjää siellä. Että semmoinen fiilis itsellä tuli, että oikeasti pystyy pelaamaan siellä. Ja mä luulen, että mulle isoin juttu pelaajana on kehittää mun luistelua. Että sen kun mä saan kuntoon, että mä saan vielä semmoista taloudellisuutta ja jatkumoa siihen mun luisteluun ja pelaamiseen, niin mahdollista, että joskus tulevaisuudessa siellä pääsee pelaamaan. NHL jäät siintävät Sebastian Repon tulevaisuudessa, mutta nyt fokus on 100-prosenttisesti Tampereella ja Tapparan kopissa. Ja mikäli joku miettii, miten lahtelainen sopii kirvesintojen pukukoppiin, niin siitä ei tarvitse olla huolissaan. No en mä oikeastaan ikinä kauheasti anteeksi pyydellyt. Että kyllä ne jätkät aika paljon jaksaa kuittailla siitä lahtelaisuudesta. Just, että itse kuitenkin kannan ylpeänä sitä Chicagon mainetta. Näin siis 21-vuotias Sebastian Repo Lahden Chicagosta. Ja Kölli, mielenkiintoinen pelaaja, mutta myös luonteeltaan mielenkiintoinen tapaus, Repo. Todellakin on, ja muutamia kohtia, mitä tuossa haastattelussakin tuli niin kuin ilmi, 9 oppilas. Se ei jääkiekossa kuitenkaan ihan joka päiväistä ole, enkä katso nyt niin kuin sua. Liikunnassa kympi. Joo, mutta siis niin kuin, kuitenkin poikkeus. Sitten mä oon kuullut sellaisen tarinan, että Lahdessa hän oli urheilujoukoissa ja silloin kun oli tällaisia lipaskeräyksiä, niin Repo oli aina se luottu sotilas, joka vastasi siitä yhteiskassasta. Et kertoo siitä. Sitten kun me katsotaan tuolla, kun Repo tekee noita niin kuin peliin valmistamia harjoitteita, niin mä en kyllä tiedä ketään toista pelaajaa, joka niin säntillisesti ja pedantisti tekee. Että vaikeudet Lahdessa pelikassissa tuli ilmeisesti siitä, että hän vähän niin kuin yritti saada valmennukselta neuvoja tuohon omaan pelaamiseensa ja se oli ilmeisesti vähän väärä lääke, että kyllä pelikas teki ison virheen, kun tällaisen kultakimpaleen sieltä pois pääsi. Lahden oma kasvatti ja Tappara kiittää tällä hetkellä ja kuittaa.
mutta varmasti pääsi pois omista kotiympyröistä ja joutui oikeasti todistamaan tuossa Tapparan kultajoukkuessa itsensä uudestaan ja sillä tavalla, että tuommoiseen niin kivikovaan hyökkäykseen, että se rimaa nostaa, että se yleensä mahdu pelaan tuolla niin kuin finaaleissa ja yleensä playoffeissa, niin se varmaan teki sen henkisen nosteen vielä tuohon Revon peliin, että kyllähän laukaus ja ominaisuudet pelaajana koko on niin kuin erittäin hyvä. Pikkusen jalkanopeutta vielä lisää. Taidot on ihan ok, aina niitä pystyy vähän kehittämään, mutta laukaisu on semmoinen jo, että tuo isossa sarjassa Lahden toisella puolella pärjää varmasti. Steven Stamkosia ihailee Repo ennen kaikkea hänen laukaustaan. Sebastian Revosta mielenkiintoinen seurattava. Kölli, otetaan tiiviisti ennen toista erää kiinni vielä niistä, mistä puhuimme ennen ottelua. Ne Kärppien toiset erät. Nyt päästään jälleen näkemään, kun Kärpät tuonne hyökkää. 14 pudotuspelistä Kärpät on vain kahdesti tuon toisen erän hävinnyt. Miksi se on ollut niin hyvä toisissa erissä? Siis ensinnäkin ne lukee hyvin sen erän momentumit. Vaihtomatkat, sitä on jauhettu nyt niin kuin miljoona kertaa, kaikki tietää sen. Mutta Kärpät katsoo, milloin vastustaja lähtee vaihtoon. Ja silloin ne lähtee niin kuin iskeen ja tekee sen pitkän hyökkäyksen tai nopean vastahyökkäyksen, milloin kaveri ei ole kerennyt ryhmittyä. Se on paras liigajoukkue siinä, joka lukee ne hetket, milloin tokasarassa kannattaa iskeä. Mielenkiintoinen seurattava ja sieltähän Kärppälauma jo valmistautuu pukuhuoneesta kohti toista erää pienen katkon kautta tänne takaisin. Oulussa lähdetään kamppailun toiseen erään numeroista 0-0. Tappara aloittaa toisen erän ylivoimalla Niklas Lasun rangaistusta. 1-28 tähän toisen erän kärkeen. Mikael Ruohomaan aloitus, voitto ja pomppiva kiekko kohti Dominik Rahovinaa. Tšekki maalivahti selvittää ja näin Tappara kasaa ylivoimaansa. Otso Rantakari. Jätöllä liikkeelle Henrik Haapala, laidasta Jasu. Hakee puolen vaihtoa, Hakanpää, ensimmäinen purku Hutia ja sen jälkeen kiekko on Tappara. Viivassa Rantakari, kuvio kuntoon, Kuusela. Kuusela sai yhden pitkän levityksen toiselta puolelta tähän ylivoimaan. Erä loppuu läpi Henrik Haapalalle. Peltola, Rantakari, päädystä Kuusela. Siihen iskee päälle Lasse Kukkonen. Kiekko viivaa, Rantakari pomppaa ja pystyy vielä pitämään ylivoiman kasassa. 45 sekuntia rangaistusta jäljellä. Nyt taistelee Kukkonen ja Kärpät saa purkukiekon. Dominik Rahovinalla avaus erässä. 4 torjuntaa Tappara maalilla. Veini Vehviläinen torjui erässä 5 kertaa, joten suhteellisen vähillä torjuntamäärillä molemmat maalivahdit avaus 20:stä selvisivät. Lopulta kiekko menee yli laidan, joten keskialueen puolelta jatketaan. Matti Järvinen, Juha Koivisto vastaan aloitukseen. Tapparan toisessa ylivoimassa löytyy myös tulivoimaa laidolta. Siellä on Sebastian Repo, Markus Nenonen, Jan-Mikael Järvinen ja sitten Mikko Lehtonen, tämän koostumuksen puolustaja. Heska ottaa vastaan. Ylivoimaa 30 sekuntia jäljellä. Repo. Jan-Mikael Järvinen. Ja Tappara saa ylivoiman rauhoitettua. Lehtonen, Nenonen. Nenonen katsellut myöskin katsoman puolelta tämän kevään pudotuspelejä. Hakee keskustaan Järvinen. Ei pääse luukulta jatkamaan. Lehtonen työntää vielä laidalle. Sitten Juha Koivisto. Ja Koivisto heittää kiekon alueelta. 10 sekuntia. Niklas Lasun rangaistusta jäljellä. Mikko Lehtonen. Jan-Mikael Järvinen. Järvinen loikkaa vielä vauhtiin keskialueen ylitykseen. Lasu on jäällä ja näin mennään tasa viisikoin. 1,5 minuuttia takana ottelun toista erää. Kivihalme suoraan Kemiläiselle tämä. Ja Kemiläinen nostaa päätyyn. Rystyltä suoraan keskustaan. Siitä Otto Karvinen eteenpäin. Anttila. Sami Anttila, joka saalisti torstain toisessa finaalissa Tampereella 2 syöttöpistettä. Sai vastuuta, kun Ville Leskinen joutui ottelun jättämään väliin. Lasu pomppaa keskialueella. Siihen iskee Tappara kiinni. Sailio on tulossa myöskin jälleen ja poikittaista jaetaan. Sailio kuitenkin pääsee ovista sisään laatikkoon. Ronkainen, Kukkonen. Keskialueella katkaisee Rauhala. Jälleen Kukkonen. Pelaa eteenpäin. Siitä lähtee laukaus myöskin napakasti ranteella. Ja lopulta sitten maali pois paikoiltaan tämän tilanteen seurauksena. Radek Koblicek pelaa tänään uransa 4. pudotuspeliä. Kotijoukkueen
Siinä vielä Rade Koblicekin laukaus. Koblicek, joka myöskin tällä kaudella oli Kärppien A mukana hakemassa hopeamitalia. Kalpa oli parempi lopulta finaalisarjassa A-junnuissa. Ja pelasi myöskin Hermeksessä Mestistä tämän kauden aikana. Ja muutamia liigaotteluita myöskin runkosarjassa tuli nuorelle tsekkihyökkääjälle tilille. 2,5 minuuttia pelattu ottelu toista erää ja edelleen kolmannen finaalin osalta avausmaalin metsästys jatkuu. Juhani Jasu lähtee haastamaan päätyyn. Jasu, jolla kaksi Suomen mestaruutta Tappara paidassa jo on. Ojamäki laidassa. Siitä ottaa Kärppien puolustus hyvin. Ronkainen tilanteen. Sailio pelaa maalin taustalle. Kukkonen. Mikkola pääsee lyömään kiekon ränniin. Sinne tulee Salonen, mutta ei lähde haastamaan, koska Sailio pääsee ensimmäisenä paikalle. Tästä pitkä kiekko ja aloitus tuodaan Kärppien puolustusalueelle. Jasse Ikosen suhteellisen pitkä 23 ottelun maaliton putki. Se katkesi torstaina, kun Jasse Ikonen iski osumaan Hakametsässä Kärpille. Ikonen vaihtoi siis täksi kaudeksi Ouluun. Pelattuaan edelliset kaudet Helsingin IFK-paidassa. Kalpa kasvattaja, Ikonen alun perin. Aloitusvoitto Ikoselle. Jan-Mikael Järvistä vastaan. Nyt pääsee Järvinen. Erinomaisesti tilanteen vielä vetää loppuun Taneli Ronkainen. Ja Rade Koblicek tulee laidasta. Ohittaa hanurin soittaja Otso Rantakarin. Vittasmäki kiekossa. Nosto rystöltä keskialueelle. Tätä syöttöä Rantakari ei saa haltuun. Miika Koiviston kautta kiekko Heskalle. Sitten Ruohomaa. Beltran, kaksi Tappara puolustajaa vastassa. Beltran, joka on kahdessa ensimmäisessä finaaliottelussa onnistunut maalinteossa. Ei onnistu tästä. Ja Dominik Rahoviina ottaa kiekon haltuun. Tämä on Tappara maalivahti Rahoviinalle uran 33. pudotuspeli. 22 voittoa näissä otteluissa on tilille kirjattu toistaiseksi. Siinä Jans Beltran. 27-vuotias Pariisin poika, 9. kausi Suomessa. Tuli aikoinaan kaudella 2009-2010 Raumalle Lukon A-junnuihin. Ja tuli mielenkiintoisen tien. Siinä tiellä oli Otso Rantakarilla ja hänen isällään aikoinaan myöskin sormensa pelissä siitä, että ranskalainen ylipäätänsä tänne Suomeen aikoinaan ajautui. Vesalainen. Tappara katkaisee Sebastian Repo. Repo jälleen tuttuun tyyliin liikuttaa. Kiekko tulee Mikkolalle ja siitä puolustaja laukoo reilusti etukulmasta ohi. Lehtonen. 4 minuuttia kohta erää pelattu. Lehtonen laidasta Repo. Pelikais kasvatti. Siirtää Matti Järviselle. Järvinen kiekko risti kulmaan. Heska. Heska, jolla Suomen mestaruus keväältä 2013 Porin Ässistä. Silloin nimenomaan finaalisarjassa kaatui Tappara. Beltrande. Dumppaa päätyyn. Elorinne, Mäenalainen haastaa. Tappara poimii kiekon. Lehtonen. Vielä jaksaa Junttila tehdä Mäenalaisen kanssa syvältä töitä. Ketju kolmas hyökkää ja Leskinen ottaa keskialueelta. Nyt tulee Jere Karjalainen. Karjalainen! Kivihalme saa vielä mailan väliin ja siitä kiekko päätyy. Karjalainen, joka paukutteli runkosarjassa 18 maalia. Ei vielä pudotuspeli keväänä ole. Maalitili jää pystynyt avaamaan. Leskinen. Leskinen laidalta, siihen pysähtyy, hyvin tulee Elorinne. Sitten vielä Junttila, Leskinen ja Kärpät hyökkäysalueella kiekkoon. Junttila, Leskinen, Junttila. Kivihalme tekee vastaliikkeen, Junttila pyörittää. Oma klinikka pystyy, edelleen Junttila. Katsoo, katsoo, väylän päätyy, sinne nousee Lasse Kukkonen, sitten luukulle. Lasu ei onnistu Tappara puolustuksen pihdeissä keskialueelle. Siihen tulee loistavasti Lasse Kukkonen ja riistää kiekon. Kivihalme. Lasu. Hyökkäysalueelle sisään odottaa, että omia tulee vaihdosta. Samalla pettää vähän tasapaino. Rauhala. Juha Koivisto päälle. Rauhala pääsee paineen alta levittämään. Elorinne suoraan Sami Anttilan syliin. Anttila tulee laidasta ja puskee menettää hetkeksi mailansa. Potkii kiekkoa vielä eteenpäin. Tappara lyö sinne 3 peluria laitaan. Nyt saa Anttilakin mailansa ja Kärpät kiekossa. Lasu viivaan. Heska ei pääse laukomaan. Anttila siirtää vielä päätyyn. Lasu tulee laidasta hyvällä liikkeellä. Edelleen Lasu kiekossa. Ei ole vielä pystynyt pudotuspeliurallaan maalia tekemään.
Syöttölinjat Luukulle tukossa, Lasu kiekossa. Ojamäki tulee laitaan. Sailio Kärpiltä neloskenttää vähitellen jäälle. Kiekko painottomalle puolelle, sinne irtoaa Sean Heska. Heska hakee kovan syötön, hakee Otto Karvista, Karvinen ei osu. Jasse Ikonen, päädyn kautta, Sailio pyrkii liikkeeseen. Sailio, kiekko karkaa. Sitten vielä Heska pitää alueella, nyt tulee Kärpät vahvasti. Keskustan kautta Karviselle, Karvinen hakee tilannetta, hakee laukausta. Tappara peittää uusi tilanne ja Domini Rahoviina selvittää. 7 minuutti toisesta äärestä käynnissä, 0-0 ja tässä on liigan mainoskatko. Jukka Rautakorpi penkin takana katsoo. Hänellä urallaan on päävalmentajana yksi Suomen mestaruus, se oli kevät 2003. Uralle on mahtunut myös finaalitappioita, 5 hopeamitalia. Ja Seikonen vastaan Juhani Jasu. Aloitus tulee Kärpille, se uusitaan. 7 minuutti siis toisesta erästä käynnissä, edelleen 0-0. Molemmilla joukkueilla ollut yksi ylivoimamahdollisuus kamppailussa. Ylivoimamaaleja tämän kevään finaaleissa ei ole vielä nähty. Ikonen jatkaa. Tappara aloittaja vaihtuu ja siitä ottaa Jere Karjalainen aloitusvoiton. Vittasmäki joutuu kamppailuun päädyssä. Potkii kuitenkin vahvasti eteenpäin, selvittää tilanteen. Näin lähtee Salonen. Salonen laidalta Jasu vauhtiin. Lähtee haastamaan Sean Heskaa. Jasu, vahva työmyyrä. Heska ei anna periksi, mutta Jasu edelleen jallittaa tilanteessa. Nyt pitäisi löytyä syöttölinjaa. Jasu yhdellä kädellä suojailee ja Heska katselee rinnalta edelleen. Siinä edelleen Jasu nyt on pitänyt pitkän tomin kiekkoa. Sen jälkeen päätyy Karjalaiselle. Karjalainen pyrkii irti. Jasun paikka siitä maalin edustalta, mutta ei vieläkään onnistu. Tappara pitää paineen hyökkäysalueella. Vittasmäki, levitys, Salonen laukoo ja vetää hehtaarin kanuunan niin, että päädyssä pelti kumisee. Aleksi Salonen, lempinimi Sählä, 25 vuotta ikää, Jyväskylän Jypin kasvattaja. Jypissä aikoinaan voittanut Aajunnojen SM-kultaa keväällä 2011. Viime kevään Suomen mestari myös. Keskialueelta jatketaan. Ruohomaa Järvinen. Hyvin haistelee Kristian Vesalainen aloituksesta. Rahoviina. Lehtonen. Lehtonen avaa. Järvinen nopeasti Kuuselalle. Kuusela laidasta. Heittää ristikulmaan. Sieltä Jukka Peltola. Jan-Mikael Järvinen. Järvinen lähtee tekemään peliä viivan kautta. Lehtonen. Kuusela. Kuusela hukkaa kuitenkin kiekon. Vaikea asento. Kivihalme kääntää. Kivihalme, joka ei ole pudotuspeliurallaan pistetiliä vielä avannut, on laukonut kyllä ahkerasti tähänkin pudotuspeli kevääseen. 40 laukausta pakin tontilta, mutta ei ole vielä osunut. Ruohomaa. Jukka Peltola syöttölinjalla, kiekko pomppaa Lasse Kukkoselle, tämä Vesalaiselle. Ja Vesalainen pyöräyttää hyökkäystä alueella, sitten Tappara pyrkii kääntöön. Siitä ei Jan-Mikael Järvinen liikkeelle pääse, Ronkainen. Ruohomaa ja näin Kärppien ykköskenttä halajaa vaihtoon. Ronkainen. Kukkonen. Hyvin vauhtiin Määnalaselle. Määnalainen siitä kolmen pelaajan välistä. Nyt tulee rangaistus. Sieltä nostaa Rantala käden pystyyn ja Kärppien illan toinen ylivoima koukkaamisesta. 2 minuuttia. Ja näin Matti Järvinen jäähy penkille, kun 8-18 on pelattu. Ottelu toista erää. Hyvä vauhti, hyvä haku keskeltä sentteri Määnalaselta. Ja kuten näette, pieni rapala sinne polvitaipeeseen tulee. Määnalainen käy jäärpinnassa. Ja Kärpät, illan toinen ylivoima. Matti Järvinen, 28-vuotias. Espoon jäähongan kasvatti. Luussissa A-junnujen Suomen mestari. Ja liigaurakin alkoi aikoinaan Espoossa. Tässä puolestaan Saku Määnalainen. Alle 20-pisten maailmanmestari 2014 tällä kaudella. Se todellinen läpimurto, 46 tehopisteen runkosarja. Ja nyt 9 pistettä jo tämän kevään pudotuspeleissä on tällä kaudella lunastanut niitä odotuksia, mitä tähän 23-vuotiaaseen hyökkääjään on kohdistettu.
Ville Leskinen tulee vauhdilla hyökkäysalueelle, ei tule loppuun asti. Mikkola lyö purkukiekon. Vehviläinen pysäyttää Miika Koivistolle. Viime kauden liigan paras puolustaja Pekka Rautakallio palkittu Koivisto. Tällä kaudella, kun mennään sitten kauden päätteeseen ja katsotaan, kuka tuon pystin ottaa, niin kyllähän Koivisto varmasti erittäin vahva kandidaatti jälleen kerran tuohon palkintoon on. Mäenalanen, Junttila. Junttila ajetaan kiinni, varma purku Jukka Peltolalta. Tapparahan onnistui torstain kamppailussa Hakametsässä iskemään yhden alivoimamaalin. Silloin kaksikko Peltola Jasu iski avauserässä ja Jasu nimenomaan tuon alivoimamaalin tekijä. Terävät liikkeet, Ruohomaa ajaa hyökkäysalueelle sisään. 45 sekuntia rangaistusta jäljellä, nyt Kärpät saa ylivoiman kuntoon. Heska, Junttila, Beltrán. Beltrán heittää viivaan, Heska. Painottomalla puolella olisi tilaa, siitä käyttö. Ja uudestaan Heska, Beltrán, Beltránin laukkaus. Hyvin torjuu Dominik Rahoviina, mutta edelleen Kukkonen saa kimppuunsa Mikko Lehtosen ja Lehtonen taklaa. Parikymmentä sekuntia rangaistusta jäljellä. Kärpät kaivaa vielä kiekon peliin, Ruohomaa. Lehtonen ilmoittautuu välittömästi taistoon mukaan ja se kannattaa. Tapparan purkukiekko. 10 sekuntia. Vielä Vehviläinen Heskalle. Heska, jonka jää aika myöskin pudotuspeli keväänä. Se on kasvanut roimasti, kuten aika monella avainpelaajalla, kun verrataan runkosarjan kellotuksia. Tasaviisikoin mennään. Matti Järviselle kiekko. Ei vieläkään ylivoimamaalia finaalisarjassa. Ja Matti Järvinen keskeltä sisään, laukaus jää jalkoihin. Niko Mikkola ei tuosta etukulmasta pysty iskemään. Koblice. Nosto päätyy. Pittasmäki. Pittasmäki pelaa eteenpäin. Hakanpää rymistelee laidalle. Matti Järvinen kaivaa Mikkolan kanssa kiekkoa. Hakanpää pääsee työntämään sen päätyyn. Pittasmäki. Ja hyvällä suojauksella paineen alta. Matti Järvinen aivan puhtaaseen yksin läpi ajoon. Tulee vielä ja uittaa! Uittaa Tapparan johtoon! Matti Järvinen läpi ajosta. Kädet käyvät. Vispi menee vasemmalta oikealta ja Vehviläinen on voimaton. 1-0. Pitkään saatiin metsästää tämän kamppailun avausmaalia, mutta 31 minuutin kohdalla tulee merkkausvirhe. Katsokaa, minne lähtee kärppäpelaajat vaihtoon. Järvinen kiittää, kuittaa ja liruttaa kiekon maaliin. Se on Matti Järviselle tämän pudotuspeli kevään kolmas osuma. Uran 7. pudotuspeleissä. Ja todella, todella tärkeä maali Tapparan kannalta. Se on kuskin paikalla. Siihen päättyy myöskin Matti Järvisen 4 ottelun maaliton kausi. Veli Matti Vittasmäeltä loistava oivallus, kun Kärpille tulee ajatuskatkos. Miehet lähtevät vaihtoon ja Vittasmäki pelaa Matti Järvisen läpiajoon. Sitten Sebastian Repo. Jan Mikael Järvinen. Järvinen vetää liinat kiinni ja Tappara hakee nyt momentumia itselleen. Otto Karvinen blokkaa. Repo. Jasse Ikosen taklaus. Repo ei tästä horju. Florida Panthersin pelaaja. Nyt sitten loppuu jo Revon kikat kesken. Hyvin iskee Ronkainen tilanteeseen ja Karvinen lähtee rymistelemään päätyyn. Kemiläisen taklaus. Jasse Ikonen kiekossa. Elorinen puolustaa keskustaan. Sailio ja pienistä senteistä on kiinni, ettei Sailio kiekkoa keskustasta mukaan saa. Koivisto. 12 minuuttia pelattu kohta ottelun toista erää. Ja Tappara johtaa 1-0 Matti Järvisen maalilla. Mäenalanen. Kiekko laidalle. Mikkola ei saa sitä ilmasta katkaistua. Mäenalanen kova taklaus Saloselta. Sinne jää Mäenalanen Tappara kiekossa. Nyt taklaa Junttila. Tuleeko vähän sykettä lisää otteluun? Jere Karjalainen, peli päätyy. Vehviläinen, joka on nyt joutunut antautumaan finaalisarjan aikana 3 kertaa. Pitkä kiekko. Aloitus tuodaan Kärppien puolustusalueelle. Kristian Kuusela. Seinäjoen S-kiekon kasvatti.
Hänelle tämän illan kamppailu on jo komeasti. Uran 163. pudotuspeli, kaikkien aikojen tilasto kakkonen. Edellä vain Ilkka Mikkola. 190 pudotuspeliä aikoinaan Mikkolalle. Rantakari. Henrik Haapala kulmassa Otto Rauhalan kanssa. Haapala pelaa, Rauhala on liian pienessä raossa. Ja siitä lähtee puolestaan Ruohomaa. Tämä lipsahtaa suoraan Rantakarin luistimiin. Pakki levitykset ja jälleen Rantakari. Hyvä avaus keskikaistalle. Siitä lähtee Otto Rauhala. Jättö taustalle. Karjalainen tulee. Pääseekö vetämään? Pääsee, mutta etukulmasta menee ohi. Haapala ottaa kiekon Schaus-Beltrandin edestä. Siitä pysähtyy kulmaan. Siellä puolustaa Teemu Kivihalme. Rauhala. Tappara rullaa samalla tuoretta puolustajaa viivaan. Heska pysäyttää Rauhalan. Kivihalme kiekkoon. Ja näin tulee Kärpät, mutta Tapparalla on jo trappi vastassa keskialueella. Lehtonen. Vesalainen. Ojamäki. Jasu vauhtiin. Levitys toiselle puolelle. Markus Nenonen. Ronkainen tulee vastaan. Pitää Nenosen selkänsä takana. Hakanpää. Pääseekö Ojamäki kiekkoon? Ei pääse. Hakanpää iskee, mutta sitten Jasu pääsee katkoon. Hakanpää hieman kompuroi. Ojamäki. Ojamäki, Ronkainen on kintereellä. S-kasvatti tekee kulmassa työt. Jasu tilanteessa. Ja nyt pääsee Kärpät kääntämään. Juha Koivisto. Koivisto. Hyvin tökkää vielä puolustuksesta. Mikko Lehtonen. Ronkainen. Nenonen. 6 minuuttia ottelun toista erää pelaamatta. Tappara johtaa 1-0. Lehtonen. Ja näin ottaa kiekkokontrolli. Tappara hieman viivelähdöllä rytmittää omaa hyökkäyspeliään. Jan-Mikael Järvinen. 6. perättäinen finaalisarja Jan-Mikael Järviselle. Kukkonen vastaa puolustukseen. Peltola. Peltola liikuttaa kiekon päätyyn. Järvinen vastaa Kukkonen. Kemiläinen. Juha Koivisto on rinnalla. Siitä nosto laidalta. Peltola on vielä viivassa. Siihen tulee myös Jasse Ikonen. Sitten Kukkonen. Kukkonen lataa kiekon varmasti omalta alueelta pois. Kokenut kapteeni toteaa, että nyt oltiin sen verran jälleen mankelissa. Ja Sami Anttila lukee tilanteen hyvin. On päädyssä ensimmäisenä. Ja lähtee haastamaan sitten. Sailio tulee rinnalle. Ja Sailio yrittää päästä siitä välistä, mutta tila loppuu kesken. Järvinen. Karvinen. Ja näin sitten väärä vaihto Kärpillä. Joukkueen rangaistus, kun 5.13 on erää pelaamatta. Ja kun tästä mennään liigan mainoskatkolle, niin sen jälkeen Tapparalle ylivoima. Tähän tilanteeseen jäätiin. Kärpille joukkueen rangaistus. Ja tästä voitte laskea itsekin sieltä varastaa vaihdosta tuleva pelaaja. Ja näin. Tappara illan toiseen ylivoimaan. Jari Sailio menee sijaiskärsijäksi joukkueen rangaistusta istumaan. 5.13, toista erää pelaamatta. Aloituksesta hyvin taistelee Saku Mäenalainen. Kiekon tulee keskialueelle. Ja pysyy vielä pystyssä, kun Henrik Otso Rantakari on siinä vastassa, mutta kiekko Tapparalle. Henrik Haapala. Haapala antaa vauhtiin. Päädystä Jukka Peltola. Tappara pystyy pelaamaan kiekon vielä kulmaa. Sitten Rantakari viivassa. Levitys keskustaan. Mäenalainen ei ehdi. Kuusela. Jasu. Hakanpää taklaa. Maila kahteen osaan. Se maila taitaa olla Jani Hakanpää maila. Kyllä. Hakanpää on nyt ilman mailaa. Miten Tappara pystyy tämän hyödyntämään? Hyvin siellä kontakti pelaa. Nimittäin Mäenalainen antaa Hakanpäälle oman mailansa. Ja näin sitten Mäenalainen on tuossa hieman ylempänä ilman mailaa, kun Tappara hakee. Kuusela hakee Haapalaa. Ei osu kohdilleen. Ja nyt tulee Kärppien kannalta arvokas purku. Siellä saa nyt sitten koko alivoima nelikko. Tuoretta jalkaa ja kaikilla toistaiseksi myös mailat käsissään. Minuutti ylivoimaa jäljellä. Mikko Lehtonen. Turusta lähtöisin. Liigaura nousu kiitoon KK-paidassa. Jan-Mikael Järvinen taidokkaasti tulee. Vispaa siitä, mutta sitten kiekko laidalle. Matti Järvinen tämän ottelun toistaiseksi ainoa maalintekijä pelaa luukulle. Siitä ei pääse Repo kääntämään. Kärpät purkaa. 35 sekuntia rangaistusta jäljellä. Lehtonen. Kääntö laidalta. Näin tulee pienellä kikalla keskustaan puolestaan Nenonen. Ei pääse laukomaan. Markus Nenosella myöskin on painava rannelaukaus, mutta
Sitä hän ei pääse hyödyntämään. 15 sekuntia rangaistusta jäljellä. Valtteri Kemiläinen, puolustajan käänty keskustaan. Jan-Mikael Järvinen ohjaa, missä on kiekko? Missä on kiekko? Kyllä se on Veini Vehviläisen varusteissa. Siihen vielä aivan tämän ylivoiman viimeisille sekunneille Kemiläisen loistava kääntö luukulle, mutta Jan-Mikael Järvisen ohjaus jää Veini Vehviläisen varusteisiin. Ja siitä tulee erinomainen torjunta lopulta. Tässä Kemiläinen, Järvinen, Hakanpää tilanteesta hieman myöhässä, mutta varusteissa pysyy. Sen toteaa Vehviläinen, joka oli 2016 kotikisoissa juhlimassa alle 20 maailman mestaruutta. Tuosta joukkueesta molemmat maalivahdit, sekä Kaapo Kähkönen että Veini Vehviläinen tällä kaudella. Aivan loistava läpimurto molemmille. Vehviläiselle tietenkin täällä Oulussa ja Kaapo Kähköselle Rauman Lukossa. 4 sekuntia vielä Tapparan aloitusvoitto tuo ylivoimaan tilanteen. Elorinne hukkaa kiekon laidalle, Sailio tulee jäälle. Molemmat joukkueet ovat nyt hukanneet 2 ylivoimamahdollisuutta. Sailio, Kivihalme, kovaa päälle Rauhala. Tappara lyö prässiä välittömästi, ei anna yhtään aikaa Kärpille kasata viisikkoja tuon alivoiman jälkeen. Sitten Anttila. Kiekossa Elorinne. Joensuulaislähtöinen puolustaja Aleksi Elorinne. Kemiläinen pelaa laidalta. Ja tämä on pitkä kiekko. 2.43 varsinaista peliaikaa jäljellä. Korjaa toista erää tietenkin. Otetaan nyt se kolmas erä kuitenkin tässä vielä huomioon. Tomas Zaborski on pelannut siis 6 viimeisintä ottelua ilman maaleja. 30-vuotias slovakki hyökkääjä. Saku Mäenalanen vastaan Otto Rauhala. Ja aloitus on Tapparan puolustusalueelta. Matti Järvisen maalilla. Tappara johtaa kamppailua 1-0. Nyt tulee Lasse Kukkonen laidalle. Rauhala siihen kärppäkippariin kiinni. Kemiläinen ajaa oman miehensä laidalle. Rauhala. Mäenalanen. Kiekko liikkuu edelleen. Ja Tappara saa sen kairattua keskialueelle, jossa Kukkonen. Sen jälkeen tulee Tappara. Elorinne potkii eteenpäin. Zaborski tulee päätyyn. Zaborski, joka pelaa uransa toista finaalisarjaa. Keväällä 2016 IFK-paidassa tuli hopeaa. Silloin nimenomaan Tappara oli vastassa. Karjalainen suoraan luistimiin. Vetopaikkaa ei aukea. Salonen. Leskinen antaa paineen. Salonen selvittää. Peltola. Järvinen. Vajaa 2 minuuttia toista erää pelaamatta, kun Jan-Mikael Järvinen hakee vauhdin. Hyvin laidalle Kristian Kuusela. Kuusela haastaa Sean Heskan. Edelleen Kuusela kääntää laitaan. Peltola pyrkii Miika Koiviston pihdeistä irti. Koivisto ei aina tuumaakaan periksi. Peltola edelleen. Viivan kautta. Mikkola. Kuusela Järviselle. Järvinen hukkaa. Ruohomaa. Terävät liikkeet Ruohomaalta. Ja näin lähtee sentteri liikkeelle. Siitä laidasta mukaan Bertrand. Jättö Ruohomaa. Mikkola puolustukseen Ruohomaa. Kiekko pelissä Jasun kautta Mikkolalle. Peltola. Ojamäki ei tähän ehdi. Miika Koivisto levittää nopeasti Vesalaiselle. Vesalainen kiekko Rahaviinan hanskaan ja tästä peli katko. Edelleenkin molemmat maalivahdit kamppailussa suhteellisen vähällä kuormalla, kun katsotaan ihan noita torjuntoja. Dominik Rahoviinalle on kirjattu 4 torjuntaa, Veini Vehviläiselle 2 torjuntaa erässä. Hyvin mahdollista on se, että kummallakin maalivahdilla on alle 30 torjuntaa 2 erän jälkeen. Mielenkiintoista tarinaa on sitten luvassa toisella erätauolla Pariisin pojasta, Charles Bertrandista. Lasu, aloitusvoitto, Kivihalme, laukaus etukulmasta ohi, Hakanpää. Pelaa päätyyn Juha Koivistolle. Koivisto, joka avasi tämän kauden Iso-Britanniassa Sheffield Steelersissä, tuli lokakuussa Kärppiin. Erän viimeinen minuutti rullaa Tapparalta pitkä kiekko. Se antaa hyökkäyspäähän aloituksen Kärpille. Veli-Matti Vittasmäki tarjoili erinomaisen syötön tämän ottelun toistaiseksi ainoaan maaliin. Vittasmäki, joka ei ole pudotuspeliurallaan maaliteossa onnistunut.
45 pudotuspeliä ennen iltaa. Ei vielä maaleja Vittasmäellä tälle keväälle. 3 syöttöpistettä Vittasmäki on kasannut. Hänelläkin Suomen mestaruus löytyy keväältä 2010 Turun palloseuran rivistöstä. Tuon joukkueen päävalmentajana muuten Kai Suikkanen, joka valmensi vielä Kärppiä viime kaudella, ja Suikkaselle isot onnittelut vielä selostamo Parvelta. Tuore Italian mestari Bolzano on tuhkimo tarina. Se sai kruununsa eilen. Kärpät pyörittää. Miika Koivisto. Heska Koivisto hakee väylää, hakee syöttöä. Matti Järvisen lavastamme Sailio vielä kiekko maalin eteen. Tulee vähän yllättäen, vähän niinku faksi Anneli Jäätteenmäelle, mutta kyllä siinä Domini Rahoviina on etukulmalla hyvin hereillä. Siinä mies ja viikset, Otso Rantakari. Rantakari, joka debyytti kaudellaan Espoon Bluesissa, pokkasi myös liigan vuoden tulokkaan Jarmo Vasaman muistopalkinnon. Espoosta sitten matka vaihtui Tapparapaitaan ja viime keväältä Suomen mestaruus Rantakarille. Ja kyllähän Rantakari on noilla viiksillään kyllä rakentanut jonkinlaisen instituution itselleen. Ne ovat nimittäin hävyttömät. Vielä tulee Kärpät. Julius Junttila kamppailee laidassa. Niko Mikkola puolustaa hyvin. Kiimingin mies on vahva tilanteessa. Viimeiset sekunnit, joten Tappara poistuu erätauolle. 1-0 johto lukemista ja vielä Mäenalainen Lehtonen siihen kulmaan. Mutta linjatuomarit välissä ja siitä Sakari Suominen kokemuksella ohjailee pelaajat erilleen. 40 minuuttia on pelattu. Kevään 3. finaalikamppailua. Tappara johtaa 1-0. Ajassa 31 tasan. Matti Järvisen kevään 3. maali, veli Matti Vittasmäelle syöttöpiste. Molemmat joukkueet pääsivät pyörittämään kertaalleen toisessa erässä ylivoimaa, mutta edelleen ylivoimamaaleja, niitä ei sarjassa ole nähty. Veni Vehviläisellä 2 erän jälkeen 7 torjuntaa, Domini Rahoviinalla 10 torjuntaa. Siinä tärkeimmät statistiikat tästä kamppailusta, kun mennään kohti toista erätaukoa. Ja jännitystä tässä Oulun lauantai-illassa riittää. Olli Eronen nappaa seuraavaksi pelaajakäytävältä haastattelun ja sen jälkeen Sebastian Vahe Bliiga Studio ottaa puheet haltuun. Niin, Tappara Matti Järvinen, 40 minuuttia tätä 3. finaalia takana. 1-0 lukemat teille. Minkälaista menoa tähän saakka ollut? No ihan hyvä, solidi pelaamista. Toinen erä ei ollut ihan niin hyvä kuin eka, että nyt meidän pitää pystyä nostamaan takaisin sille tasolle taas. Niin kaikista näkee, että se tila ja aika on todella vähissä, mutta tuossa sinun maalissa niin yhtäkkiä tuntuu, että siellä melkoinen Hervannan valtaväylä melkein avautuu. No joo, siinä mä huomasin, että ne tyhjensä kentän lähti kaikki vaihtoon, niin käännyin siellä keskelle ja hyvin veksinäkin. Mites toi viimeistely, oliko jo ennalta siinä, ehditkö yhtään miettimään? No se on toi vakio harhautus, mutta tällä kertaa Veini oli mukana, niin laitoin puikasta. Kiitos. Matti Järvisen maalilla vierailija Tappara 1-0 johdossa 2 erän jälkeen. Mika Kortelainen, täytyy olla vähän eri mieltä, kun Matti Järvinen sanoi, että toka ei ollut yhtä hyvä kuin eka. Kyllähän vaatimustaso on molempien joukkueiden puolelta todella korkea tällä hetkellä. Ja kyllä siis onhan tämä Tappara niin kuin helvetillinen vastustaja suoraan sanoen, että kun se aloittaa nämä sarjat ja koko ajan siellä hoitaa sitä vähän tylsääkin mantraa, että parannetaan seuraavaa peliä. Ja niinhän ne on tehnyt. Ja nyt niin kuin se, että se löi parhaan erän mun mielestä, tai parhaan 40 tähän sarjaan. Ja kyllä niin kuin vaatimustaso siihenkin, että Kärpät tämän pelin voittaa, niin toi ei Kärpiltä tänään riitä. Niin Arska, missä Kärpät menee tänään 2 erän perusteella? Raksilan jäähallissa. Kainalan Piero siihen. Tuohon pitää jotenkin saada tuohon taas. No niin, mennäänkö mainot? Niin, Kärppähyökkäykseen pitää saada taas jotain semmoista juonikkuutta ja semmoista murtautumista tuohon. Meidän Tapparahan puolustaa tänään taas ihan eri lailla. Ei siellä hukku yhtään näijää. Ei pääse Heska ja Koivisto hyökkäyspäässä Kivihalme, Hakanpää. Ei pääse dominoimaan siihen hyökkäyksen sillä lailla mukaan, mitä päässyt aikaisemmin peleissä. Ja kyllä toi Tappara, se pitää kiekkoa, se ei anna omilla virheillään nyt hirveästi Kärpille, mitä nyt pitää Kärppien kaikki itse rakentaa. Ei tule tämmöisiä, mitä käytiin alussa läpi Kuusella tyyppisiä kiekon menetyksiä ja hölmöilyjä, vaan nyt niin kuin, siellä on kaikki niin kuin anturi pystyssä. All in. All in.
Tällä erätauolla myös pelillisesti noita näytteitä käydään läpi siitä, mitä tähän mennessä on nähty. Tutustumme myös Kärppien hyökkääjä tämän kauden maalikuningas Charles Bertrandiin. Pienen katkon kautta takaisin Rassin. Neljäkymmentä minuuttia tehokasta peliaikaa takana kolmannesta liigafinaalista. Kärpät vastaan Tappara. Tappara toisessa erässä 1-0 johtoon. Matti Järvisen maalilla ja teki ensimmäistä kertaa samalla avausmaalin tässä loppuottelusarjassa. Veini Vehviläinen yllätettiin tähän tapaan. Kuten todettua, erittäin intensiivistä kiekkoa nähty tänään. Hyvällä pelitempolla mennään päästä päähän. Vaatimustaso on todella korkealla. Ehkä Tappara on kahden pelatun erän perusteella juuri tuo karvan yhden maalin verran Kölli tällä hetkellä edellä. Kyllä se näin menee, että Tappara on terästänyt. Kärpäthän ei mitään muuttanut. Kärpät pelaa loistavaa jääkiekkoa, mutta Tappara on nostanut sitä tunnetasoa ja pieniä taktisia viilauksia, niin sillä saanut murrettua enemmän, päässyt pelin päälle. Ja kamppailussa kyllä, kyllä. Paljon kovempia. Mennään toisen erän pelillisiin näytteisiin. Ensin Teemu Kivihalmeen ja Niklas Lasun kautta lähtee Kärppien todella pitkäksi lopulta äitynyt hyökkäys Tappara päähän. Joo, Kivihalmeella on kiekko. Puhuttiin siitä, että minkä takia Kärpät on voittanut toisia eriä niin paljon. Tämän tokan erään he hävis. Mutta joka tapauksessa Lasu tulee vaihtoehtoista suoraan, ajaa sisään, rytmittää, pysähtyy ja odottaa muita apuun. Ja siitä alkaa niin kuin tämä Kärppien vahvin vaihto tässä erässä. Tämä pyöritys kestää toista minuuttia, että joudutaan vetämään niin kuin se pikakelauksella. Mutta justiin se, että Kivihalme hakee syvistä ja vaihdosta tullut Lasu hakee heti pystyyn, ajaa Tappara hyökkäysalueelle ja odottaa muita. Ja sitä kautta ruvetaan pelastaa päätypeliä ja osittain päästään vaihtamaan uudet miehet jo kentälle. Tämä on se, minkä takia Kärpät on dominoinut kakkoseriä. Ja mitä Kärpät yrittää aina tehdä tuossakin, kun tuo pitkä pyöritys tuo hyökkäyspäässä on, niin se vaihdostullut tuore jätkä, se syöksyy suoraan sinne kiekolle. Ja ottaa sen kiekon, pystyy tuorena taas väsyneitä kavereita vastaan pelaamaan. Ja ne, ketkä on siinä pikkusen aikaa pyörittänyt äkkiä vaihtoja, uudettaan se kiekolle. Ja tapetaan se vastustajan oikeastaan se tatsi siinä. Otto Karviselle siihen loppuun hyvä paikka vielä myöskin syntyi. Toiseen päähän mennään. Siellä Juhan Jasu ja Sean Heska pitkään toisissa kiinni, kunnes tapahtuu jotain. Nyt tää on nyt sitä, mitä puhuttiin, mitä tapahtui IFK-sarjassa. Eli pitkään kumminkin ollaan kärsivälipuolustuspelissä. Pidetään vastustajan ulkopuolella. Tässä Heska hyvin seuraa koko ajan Jasua. Ei päästä murtautumaan mihinkään. Seuraa kuin hai laivaa. Yrittää etsiä sitä paikkansa, missä iskee. Vietone ylemmäs sitä. Nyt pääsee ehkä isku etäisyydelle. Ja nyt Jasu heittää pääty. Mitä tapahtuu sen jälkeen? Heskala taas kerran vilkasinen, missä Jasu on. Lähtee tuohon sumppuun, missä neljä kärpejätkää jo. Jasulle aukeaa tuohon taakse. Aivan mieletön paikka, maalipaikka. Just nämä niin kuin loppuun asti pelaamiset, missä pitää olla tosi kärsivän puolustuspelissä. Et sä et saa yhtään herpaantua missään vaiheessa. Se on semmoinen kunnon tuplauksen paikka kulmassa, että nyt isketään kahdella ajalla kiinni yhtenä ja saadaan kiekko pois. Mutta tämä, että unohdetaan kaveria katsellaan, se on tuo jossain ja niin, ehkä pelaat, se joku. Sä pelaat eka niin kuin 20 sekuntia hyvin, aivan täydellisesti. Ja sitten nukahdat sekunniksi ja kaveri on maalintekopaikassa. Se puhutaan, kun on laadukkaat jengit vastakkain. Mutta vielä pahempi nukahdus sattuu Kärpille sitten tuossa erän puolivälissä. Nimittäin sieltä lähtevät samaan aikaan Jani Hakanpää ja Juha Koivisto vaihtamaan. Ja seurauksena täydellinen läpiajo. Ja tästä Matti Järvinen vie Tapparan 1-0 johtoon. Ja pääsee todella rauhassa ja hienosti laittaa sisään. Peltolaat, hyvä oivallus, näkee, että Järvinen on sinne livahtanut. Mutta onhan tämä niinku käsittämätön, että tällaisella tasolla. Tästä Kivihalmella Hakanpää ja Koivisto. Koivisto tietenkin hyökkääjänä. Sen takia, että siellä on Kivihalme jälleen tätä paikatonta kärppäpelaamista tuolla syvällä. Järvinen näkee tuon, siellä on koko keskialue auki ja kyllähän Peltola-tasoinen kaveri osuu tuohon 10x10 metrin neliöön rystylätyllä ja tyylikäs viimeistely, ei siinä mitään. Eikö tuossa, kun itse asiassa tätä katsoo ihan sieltä päästä lähtien ja viimeistely, niin eikö tässä ole jotain samaa, mitä tässä hallissa on nähty aiemminkin 2015
näiden samojen seurojen välillä. Silloin Sebastian Aho taisi itse asiassa Rystyltä. Joo, ja Rystyltä uitti nyt Järvinen kyllä. Kämmeneltä, mutta vähän sama avaus sieltä. Ihan täydellinen karkumatka. Niin ainahan tuo läpi on aika samantyyppinen kuin toinen läpi jo. No niin. Ja jos tekee längistä maalin, niin se on saman näköinen. Just näin. Matti Järvinen kämmeneltä viimeistelee hienosti Tapparan johtomaalin. Sitten vielä Jan-Mikael Järvisen professoriksi nimetyn Tappara-sentterin osaamisesta näytettä. Tässä vähän huonompikätisemmin sentterissä varmasti on heittänyt päätyyn tässä kohtaa. Nyt Järvinen katsoo pelin tiukka, toi on toi trappi vastas Kärpille. En paja tohon päätyyn turhaa, mitä Tappara teki pikkusen hakamet tässä ja menetteli kiekkoa, antoi kiekon Kärpille. Vaan tässä menee sit kun paikka on, sitten ottaa taas kaverit mukaan ja pelaa sinne lavasta lapaan ton. Ja pitää hallittaa kiekkoa. Ja tällä niin kun otetaan taas se Tappara hyökkäys pois. Ja tohon pusket sen taas, joko menetä kiekon tai heität vaan päätyyn. Ja sitten tulee kärppä, loistava kärppäpakit, jotka liikkuu hemmetin hyvin, joka ei hakeen kiekkoa. Taas mennään toiseen päähän. Vaan nyt kiekko pidettiin itsellä. Se puhutaan pelin rytmittämisestä. Niin. Juuri näin. Vähän niin kuin sä rytmität keskustelua kyllä. Koko ajan. Kyllä. No siitä se ei ole ihan... Sä et ole ihan Järvisen tasoinen professori. Ei ole professorin tahtia se. Seuraavaksi tutustutaan kärppähyökkääjään. Tämän kauden Arne Honkavaara ja Matti Keinonen palkinnon voittajaan Charles Bertrandin. Todennäköisyys sille, että parisilaisesta pikkupojasta tulee SM-liigan maalikuningas, on varsin pieni. Kärppien Charles Bertrand on kulkenut Pariisista pitkän matkan tähtipelaajaksi. My dad used to play hockey, so it's pretty much how I started. And yeah, in Paris I've been playing in actually a few teams. A lot of driving and traffic to get to the practice, but that's how it was until I get like, I think it was 13 years old, where I went to Rouen, which is like 1.5 hour away from Paris, where I got into a team where there was more like hockey in school with a like special for hockey players, so it was easier. 16-vuotiaana edessä oli jääkiekon perässä muuttaminen Slovakiaan ja silloinen valmentaja Branislav Saiban teki lähtemättömän vaikutuksen. It was hard for sure. Just left all my friends and what I was used to in France, so I didn't know where I was getting into, but my mom came with me and I think it helped me to it bring me a lot of support so I could just focus more on hockey, and I joined the school there as well. So, and after all, it was like a really great time. I really enjoyed it and people were really nice there. Every time I said I make mistake, he told me on the bench that if I play like shit, I can go back to play under Eiffel Tower. Like, but he was really nice man. Yeah. Suomeen ranskalaispeluri päätyi lopulta Salzburgin kautta. Muuan Otso Rantakari kiekkoili samassa joukkueessa ja hänen isänsä Osmo sai hoidettua Bertrandin Suomeen. Tarina saa hienon luvun, kun kaverukset kohtaavat nyt toisensa finaalissa. Yeah, I asked Otso if his father could help me, and he did, and he was my agent back in that time, so it was really good opportunity for me, and I'm happy for it. Sometimes not so often, but time to time we keep in touch, and it's gonna be exciting. Täksi kaudeksi taikatemppuja ei tehty. Kiitosta saa tuhoa kylväneen ykkösketjun kaksi muuta lenkkiä ja irtoaapa tuoreelta maalikuninkaalta myös paikallista kieltä. I think I tried to before season to rest as much possible and practice as much possible after to get ready for when the season starts. Jule and Roho are two really great players. I think we had and we still have really good thing going on with the team, so we can help each other a lot, and I think that's why we were successful. Mä puhun vähän suomi, mutta en minä olen valmis vielä. No, katsomme mitä tapahtuu seuraava vuosi. Ihan hyvin se Bertrandilta taipuu. Vielä on Tappara-maalivahti Rako Viinan suomen kielen taitoon matkaa, mutta ehkä ensi kaudella, niin kuin mies itse totesi. Mutta Arska, Charles Bertrand. Joo, tuossa ketjussa joka pelaajassa on niin kuin aika lailla sillain samaa tähän kauteen lähdettäessä, että kaikilla vähän pettymys on ollut viime kausi. Juntte lähti luuleen lyömään itsensä läpi niin kuin Euroopan huippusarjassa.
Ruohomaan loukkaantumisia paljon tuli tänne isoon rooliin. Ei sano itsestään irti. Pertari Ässissä epäonnistui. Mutta sitten kun ne pojat sai kauhean nälän ja tuohon samaan ketjuun ja näyttämisen halu ja se nälkä onnistua, niin nehän on tukenut toinen toisiaan ja ne on saanut aika hienoa aikaan täällä tänä vuonna. No näitä kun miettii, että tuolta vähän etelämpää tulee näitä jätkiä, mikä on tietenkin hieno liigalle, että tulee tänne kehittyä, kertoo meidän hyvästä tasosta, niin on esimerkiksi Ovitua päässyt, joka pelasi IFK:ssa ja lähti Edmonton Oilersiin, niin nämä on joukkueessa erittäin pidetty jätki. Silloin marraskuulla synkkinä hetkinä, niin nämä tulee energiaa. Nehän on niinku tuollaisia sähikäisiä ja antaa vähän valoa tänne pimeyteen. Ihan tulee semmoisia Ylöjärveltäkin. No, kyllä se marraskuussa siihen samaan harmaaseen massaan Ylöjärvi menee. Mainita vielä lyhyesti sen verran, että jos edellisellä erätalolla esitelty Repo ihailee Steven Stamkosia, niin Bertrandin esikuvan puolestaan Jaromir Jagr, jonka mies on myös päässyt tapaamaan. Nyt kohti ottelun kolmatta erää. Näin lähdetään Oulussa kamppailun kolmanteen erään. Kevään kolmas finaaliottelu. Tappara johtaa 1-0. Ajassa 31 tasan. Matti Järvinen kevään kolmannella maalilla. Veli Matti Vittasmäen syötöstä. Molemmilla joukkueilla on ollut tässä kamppailussa kaksi ylivoimamahdollisuutta. Ei maaleja. Keskialueella Tomas Zaborski hakee Matti Järvistä ja Järvinen punnertaa kulmaan Miika Koiviston kanssa. Zaborski maalin eteen. Repo ei pääse tökkäämään ja kiekko Tappara päätyyn. Veni Vehviläisellä kahteen erään 7 torjuntaa. Vain 2 torjuntaa Vehviläiselle ottelun toisessa erässä. Dominik Rahoviinalla 10 torjuntaa kahteen erään, 6 niistä toisessa erässä. Erittäin vähäiset torjuntamäärät molemmilla maalivahdeilla tänään. Junttila kiekko keskialueelle. Näin levittää Ronkainen. Kukkonen. Jukka Peltola antaa painetta. Ronkainen kurvaa vauhdit Kärppien hyökkäykseen. Kukkonen. Kärpät kiekottelee edelleen ja Tappara vetäytyy hieman syvemmälle tuohon trappiin. Kukkonen. Rahoviina ulos maalilta. Lehtonen. Siihen pääsee katkoon Kärpät hyökkäysalueella. Kiekko on Junttila. Junttila keskustaan, Mäenalainen. Sen verran pomppii, että Tappara kääntää. Jan-Mikael Järvinen kuljettaa hyökkäyksen. Jukka Peltola tulee keskustaan, hakee siitä Ronkaisen jaloista, mutta siihen se pakaraan jää. Lehtonen. Laidan kautta päätyy. Hakanpää ei tähän ehdi. Elorinne. Hakanpää tulee iholle. Ronkainen. Henrik Haapala karvaukseen. Kiekko liikkuu edelleen. Tappara iskee kahdella pelaajalla. Tulee Riisto. Rauhala. Rauhala jää vääntämään kuitenkin laidalle. Kiekko edelleen pelissä. Haapala viivaan. Kemiläinen lähettää maalille. Vehviläisen torjunta päätyy. Maskia oli. Se oli yllättävän hyvä rannelaukaus, vaikka voimaa ei hirvittävästi ollut. Lasu. Kiekko on siellä luistimien ja laidan välissä ja Lasu punnertaa. Karjalainen ei anna tuumaakaan periksi. Koblicek pyrkii liikkeelle. Haapala viivasta levitys. Elorinne. Junttila kiilaa rinnalle. Elorinne. Vääntövartta riittää, mutta Elorinne jäänpintaan. Junttila. Lasu. Lätty keskustaa Hakanpää. Nyt on paikka iskeä. Siihen iskee Nenonen. Sitten Lasu. Vielä pääsee Karjalainen väliin. 3. minuutti ottelun kolmannesta erästä käynnissä. Juha Koivisto tulee jäälle. Rauhoittaa. Etelä-Vantaan urheilijoiden kasvatti. Lyö alakertaan. Kivihalme. Ja näin lähtee selkeä viivelähtö Kärpiltä. Heska. Keskialueelle jää. Siihen pääsee Jasu väliin. Tulee kuitenkin lopulta päätyyn. Vittasmäki. Rantakari. Ja Jasse Ikonen tulee vahvasti päälle. Sitä laidassa vääntöä Juha Koivisto, kiekon hakee Jasse Ikonen, Kivihalme, hyvä valenlaukaus, Kivihalme tekee tilan pienestä kulmasta ja Dominik Rahoviina liukuu, peittää, Heskan laukaus, tämä jää puolestaan Markus Nenoseen, Jasu, Ikonen, pääty painiin rantakari, hyvin sinne tulee myöskin Sami Anttila, Kärpät pitää edelleen kiekkoa hyökkäysalueella, Ikonen. Sitten pääsee Vittasmäki, nostaa Nenosen kautta ja Tappara pääsee vaihtamaan. Tästä tulee pitkä kiekko, joten otetaan sanat takaisin. Ei pääse vaihtamaan. Niko Ojamäki, täksi kaudeksi 22-vuotias. Hyökkää ja siirtyy kasvattajaseurastaan Porin Ässistä Tapparaan.
edusti aikoinaan 2015 MM-tasolla nuorten leijonien joukkuetta. Mikael Ruohomaa, Juhani Jasu. Aloitus menee Ruohomaalle. Kiekossa Sean Heska. Heska tekee liikkeen, yrittää maalille. Tätä syöttölinjaa ei Vittasmäki päästä läpi. Sailio. Sailio, jolle tuli IFK-sarjassa, välierä-sarjassa loukkaantuminen. Oli otteluita sivussa, mutta on tässä finaalisarjassa jälleen parsittu kasaan. Jasu. Rahoviina rauhoittaa. Otso Rantakari. Ja kuten erätauon insertissä kuulitte, mikä oli Jasper Dranin tarina Suomeen. Rantakarin perheellä siinä oli ja myöskin vahva osuus. Repo laukoo. Mikkola. Kiekko kimpoilee päätyyn. Ronkainen. Kukkonen. Sailio. Kukkonen. Keskialueella Lehtonen. Lehtonen Mikkolalle. Tappara ottaa puolestaan kiekkokontrollin, hakee vaihtoa. Jan-Mikael Järvisen kenttä tulee jäälle ja Lehtonen käynnistää. Mikkola. Nyt menisi laidasta Peltola, sinne syöttö tulee. Peltola rytmittää, hidastaa hyökkäysalueella, sitten uusi isku. Ja kiekossa edelleen Jukka Peltola. Päädystä hakee Jan-Mikael Järvinen, Kivihalme tulee rinnalle, viivaan. Lehtonen katsoo, väylä läpi, kiekko putoaa maalin eteen. Hyvin puolustaa Kristian Vesalainen keskustan, ei päästä Peltolaa tontille. Sitten Vesalainen hyökkäyssuuntaan on ollut hieman pimennossa tänään. Ei ole finaalisarjassa vielä pistetiliä auennut Nuorukaiselle. Edellinen teho, isku tuli, voitto maali. Välierä-sarjan seitsemännessä ottelussa IFK:ta vastaan. Kiekko viivaan, tulee keskialueen puolelle ja se on paitsio. Kuudes minuutti. Kolmannesta erästä pyörähtää juuri käyntiin. Valtteri Kemiläisellä viime kaudella oli myöskin pitkä loukkaantuminen. Joulukuussa 2016 tuli aivotärähdys, joka piti Kemiläisen yli 9 viikkoa sivussa. Mutta lopulta sitten takaisin runkosarjassa ja pudotuspeleissä. Myöskin Kemiläinen viime keväänä pelasi varsin mallikkaassa roolissa Suomen mestariksi. Elo Rinne. Tappara käynnistää, Kärpät vetäytyy tuohon keskialueen puolustusmuodostelmaan. Heska. Levitys laidalta, Miika Koiviston kautta päätyy. Rahoviina. Kärpät lyö syvältä karvauksen päälle, Heska tulee laidasta, Mäenalainen viivaan. Miika Koiviston laukaus jää siihen Jere Karjalaiseen, joka maila puolestaan käsistä, kun Henrik Haapala rynnistää rinnalta. Heska, Koivisto. Vauhtiin Mäenalainen, nyt on liukukoodilla Mäenalainen, loistava kilpitorjunta. Dominik Rahoviina kypsyttää Mäenalaisen. Kamppailu käydään Tapparan puolustusalueella. 6 minuuttia erää pelattu ja edelleen Tappara johtaa. Matti Järvisen maalilla Miika Koivisto. Ei löydy vielä vetoväylää. Junttila hakee keskustasta, pelaa Koivistolle. Koivisto, Mäenalainen, Rahoviina jälleen. Kiekko sinne jää ja Kärpät myllyttää edelleen, mutta nyt tulee pari loistavaa reaktion torjuntaa Tappara vahdilta. Viivasta Leskinen! Pompun kautta! Junttila ohjaa tasan 1-1. Näin se vain menee, kun Kärpät pelaa pitkän pyörityksen. Dominik Rahoviina pelastaa muutaman. Ei enää tätä. Ja näin tämä kolmas finaalikamppailu. Tästä tulee huikea näytelmä. Julius Junttila ohjaa 1-1. Tässä tämä myllytys tulee. Katsokaa Junttilan liike maalille. Tästä lähtee Leskisen siirto. Ja siitä mailan liike, ohjuri ja Dominik Rahoviina on voimaton. 6-18. Pelattu. Ottelu kolmatta erää. 1-1. Taidokas on ohjaus, kuten tämä kuvakulma kertoo. Se on Julius Junttilan pudotuspeli kevään 7. maali. Leskisen lisäksi Saku Mäenalaiselle syöttöpiste.
Näin iskee. Määnälänen, Leskinen, Junttila, ketju, numerot tasoihin. Ja kyllä tulee maukas lauantai-ilta, se on ihan varma. Fittasmäki. Tappara pyrkii välittömästi jälleen kuittaamaan. Rantakari lähettää maalille, ohi menee. Kiekko laidasta, sinne Radek Koblicek. Ronkainen. Maltillisesti, onko liikaa malttia? Tappara pyrkii riistoon, Nenonen ei kiekkoa saa. Mikkola. Ja näin rauhoittaa Rantakari. Tappara lähtee viiveellä. Levitys laidalle, siitä Tomas Zaborski. Hyvin puolustaa Hakanpää tilanteen, kiekko liikkeelle. Karvinen, Tapparan kääntö. Repo. Häntä horjutetaan taklauksella, Hakanpää. Nappaa kiekko, Repo taklaa Hakanpäätä. Kiekko on Sailiolla, mutta Zaborski iskee päälle. Tapparan ykköskenttä tekee vahvaa työtä, Lehtonen. Zaborski häviää tämän kappalun Hakanpäälle. Siitä lähtee puolustaja. Juna jyskähtää käyntiin. Karvinen. Karvinen laidassa ja hyvin on jo Mikkola tilanteen tasalla, mutta Karvinen punnertaa. Lehtonen myöskin päätyyn. Edelleen Karvinen. Lehtonen saa pysäytettyä vauhdin. Ja yleisö elää Oulussa vahvasti mukana. Kärpät johtaa siis finaalisarjaa. Ottelu voittoi 2-0 ennen iltaa. Heska. Koivisto laukaus tulee läpi. Hyvin peittää Rahoviina jääpinnan. Lehtonen. Mikkola. Ja vähän vauhtia pois. Mikkola. Paineen alta liikkeelle. Peltola. Lähtee haastamaan Heskaan ja Miika Koivisto tulee apuihin. Nappaa kiekon itselleen. Hyvää levitystä vauhtiin. Mikael Ruohomaa. Pistää ristikulmaan. Elorinne. Vesalainen kamppailussa mukana. Tapparan kääntö. Peltola. Kuuselaa tavoitellen, Ruohomaa katkaisee, Vesalainen. Elorinne ehtii hätiin, nappaa kiekon, nyt tulee Beltran vastaan. Tappara liikuttaa eteenpäin, Salonen, Järvinen. Tulee Kukkosen ohi, mutta Vesalainen ehtii päätyyn, Järvinen jatkaa liikettä. Hyvin taistelee Kärpät ja Vesalainen. Ronkaisen nosto keskialueelta, Vittasmäki varmistaa alakerran. Kuusela. 9 minuuttia, kolmatta erää pelattu 1-1. Matti Järvinen, Julius Junttila, Junttila maalin tekijät kamppailussa. Junttilalla on nyt tämän finaalisarjan tehot jo 2+2. Ja hän on iskenyt pisteitä jokaisessa finaaliottelussa. Nyt liigan mainoskatko. Kohta ralli jatkuu. 1-1 tilanne, Arska ja Kölli. Huomio tällä hetkellä. No se huomio ainakin, että nyt on isot pyssyt ottanut iso rooli, Junttila, Määnalainen, Leskinen. Tää on nyt tulikuuma ketju ja Tappara pitää olla niiden kanssa kyllä tarkkaan. Kyllä, ja toi liike, mikä noilla jätkillä on, niin kyllä tuon Tapparan pakit joka kertaa vaikeus, kun tää kolmikko lähtee tuo häserään tuo Tapparan päädyssä. Plus sitten, että jos siinä samaan aikaan on vielä Koivisto ja Heska, miten ne puikkailee tuonne väleihin ja aina tekee itsestä pelattavan tuo hyökkäyspään hyökkäyspelissä, niin on silmiä hivelevää. Kohta on kolmas erä puoli välissä ja numerot 1-1. Ajassa 46-18 Julius Junttila ohjasi tasoitusmaalin kamppailulle. Hieman arvotaan tämän aloituksen kanssa ja samalla kiitokset vain Juha Juujärvelle nimenomaan. Kai Suikkasen mestaruus Bolzanossa, se tuli tuossa monikansallisessa Itävallan pääsarjassa eli Ebenliigassa. Joten kiitoksia vain. Näin se menee. Onneksi ihmiset ovat valmeutuneita, kun täällä vedellään ihan mitä sattuu. Näin käy. Aleksi Rantala, toimitsija pöydän ääressä. Nopeat tarkistukset ja homma jatkuu. Ruohomaa, Rauhala. Aloitus Kärppien puolustusalueelta. Siitä ottaa Ruohomaa aloitusvoiton. Määnälänen nostaa keskialueelle, Vittasmäki lukee pomppivan kiekon, Karjalaisen syöttö suoraan Hakanpäälle. Siitä tulee Ville Leskinen, Leskinen laukoo ja Dominik Rahoviina selvittää. Leskinen on pumpannut tässä nyt 10 ottelua putkeen ilman maalia. Oli sivussa siis torstaina ja edellisen maalin Leskinen on iskenyt 24. päivä maaliskuuta. Silloin puolivälierä sarjan kolmannessa ottelussa Ässiä vastaan ja tämä
kilpistyy suoraan Kirves logoon. Ville Leskinen, 24-vuotias. Alun perin Kiimingin kiekkopoikien kasvatti sieltä Kärppien junnuihin. Otto Rauhala. Mäenalainen pääsee väliin. Junttila kiekkoon. Kääntömaali eteen! Leskisen ohjuri ja patkan reunalla. Rahoviina pelastaa. Loistava torjunta. Rantakari tuo kiekon hyökkäysalueelle. Rauhala tekee liikkeen maalin taustalta. Peli viivaa, Rantakarin laukaus. Tämä blokkaa Kärpät. Ja siitä tulee uusi paikka, mutta ei pääse karjalainen kääntämään. Vahva blokkipelaaminen Saku Mäenalaselta. Kamppailu kolmannen erän. Jälkimmäinen kymppi on pyörähtänyt käyntiin. Kumpi tämän jännitysnäytelmän vie? Pelataan isoista asioista. Kaikki tietävät ne prosentuaaliset tilastot. Kun paras seitsemästä sarjassa ollaan oltu 3-0 johtotilanteessa, niitä kääntöjä ei enää sitten ole kovin montaa tapahtunut edes Pohjois-Amerikoissa, jossa näitä sarjoja on kuitenkin pelattu iät ja ajat. Juha Koivisto, Ojamäki, Mikkola. Mikkola kääntää kovan syötön keskustaan. Nenonen ei saa kunnon laukausta. Kärppäpuolustus on vielä tilanteessa kartalla. Lehtonen. Kovalla vauhdilla karvaus tulee päälle. Sami Anttila kutittelee jo rinnalla. Tappara liikuttaa kiekon. Mikkola. Siinä hyökkäy suuntaan Sebastian Repo. Kivihalme yrittää pysyä kyydissä. Repo. Terävät liikkeet. Sitten tulee Sailio vastaan. Edelleen Repo. Lähtee tekemään peliä päädystä. Hakanpää kyytiin mukaan, edelleen Repo, nyt mennään pitkään pätkään, syöttöväli, maalin eteen, Matti Järvinen ei saa lapaa vapaaksi, sen verran on siinä Karvinen vielä tilanteessa kärryllä, mutta Tappara jatkaa rummutusta. Repo, selkeästi haluja on, Repo hakee keskustaan, Matti Järvinen ei saa syöttöä, Sailio. Hyvin tulee vielä Zaborski ja Tappara pitää edelleen paineen hyökkäysalueella, Kuusela on tullut jäälle, virtaa on, Kivihalme puolustaa, Hakanpää nostaa, Sailio. Matti Järvinen, kiekossa Kuusela. Kivihalmeen kulmapuolustus, Sailio. Nyt on hyvä ratkaisu Jari Sailiolta, Kivihalme. Ja vielä Jukka Peltola. Tapparalla on energiaa, se on saanut tuoretta jalkaa jäälle. Kärpät sen sijaan on joutunut taistelemaan edelleen samoilla miehillä. Viiva kautta levitys Vittasmäelle. Vittasmäki lähettää laukaukseen ja siitä nostaa kilpikättään Vehviläinen. Kivihalme. Ja nyt tietää tilanteen. Pitää saada varmasti liikkeelle ja mieluummin niin, että pitkää ei tule ja ei tule. Se on hyvä peli Kivihalmeelta. Vittasmäki ottaa takauksen vastaan. Tappara kääntää. Jukka Peltola. Jan-Mikael Järvinen on hyvässä vauhdissa ja hänelle kiekko pelataan. Järvinen vastassa on Heskaa. Kääntö. Peltola etukulmaan yrittää. Kuusela pääsee kerran napauttamaan. Lehtonen. Ja siinä on Charles Beltranin lapa välissä. 1-1 edelleen. 7.33 erää jäljellä. Mainoskatko. 1-1 tilanteessa mennään. Manner tekee töitä. Tässä on lasillinen Dominik Rahoviina. Leskinen ohjaa luukulta loistavasti. Patja pelastaa. Ja tässä puolestaan Matti Järvinen maalin edustalla. 1-1. 7.33. Varsinaista peliaikaa jäljellä. Otto Rauhala, aloitusvoitto taustalle. Tämä aloitus uusitaan. Näille joukkueille kuudes keskinäinen finaalisarja liigahistoriassa. 10. keskinäinen pudotuspelisarja. Junttila vastaan Rauhala. Rauhala ottaa tästäkin aloitusvoiton. Nyt se kelpaa ja peli alkaa. Karjalainen hakee kahden pelaajan välistä, mutta niin vain siitä Ruohomaa Junttila kaksikko ottaa. Karjalaisen tilanteesta pois. Mikkola. Petran seuraa. Mikkolan potku riittää. Lehtonen. Kova syöttöhyökkäys siniselle. Haapala eteenpäin Rauhalalle. Rauhala kääntää luukulle. Junttila seuraa kuitenkin Karjalaisen perässä. Mikkola. Laita painiksi menee. 13 minuuttia täynnä. Junttila, Ruohomaa ja Heska. Heska antaa keskustaan. Siitä Miika Koivisto Junttilalle. Ja Junttila tulee hyökkäysalueelle. Levitys ränniin. Beltrande. Sen jälkeen Mikkola.
Ruohomaa ei pääse Haapalan ohi, mutta Kristian Vesalainen tulee hyökkäysalueelle. Lehtonen, Vesalainen lähtee perään, mutta Lehtonen huomaa ja pistää vähän töppöstä toisen eteen. 6,5 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Kiekossa Juhani Jasu. Tapparalla samalla vaihto kesken. Leskinen. Jasu antaa painetta. Kiekko liikkuu ja Kärpät hakee viivelähtöä. Se onnistuu. Lasse Kukkonen. Siitä Ronkainen. Ronkainen tulee, pujottelee hyökkäysalueelle sisään. Edelleen Ronkainen kääntöluukulle. Sieltä ei enää kärppäpelureita löydy. Nenonen ei pääse keskialueelle kiekollisena. Jasu punnertaa Vesalaisen kanssa. Siitä tulee Mäenalainen päätyyn. Tappara nostelee, mutta ei saa pelattua omille. Vesalainen keskialueelle tullaan. Hakanpää. Nenonen antaa painetta. Hakanpää tekee viisaan ratkaisun. Sitten hakee pystysyötöllä Lasua. Tästä tulee Radek Kovličík ja siitä toinen Brno-mies torjuu. Kilpikäsi on jälleen vauhdissa. Lasu. Levitys Heskalle. Heska keskialueen puolelle. Kivihalme. Lasu. Lasu tulee keskeltä sisään. Vielä saa Elorinen mailan väliin. Ruotsalainen päädyssä ensimmäisenä ja Elorinen hellässä syleilyssä. Salonen. Salonen saa kiekon päätyyn. Heska. Repo taklaa. Kiekossa Koivisto. Heska. Näin lähettää kanadalaispakki laitaan. Siitä Sami Anttila. Pelaa päätyyn. Mikkola paikalla. Sailio tulee myöskin tilanteeseen Anttilan kanssa, mutta Mikkolalla riittää voima. Järvinen. Sailio menettää keskialueella mailan. Näin tulee Jan-Mikael Järvinen laidalta. Anttila seuraa. Peltola ajaa jo maalille. Edelleen Järvinen viivan kautta. Mikkolan toimitus jää kärkimieheen. Sitä kääntää Kärpä. Heska. Sailio. Kärpillä samalla vaihto keskeinen peli keskustaan. Nälkäinen maila Mikkolalla. Järvinen. Kuusela. Edelleen finaalisarjassa ilman tehopisteitä. Kultakypärä Kuusela. Kahteen ensimmäiseen finaaliin vielä -4. Kuusela kaatuu. Mäenalainen nappaa kiekon. 4 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Siitä loikkaa. Mäenalainen päätyyn. Tulee Lehtosen ohi. Junttila paikka ja laukaus ohi maalin. Leskinen. Hyvin on etutolpalla Lehtonen. Nostoa keskialueelle. Kuuselan kautta. Hakanpää. Rauhoittaa tilanteen. Vähän vauhtia pois. Kärpillä myöskin vaihtohaussa. Ykköskenttää jäälle. Hakanpää. Kivihalme. Kahden pelaajan välistä hyökkäys suuntaan Kivihalme. Kemiläinen seuraa. Päädystä Beltrande. Rauhalan kanssa kamppailu. Tapparalla 3 miestä maalin taustalla. Kiekko luukulle. Kivihalme. Krahoviina. Loisto opat ja torjunta. Tappara 3 miehellä. Levitys sinne laidalle. Haapala odottaa. Karjalainen kääntää maalille. Haapala laukaus ja siitä tulee puolestaan Vehviläisen erinomainen tupla torjunta. Kärpiltä pitkä kiekko. 3 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Veini Vehviläinen aivan hetki sitten. Erinomainen tuplatorjunta. Patjat heiluvat. Sitä ennen Dominik Rahoviina. Kyllä maalivahtipeli tänään on kuosissa. Vähän torjuntoja 2 erään, mutta nyt kun niitä tulee, niitä paikkoja tulee, niin kyllä on äärettömän varmaa. Tässä on Vehviläinen. 2 kertaa jäistä ja molemmilla kerroilla kiekko patjaan. Ihailtavaa suorittamista Veini Vehviläinen, Dominik Rahoviina. Vittasmäki laukausmaskin takaa tulee läpi. Jälleen on jää peitossa. Keskialueella Tappara kiekkoon. Hyvin Nenonen hallitsee tilanteen laidasta. Ojamäki lähtee haastohommiin. Edelleen kiekossa, nyt olisi viivassa tilaa. Vittasmäki, vielä levitys. Rantakari väliin. Ojamäki tekee tontin. Uudestaan pudotus on Rantakari. Vittasmäki laukaus. Siinä on Hakanpää maila edessä. Ja näin Hakanpää nostelee purkukiekon päätyyn pitkänä. 2:38 varsinaista peliaikaa jäljellä. Kyllä molemmilla haku on selkeästi päällä. Peli aaltoilee, molemmilla omat hetkensä, omat paikkansa.
kohta aletaan olla niillä tonteilla, että se yksi ratkaisu on tänään todella, todella iso ja arvokas. Matti Järvinen, Tappara maalin tekijä aloituksessa. Järvisen aloitusvoitto tulee Mikkolalle. Mikkola vähän kädet jännittää viivalla. Järvinen kamppailee Lasun kanssa kulmassa. Zaborski saa päälleen Hakanpään. Kiekossa edelleen Järvinen. Zaborski, Järvinen, Repo. Siitä haetaan, mutta Kivihalme lukee syöttölinjan pelistä pois. Repo. Viivasta Mikkola. Nopeasti kiekkoa päätyy. Matti Järviselle. Järvinen tekee tilan laukoon ja Zaborski on siinä takatolpilla, mutta ei saa kunnon kosketusta kiekkoon. Zaborski tekee liikkeen. Jälleen tulee Tapparan ykköskenttä vahvaan vaihtoon. Lasu vastaan Järvinen. Ja vajaa 2 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Zaborski samalla heittää vaihdon puolelle ja Peltola tulee jo jäälle, kun Repo edelleen liikkuu. Varmasti alkaa tuntua jaloissa. Viivan kautta Mikkola. Peltola lähtee päätyyn, sinne tulee Lasu vastaan. Sitten Repo ja edelleen jaksaa tehdä töitä. Nyt on pitänyt Tappara jälleen hyökkäysalueella pitkään kiekkoa. Peltola, 1,5 minuuttia erää jäljellä. Peltola ei vain pääse liikkeelle. Anttila. Juha Koivisto haastaa, kiekon ottaa Mikko Lehtonen. Ja Lehtonen, katse jo ylöspäin. Järvinen. Jan Mikael Järvinen törmää Sailioon keskialueella. Ja Sailio on kyllä sellaisella sisulla varustettu pelaaja, että ei kyllä ilmaiseksi anna mitään. Elorinne. Heska. Koivisto. Rahovina torjunnasta kulmaan. Vittasmäki paikalla. Jasse Ikonen pyrkii taklaukseen. Kristian Kuusela. Viimeinen minuutti on käynnissä. Varsinainen peliaika rullaa kohti loppua. Numerot 1-1. Haapala. Järvinen. Heska katkoon. Sailio. Sailion levitys Ikoselle. Ikonen tulee hyökkäys sinisen yli. Dumppaa päätyyn. Hyvin Karvinen venytti siinä, että paitsio ei tullut. Sitten Vittasmäki. 30 sekuntia. Nähdäänkö tämän finaalikevään ensimmäinen jatkoerä kamppailu? Junttila. Nenonen pysäyttää laidassa. 20 sekuntia. Tuleeko yksi mahdollisuus vielä jollekin? Saumaa sovittaa sankari viittaa. Mäenalainen hyvin lukee tilanteen Niko Mikkola. Nenonen potkii Mikkolalle. Vajaa 10 sekuntia. Kärpät, keskialueen puolustus on kasassa. Mikkola laidasta sisään. Ei taida tulla valmista, eikä tulekaan. 60 minuuttia on takana, numerot 1-1. Ja tämän finaalikevään ensimmäinen kamppailu, jonka ratkaisu haetaan jatkoerien kautta, on tässä. Ajassa 31 tasana Matti Järvinen vei toisessa erässä Tapparan johtoon. Veli-Matti Vittasmäki syöttäjänä. Kolmas erä 46-18. Julius Junttila tasoittaa 1-1. Leskinen, Mäenalainen maalin syöttäjät. Kolmannessa erässä ei rangaistuksia kummallekaan joukkueelle, joten molemmat ovat päässeet pelaamaan kahdesti ylivoimaa tänään. Veini Vehviläisellä 60 minuuttiin 15 torjuntaa. Jomini Rahoviinalla 19 torjuntaa. Ja 1-1 jatkoerät odottavat finaalisarjan kolmannessa kamppailussa. Kärpät on pelannut tänä keväänä 3 kertaa jatkoerissä. 2 voittoa, 1 tappio. Tapparalla puhdas saldo, 3 jatkoerävoittoa. Olli Eronen jatkaa pelaaja käytävältä haastattelua luvassa. IKRP Julius Junttila, jatkoerä odottaa. Kerro vähän tuosta kolmannesta erästä ja siitä maalista, mikä lopulta iskit. No, meitä vähän mitattu tänään tuon kärsivällisyyden suhteen ja mun mielestä kolmanta erästä parannettiin, että ei turhaan niin turhauduttu siellä, että oli tiedossa, että Tappara tulee tosi tarkkaan pelaamaan täällä ja onneksi saatiin nyt tuommoinen ohjurimaali siihen loppuun sitten palkinnoksi. Miten paljon noita tulee harjoituksissa reenattua? Tuleehan niitä pitkän talven aikana niin silloin tällöin, että ei ihan systemaattisesti, mutta aina välillä. Jatkoerä tosiaan edessä, minkälainen kutina siitä, että tuleeko samanlaista peliä kuin tähän saakka? No varmasti tulee, että kumpikaan tietenkään ei halua päästä maaliin, molemmat haluaa tehdä, niin varmaan tarkkaa peliä ja kumpi sitten onnistuu se yhden paikan käyttää paremmin, niin se voittaa. Kiitos. Julius Junttila siis tehoilla 2+2 tässä loppuottelusarjassa ja nosti Kärpät tasoihin ja kokonaisuutena tuo kentällinen Junttila, Mäenalainen, Leskinen
otti kolmannessa erässä todella vahvasti kyllä ohjia käsi, tai viimeistään kolmannessa. No siis kyllä ne nosti tasoa kolmannessa erässä, dominoi vaihdosta toiseen niin kuin ihan mielettömiä vyörytystä, mieletöntä pelaamista. Et silloin kun niin kuin joukkue kaipaa kärkipelaajilta tuollaista esitystä, niin kyllä he tarjosi, että oikeastaan Rahoviina oli se este ja antoi tuossa lopussa niin kuin Tapparalle sen mahdollisuuden taistella voitosta. Arska, valtaisan hieno peli ihan tuohon loppuminuuteille asti. Molempien aktiivisuus, nähtiin paikkoja molemmissa päissä. Ja kuten nyt on tullut jo todettua useampaan kertaan, niin tämä finaalisarjan kyllä intensiivisen tasokkain peli on tänään nähty. On. Ja sitten toi niin kuin taistelu, toi se, että ne pelaajien anturit on päässä koko ajan herellä. Se, että sä teet oikeita ratkaisuja. Hirveän montaa virhettä, niin kuin isoa virhettä ei tänään nähty. Vaan kaikki, kun pääsee haastaan, pääsee tilanteeseen, tekee järjestään oikeita ratkaisuja. Semmoinen, mikä auttaa omaa joukkuetta voittaa peliä. Että ei tee tyhmiä keskellä, menettele kiekkoja mitenkään tyhmästi. Heittele tyhmiä kiekkoja hyökkäyspäässä tuonne maali eteen. Semmoisen, mistä tulisi omaan päähän jotain vastahyökkäyksiä. Vaan kaikki pelaa semmoista. Onko sitä pelisuunnitelmaa, pelisysteemiä, mitä noudattaa ja näitä. No tämmöisiä alueita sinisiä, nämä justiinsa. Niin, miten Timo Jutila sanoi, kaksi sinistä ja yksi punainen. No, joo, peli on aina sama. Niin. Ennen ottelua sitä Tapparan tasonnostoa kaivattiin, niin sehän on kyllä nyt nähty. Mutta edelleen, kun on niin kivikova vastustaja, niin nyt ikään kuin Tapparan päässyt rinnalle ja nyt sitten katsotaan, että. Niin, riittääkö? Niin. Riittääkö tämäkään? Joo, juuri ja niin kuin tuossa edellisellä erätauolla puhuttiin, niin jotenkin niin kuin vähän hämmentää se, että miten Tappara ei saa niin kuin day oneista, ekasta finaalista, niin kuin sitä tunnetasoa tappiin. Ei saanut edes tokassa pelissä, nyt se on tapissa, mutta kun on noin hyvä ja laadukas vastustaja kuin Kärpät, niin voi olla, että se ei riitä. Ja jos sanat kaksi peliä eteen, niin kyllä siitä aika iso vuori tulee lähes Mount Everestin korkunen kiivettäväksi. Kärpät johtaa tätä finaalisarjaa siis voitoin 2-0. Voidaanko nyt käyttää legendaarista ilmaisua, että seuraavan maalin merkitys on aika iso tälle sarjalle? Jokaisen maalin merkitys on iso tälle sarjalle, kun aika vähän tehdään maaleja. Tietenkin, jos miettii 2-0 Kärpät johtaa sarjaa, niin se, että heitä saa viisi peliä niin kuin maksimissaan jäljellä, ja Tapparan pitää voittaa 4-1 tämä viiden pelin sarja, jos ne haluaa mestariksi. Niin jos se tämän nyt tästä häviää, niin. Niin siis jotenkin sillä lailla, että Tapparalle sen merkitys, johon he tekee, on suurempi kuin Kärpille. Vielä toistaiseksi, niin mä sen näen. Että kyllä 3-0 on niin kuin, niin, vaikka Tappara on se toinen joukkue, niin aika lähellä taputeltu. Mutta jännä nähdä, että kun ne tietää sen tilanteen, jokainen pelaa siellä kopissa, miten rohkeasti ja uskallisesti ne uskaltaa lähteä pelaamaan, kun ne tietää sen, että ylirohkea, liian rohkea voi kostautua tuommoista vastaiskujoukkuetta vastaan, niin aika nopsakkaan, niin se on pim-pom, peli on pois. Niin, mut lähtekö ne rohkeasti pelaa vai lähtekö ne kyttään ehkä pikkusta tokarantaa kumminkin lainalla suuret? Jääkö ne. Ei ne pysty niinku tappaa tuota tunnetta enää. Nyt on niinku vaan lyötävä parasta pöytää ja katsotaan, että kumpi sen maalin tekee. Että kyllä niinku Kärpät pelaa niin laadukkaasti, että jos sä rupeat niinku himmailemaan ja odottaa sitä iskunpaikkaa, niin se iskunpaikka tulee, mutta se tulee Kärpille. Niin, ainakin tuo Junttilan maalin jälkeen. Siinä oli Kärpillä hetken pari minuutin paine, mutta sen jälkeen hän Tappara otti taas sen aktiivisuuden. Ja molemmissa päissä oli niitä ratkaisupaikkoja, eli Tappara ei ainakaan tuossa kolmannen erän loppuun missään nimessä muuttanut sitä tämän illan esitystään. Mennään katsomaan tämän illan tapahtumia. Ensin maalit. Tappara meni johtoon toisen erän puolivälissä. Asialla Matti Järvinen aikaan 30.18. Veli Matti Viittasmäen läpi syötöstä Kärppien vaihtovirheen seurauksen. Oikeastaan ihmetyttää, että miten on mahdollista, että Kärpät niin steadyä pelaamista ja sitä toka erän pelaamista, että siellä Hakanpää ja Koivisto ryntää tästä, että Hakanpääkin lähtee yli kentän vaihtoon. Siellä ei katsota yhtään, että jääkö sinne varmistus. Joo, ja kun mä ymmärtäisin, että jos on nyt Kärpillä hallussa, Kärppä hyökkäillä hallussa, sitten tekee nopea liikkeen ja menettää kiekon. Mutta se, jos kiekko on vähän niin kuin tuossa No Man's Landillä, ehkä Tapparan kaveri on ekana menossa kiekkoon, niin silti lähdetään tollain vaihtoon. Että oli niin kuin täydellinen semmoinen. Niin, että kaksi lähtee vaihtoon. Niin, sen ymmärtää, että yksi lähtee ja toinen varmistaa, mutta no. Se maksoi maali.
Hieno viimeistely Matti Järviseltä. Kolmas erä, 46-18, ja tämä Kärppien tehokentällinen iskee. Tässä itse asiassa nähdään pitkää pyöritystä jo ennen maalia ja Mäenalaisen paikka keskellä. Ja toikin, mitä toi on rakennettu, miten justi mitä puhuttiin Heskaa. Koivisto osallistuu hyökkäyspeliin. Tuossa tuommoinen pikku kivän go, sieltä liike ja sitten pyöritettiin niin kauan ja paikat on siellä yhtäkkiä Leskinen viivassa pakkien paikalla. Junttilalla saa justiin sen mailan tuosta irti, pääsee ohjaan se, eikä Domi voi tolle mitään. Aivan upea ottelu Rakoviinalta, mutta tolle ei voinut yhtään mitään. Ei voinut, mutta Kemiläinen olisi sille voinut tehdä jotain, joka niin, on niin oli Junttilassa kiinni. Että joo, mä yrittääkö niin lyödä, se yrittää lyödä tätä Julle mailla, yrittää lyödä vähän niin kuin alaspäin. Ja ehkä vaan tuohon kiekolle, kun se rannekuti, mikä tulee, niin ehkä siihen kiekolle vaan eteen. Kiekolle, niin, kun se tulee aika löpsö tai toinen. Tässä nyt tuomarilinja on aika salliva, mikä on niin kuin ymmärrettävä ja pelikannalta hyvä, niin justiin kun Junttila rupeaa ohjaamaan, niin eikö niin, pieni kyllä napautus tuohon kylkeen, että Junttila menee tasapainoon. Että tai mitä Kallio Jommu mulle aina nuorena poikana opetti sillä tavalla, että meet ihan kaverin kiinni, kun se ohjaamassa, niin potkaset takajalkoon, että se vähän heilahtaa. Otat sen kiinni. No anytime. Niin, joku tällainen. Että se kaadu, niin silloin ei tule jäähyä. Ihan mielenkiintoinen kysymys teille, kun sanoit Kölli, että tuomarilinja on ollut salliva ja että se on hyvä. Niin kuin se yleensä pudotuspelissä tahtoo olla, että enää ei todellakaan vihelletä ihan herkästä niitä rangaistuksia, mutta se toisaalta saattaa lisätä sitten sellaista estämiskoukkupeliä ja niin edelleen. Niin, teidät entiset pelaajat, niin miten te itse koitte, koska pudotuspeleissä ne säännöt on ihan erilaiset kuin runkosarjassa? No ei ne ihan erilaiset ole, mutta siis just toimintoite kiinni, niin toi pitää saada pois, koska silloin joo, se vauhti kuolee. Kyllä. Silloin se kuolee se vauhti, se taito, se tiedät, jos ruvetaan kahvaa, niin se on erittäin niin kuin no-no, että sitä rupeaa tulemaan lisää. Että siinä niin kuin linja on jotenkin sallivampi, ei missään nimessä, mutta se, että kamppailun annetaan pikkusen enemmän. Pystytään pikkusen kovempaa taklaan, ei ketään päähän taklata, mutta pystytään pikkusen kovempaa meneen tilanteisiin. Jos siellä joku kaatuu, niin sitten niissä tilanteista annetaan niin kuin ehkä vähän joo, siimaa. Ja samoin, niin kuin katsotaan tässäkin pelissä, monesti ollut kulmataisteluja. Et kun siellä jätkä on kiekossa, niin kyllä sä saat aika kovaa sitä poikkarilla vetää runkosarja peleissä. Mutta kaikki sen tietää ja justiin se, että se pysyy silloin se tunne siellä tapissa. Antaa jätkien pelata ja taistella. Et kyllähän eihän tätä, niin kuin, tätäkin peliä, niin jumakautta ei hienompaa peliä niin kuin rahalla saa. Joo, ja eikä tuo kellään kukaan ruvennut mussuttaa yhdestäkään tilanteesta oikeastaan. Kaikilla on, niin kuin, huomaisi, että kaikilla on fokus siihen itse pelillä pelaajilla. Kyllä. Kukaan ei keskity tuomaritoimintaan, eikä valmentajakaan keskity oikeastaan yhtään tuon tuomaritoimintaan. Niin, ja nimenomaan pääasiahan on kuitenkin se, että se linja pysyy. On se sitten millainen tahansa, mutta että se pysyy samanlaisena. No se on ja se tärkeä, että pelaat tietää, missä niin, rajat menee. Ja erinomaista tuomarityöskentelyä olemme nähneet. Joo, erittäin buono. Kolmannen erän puolivälissä Kärppien Junttila, Mäenalainen, Leskinen kolmikko on jälleen tekemässä pahojaan Tapparan kannalta, mutta kuten jo todettua, Dominik Rakoviina on kyllä ollut tänään se Hakametsän Hasek tuolla Tapparan maalilla. Tässäkin oli Tapparalla kiekko hallussa ja kovan paineen alla Rantakarilta huono avaus ja jotenkin se Junttila löytää ton. Tää ei ole ihan joka pojat ja jotenkin se Leskinen niin kuin se mailansa pystyy vapaaksi pelaamaan, että kuka oliko siellä Vittasmäki sitten pitämässä tota Leskistä. Joo, mutta nehän on aina pahoja tilanteita puolustuksessa, kun sulla on kiekko hallussa, sä itse omalla jollain töpeksisten kiekko, että se kääntyy, niin silloin sä oot aina niin kuin tarpeeksi hyvällä etäisyydellä sitä, joudut pikkusen valuun ja silloin tuommoinen vauhtihyökkä, kun Leskinen pääsee kovalla vauhdolla paineen sinne lapajää sen takatolpaan, niin se on tosi vaikea pelata pois. Toi mitä niin kuin Junttila, kun laittaa tuolta pienestä kulmasta kiekon, että NHL:ssähän tehdään nykyään hirveästi maaleja. Tahallaan tästä niin kuin pienistä kulmista ammutaan maalille päin. Luistimiin. Silloin kun sinne on kaksi pakkia menossa, tai sentteri ja pakki puolustavat ja kaksi hyökkääjää. Siellä on aika paljon jalkapareja ja sitten nuo pienestä kulmasta tulevat laukaukset, niin ne on helvetin hankalia veskarille. Et se ei niinku tiedä oikein niinku millä se ottaa, varsinkin jos se tulee alas, niin se patjasta pomppaa mihin vaan oma pakin jalkaa ja siitä maaleen. Et kyllä sitä pitäisi käyttää niinku liigassa enemmän. Vaikea pideltävä oli myös Sebastian Repo Kärppien puolustukselle pari minuuttia tuon edellisen kärppäpaikan jälkeen. Otto Rauhala ja Matti Järvinen pääsevät tässä paikkaan, mutta kiinnittäkää Otto Karviseen huomiota. No tässä Repo pelaa erittäin hyvää päätypeliä. Siellä Hakapää pikkusen kaatuu, just se pikku aika sinne jää. Oliko se
Se oli muuten Zaborski. Zaborskille, kelle heitettiin kiekko siitä ja hän jatkoi suoraan takatolppaa kohti. Mutta mikä Karvisen tehtävä laiturina tuossa olisi, joku hukkaa miehen, niin hän on siellä paikkaamassa alaspäin siinä omia auttamassa. Ja oli siellä hyvin ja taas luistimen pikkusen tulee syöttökin siinä. Mutta et Karvin on omalla paikallaan, missä pitää olla auttamassa omia pakkeja sentteriä. Palomies. Palomies. Me ollaan nähty niin kuin Määnalaselta nähtiin, oliko se ekassa finaalipelissä noita palomiehen hommia kanssa. Sitä Kärpät on niin kuin käytiin pregameissäkin sitä oman pää puolustuspelaamista, mitä ne on parantanut hirveästi IFK-sarjasta. Ja tämä oli taas hyvä esimerkki siitä. Kyllä. Ja sitten tuossa loppuminuuteilla vielä nähtiin huimia sydämen tykytyksiä molempien joukkojen kannattajien puolella. Ensin Kärppäpaikka ja saman tien toiseen päähän. No kyllähän tässä niinku puhuttiin myös siitä, että tähän peliin Raho Viina otti taas yhden askeleen eteenpäin, että ollut ihan seinä ja Vehviläinen jatkaa sillä kovalla tasolla, että kyllä me nähdään niin kuin sitä, sellaista maalivahtityöskentelyä, mitä tässä finaalissa pitääkin nähdä. Joo, ja siis ei nämä joukkueet pelkästään sillä omalla peliesityksellä, tai siis pelkästään kenttäpelaajan peliesityksellä, vaan kyllä heillä molemmilla on semmoinen maalivahti, millä pystyy voittamaan mestaruuden, pystyy voittamaan sarjoja. Loistavaa maalivahtityöskentelyä. Yksi, mikä on erikoinen tähän sarjaan, on se, että kun aina puhutaan pudotuspelien lähestyessä ja finaalien lähestyessä, kuinka ratkaisevaan rooliin ne erikoistilanteet nousevat, niin nyt on Kärpillä 0-6 ylivoima ja Tapparalla 0-7. Näimme viime pelissä Tapparalta yhden alivoimamaalin, mutta muutoin tosiaan ei vielä ainuttakaan ylivoimamaalia, vaikka on pelattu nyt 180 minuuttia tehokasta peliaikaa. Joo, se on sinänsä erikoista. On joo. Mikäs tää Detroitin kuuluisa vanha valmentaja, joka Scotty Bowman, niin sanoi justiin se 110 pitää olla YV plus AV. No AVhan molemmilla on kondiksessa, mutta ei nää nyt niinku 110 on vielä kummallakaan. YV on nyt 0+0=0, niin kuin sanoi Hannu Jortikka. Kiikareilla mennään. Mut ei pelkästään se, että YV ei toimi, vaan kyllä molempien alivoiman aivan järkyttävän hyvää. Siis niin hyvin lukee, niin jätkä niitä syöttövälejä ja mailat on koko ajan oikealla puoliin. Ja jos muutaman lätyn on kumminkin Kuusela ja Haapala saanut läpi toisilleen, mutta ne pelataan niin hyvin neljän toimessa, että se joutuu antamaan pikkusen huonon semmoisen, ettei sitä suoraan ampuun, niin ne niinku ei johda mihinkään. Mutta se on enemmän sitä just sitä alivoiman hyvyyttä. Niin, Kärpät on esimerkiksi päästänyt pudotuspeleissä 3 maalia ainoastaan alivoimalla. Itse asiassa tehnyt 2 alivoimamaalia itse, eli on vain 1 ikään kuin miinuksella, mikä on kyllä hurja salto tähän kohtaan pudotuspeli kevättä. Julius Juntila maalilla Kärpät tasoihin. Äsken näimme kuvissa myös pudotuspelien kaikkien aikojen maalikuningas Kristian Kuuselan. Kuka ratkaisee tänään, sitä lähdetään jännäämään. Jantta jatkaa. Dominik Rahoviinalla 19 torjuntaa 60 minuuttiin. Veini Vehviläisellä 15 torjuntaa. Maalivahti pelaaminen sai studiossa jo hehkutukset. Ja se on ollut kaiken sen arvoista. Kärpät tämän kevään aikana 3 kertaa jatkoeristä haettu ratkaisu. 2 voittoa, 1 tappio. IFK-sarjasta Kärppien kaikki jatkoeräkamppailut. Tapparalla puhdas saldo. 3 kertaa jatkoerissä tämän kevään aikana. 3 voittoa. Kalpa puolivälierasarjan 3. ottelu. Siitä voitto. TPS-sarjan 1. ja 4. ottelu ratkesivat Tappara voittoihin. Kumpi vie finaalisarjan 3. ottelun? Sitä lähdetään hakemaan. Ja seuraava maali, 1 maali, ratkaisee ja nostaa jonkun pelaajan todella, todella isoksi sankariksi tänään. Miika Koivisto, Sean Heska. Kiekko päätyy. Dominik Rahoviina pysäyttää. Otso Rantakari hakee. Siitä Rantakarin vauhdit. Lähtee dumppaamaan päätyyn. Tappara hakee samalla pakkiparit vaihtoon. Koiviston levitys Heskalle. Siitä laidasta Beltran jatkaa Ruohomaalle. Ruohomaa hyvin välistä Beltran tilalle. Ja näin lähtee ranskalainen tekemään hyökkäysalueella ensimmäistä peliä jatkoerään. Ronkainen ohittaa Peltolan. Ronkainen vielä. Peltola taistelee loppuun asti. Ja Tappara pistää pitkän kiekon. Tappara on hävinnyt edellisen kerran pudotuspeleissä jatkoeräkamppailun viime kevään puolivälierä sarjassa Ilvestä vastaan. Sarjan 3. ottelu, sen Ilves voitti. Tuossa sarjassa Tappara voitti vielä 1 jatkoerissä. Ja on siis voittanut nyt, kun mennään viime keväälle, 4 viimeisintä kamppailua, jotka ovat menneet jatkoeriin. Siinä vielä Ronkainen, mutta
Kyllä esimerkillisesti Jukka Peltola pelaa tilanteen vielä loppuun asti ja saa mailan väliin. Mäenalanen kamppailee Matti Järvisen kanssa. Järvinen Tappara maalintekijä siis tänään. Sitten Junttila, Kärppien maalintekijä varsinaisella peliajalla. Kukkonen viivasta. Kiekko laidalta Leskinen kamppailee Lehtosen kanssa. Apuja tulee laitaan. Matti Järvinen, Saku Mäenalanen, molemmat raastavat. Ja Mäenalanen viivaa. Hakanpää laukoo ja varma torjunta Domini Rahoviinalta. Ei häiritää, ei maskia. Ne ovat marjoja kakun päälle, toteaa Hakametsän Hase. Jani Hakanpäästä on paljon puhuttu tämän kevään aikana. Hän on tehnyt 7 tehopistettä. Se on hänen paras pistesaldo uralla pudotuspeli keväänä. En tiedä mitkä neuvottelut siinä oli käynnissä, mutta vähän oli nyrpeä ilme. Lasu, hyökkäyspään aloitus, vastassa Jasu. Tästä Kärpille kiekko. Hakanpää lähtee haastamaan laidaltaan ja vie kiekon päätyyn. Edelleen Hakanpää menettää tasapainon. Tappara kääntää vastaan. 4 miehen rintama lähtee. Kemiläinen tuo kiekon. Pistää keskustaan. Siinäkö paikkaa? Ei ole. Jukka Peltola tylysti jäähän. Hakanpää tulee sieltä ja siihen jää Tappara kippari. Vahvaa pelaamista molemmilta joukkueilta. Ja näin tulee Tappara. Kemiläinen. Kuusela. Jatkaa päätyyn. Ei osu kiekkoon, joten se on pitkä. 2 minuuttia kohta ensimmäistä jatkoerää pelattu. Siellä vähän kysellään sitten tuon tärskyn jälkeen Jukka Peltolan vointia tässä kamppailu. Hakanpää kanssa näin. Hakanpää siihen jalkoihin Peltolan jääpintaan. Ja vähän tulee siitä rytäkästä vielä massaa päälle. Ja sitä massaa kyllä löytyy. Nimittäin Hakanpäällä sellainen vajaa 100 kiloa. Raakaa voimaa, kuten Pate Mustajärvi Popedasta asian toteaisi. Miika Koivisto, Sean Heska, pakki syötöt ja tästä liikkeelle. Heska, kiekko suoraan päädystä yli. Ja aloitus keskiympyrään. Sean Heska on urallaan pelannut myöskin KHL:ssä Kazanissa. Erinomainen kausi 2013-2014. Pari kautta meni siis KHL-kiekkoa sen jälkeen Ruotsin pääsarjaan Modo riveihin ja nyt on menossa Kärppäpaidassa toinen kausi. Ja ensi kaudeksihan Heskalla myöskin oululaisten kanssa sopimusta riittää. Karjalainen. Eli päätyy. Sinne lähtee Otto Rauhala kamppailuun Heskan kanssa. Kiekon hakee Miika Koivisto. 3 minuutti ensimmäistä jatkoerää pyörii Oulussa Jari Sailio. Sailio kääntö keskustaan. Jere Karjalainen on ensimmäisenä paikalla. Sailio uudestaan kiekkoon. Rantakari ei tätä pääse pelaamaan omille. Ronkainen pienestä kulmasta ja muuttaa suuntaa. Kukkonen pelaa päätyy Sailiolle. Rantakari tulee taustalta. Edelleen Sailio. Levitys Kukkoselle. Kukkonen pelaa vielä syvään Ronkaiselle. Puolustaja liikkuu sinne pääty kamppailuun. Kiekon ottaa Rauhala. Sitten Vittasmäki. Vittasmäki avaa keskialueelta. Nyt menee Karjalainen keskustaan. Karjalainen ei pääse laukomaan. Ronkainen tulee tilanteeseen. Pistää Karjalaisen kulmaan. Pistää herran nuhteeseen. Ja kamppailu jatkuu. Ruohomaa. Hakanpää. Tämä syöttö ohi sektoriin, mutta Beltranilla on liuku kohdillaan. Domini Rahoviina kiekko haltuun. Ranskan maajoukkueessakin Charles Beltran on esiintynyt 4 MM-kisat. Toistaiseksi viimeisimmät keväältä 2016. Siinä vielä Charles Beltran. Kuvan ulkopuolelta kerrotaan, että Raksilan isolla taululla Kiskämissä esiintyivät Ari Vallin, Sebastian Vahe, herkkä hetki. Ai että, lämmittää sydäntä. Saku Mäenalanen, hyökkäyspään aloitusta. Eli Pohjamäki vastassa, Junttila kautta viivaan, Hakanpää, Junttila, laukaus! Ja siinä syödään kiekkoa, sen syö tällä kertaa Ojamäki. Hakanpää. 4. minuutti jatkoerästä rullaa ja Jani Hakanpää
vetää liinat kiinni, rytmittää hyökkäyksen kohdilleen. Junttila. Kovaa syöttöä laidalle. Mäenalainen päätyy. Mikkola puolustukseen. Ja Mikkola siitä kiekon nappaa. Taistelun jälkeen pelaa eteenpäin. Ojamäki punnertaa keskialueelle. Koivisto tarjoaa Junttilalle. Junttilalla on siis finaalisarjassa jo tehot 2+2. Koivisto, Heska. Mikkola päätyy, ehtii ennen Juha Koivistoa. Tappara avaa. Keskikaistalle vähän vaikea syöttö. Ojamäki lyö päätyy. Tappara hakee vaihdosta ykköskentän jäälle Matti Järvisen johdolla. Miika Koivisto. Kyllä näille avainpelaajille jälleen kun jatkoeriin mennään tämän illan jälkeen on mukava katsoa noita jääaikoja, minkälaisia minuutteja sieltä tulee. Salonen tarjoaa rinnalle. Elorinne. Tappara hyökkäys alueelle, mutta siihen pysähtyy. Koivisto. Heska. Välistä Jasse Ikonen. Sean Heskan jääaika on kärppäpelaajista pudotuspelikeväänä ollut kovinta. Lähes 25 minuuttia ottelua kohden. Zaborski. Levityy sen. Sebastian Repo ei tähän pääse. Ronkainen lukee tilanteen hyvin. Sitten Matti Järvinen kiekko on päädyssä. Nousee mailoista yläilmoihin ja aloitus jää kärppien puolustusalueelle. Matti Järvinen ajassa 31 tasan. Tämän ottelun avaus maali. Se oli Järvisen. Tämä pudotuspelikevään kolmas maali. 7 tehopistettä Matti Järvisellä. Syntynyt Lontoossa. Espoosta kuitenkin kiekko opi. Saipassa Järvinen löi itsensä oikein kunnolla liigakartalle. Uran alku Espoossa Bluesissa. Se ensimmäinen kausi varsinkin. Se oli, ne meni oikeastaan täysin pipariksi loukkaantumisten vuoksi, mutta sieltä Järvinen on sitten noussut liigakansan tietoisuuteen. Sakari Suomisen näkövinkkelistä tarkastellaan tätä tilannetta. Linjatuomari on valmis pudottamaan kiekon jäähän. Lasse Kukkonen. Vittasmäki. Ja päälle on tulossa Vesalainen. Pakki levitys ja Rantakari. Rantakarin syöttö kilpistyy Beltrandiin. Vittasmäki, Vesalainen. Uusi kamppailu käydään. Kärpät lyö painetta. Sitten kääntää Tappara. Vittasmäki nostaa. Kuusela vauhtiin. Kuusela lähtee yllättävän laukauksen. Vehviläinen on hereillä tilanteessa. Kilpikäden torjunta. Miika Koivisto. Junttila. Kiekko maalin eteen. Rahoviina jatkaa laidalle. Ruohoma antaa paineen Peltolaan. Lehtonen. Laidasta tulee Miika Koivisto. Kääntö päätyy. Heska. Pitää painetta hyökkäysalueella syvän kautta. Kärpillä kuitenkin jo miehet menossa vaihtoon. Vittasmäki katsoo. Mäenalainen ilmoittautuu karvaustehtäviin. Peltola. Junttila on jo siinä rinnalla. 6 minuuttia kohta ensimmäistä jatkoerää on pelattu. Ja illan sankaria haetaan. Kuka on jatkoerä sankari? Ja kova on kysymys myös siitä, johtaako Kärpät sarjaa otteluvoittoon 3-0. Vai tuleeko Tappara tähän finaalikevääseen sarjaan mukaan? Mäenalainen. Vauhdissa Leskinen. Leskinen ajautuu laitaan Henrik Haapala päälle. Haapala edelleen käy kamppailun. Kovaa työntämistä Mäenalainen. Leskinen Kärpiltä keskialueelle Tappara. Rauhala lähtee ohittamaan Lasse Kukkosen. Kukkonen seuraa päätyyn. Sitten Ronkainen ja Karjalainen tulee siihen. Mäenalainen vielä tulee taklaus. Kiekko on Haapala. Haapala, jolla tältä kaudelta 5 ottelua myöskin NHL kaukaloista Florida Panthersin paidasta. Junttila vasta iskun paikassa. Junttila, se on sellainen propeli, että näitä napsii Dominik Rahoviina varmasti. Ja vielä Salonen, Junttila vähän tunnetta peliin päätyy. Julius Junttilan uran paras pudotuspelikevät toistaiseksi. Mestaruuskevät 2015, silloin 19 ottelua. Tehoi 6+9, eli 15 pistettä, ja nyt niitä on kevään 15 ottelussa 12 kappaletta, joten kohti erinomaista kevättä menee Junttila, ja nimenomaan tässä finaalisarjassa on toistaiseksi ollut sarjan tehokkain pistemies.
Aloitusvoitto Tapparalle. Kemiläinen, Nenonen. Kiekko pysyy Kärppien kannalta hyökkäysalueella ja peli päätyy. Elorinne saa kimppuun Sami Anttilan. Kiekko laidassa, Elorinne pitää oman miehen ja Kemiläinen lyö rännistä toiselle puolelle. Miika Koivisto viivaa pitkin Heskalle. Heska Koivisto. Koivisto etsii väylää. Uudestaan Heska. Heska katsoo puolestaan Koblicekin. Koblicek ranteella ja nyt ei Rahovina näe mitään, mutta yli menee. Siinä yrittää tsekkimaalivahti tehdä itsestään ison. Laukaus menee yli maalin. Koblicek. Heska. Elorinne katselee peräpeiliin. Heska tulee taustalta. Tappara pystyy syötöllä ja laidasta. Siihen ei enää Nenonen ehdi. Jasu. Karvinen kamppailee Sailion kanssa kärppäpelaajista. Ja ollaan siinä Tapparan vaihtopenkin edessä. Sailio kiekkoon. Syöttö ei osu kohdilleen. Jasse Ikonen. Ojamäki antaa paineen. Kivihalme. Ja 8 minuuttia täyttyy. Ensimmäistä jatkoerää mennään numeroissa 1-1. Nyt ottaa selkeän viivelähdön Kärpät. Heska. Sailio. Ja laidalta vauhtiin. Repo tulee rinnalle. Luovuttaa miehen Rantakarille ja Sailio pitää edelleen pelaa Hakanpäälle. Hakanpää yrittää namutella vielä Ruohomaalle. Sitä on Karvinen maali taustalla. Rantakari puolustaa. Karvinen pyrkii irti. Ruohomaa tulee päätyyn. Ja rangaistus tulee. Se tulee Tapparalle. Veiviläinen pois maaliltaan. Estäminen on jäähyn syynä. Ja nyt aukeaa Kärpille illan kolmas ylivoima, kun 8.23 on pelattu ottelun ensimmäistä jatkoerää. Otso Rantakari illan toinen rangaistus. Joutuu ottamaan siitä melkoisen pohjanmaalaisen painiotteen Otto Karvisesta. Ja siitä istuu Rantakari jäähypenkille. Kärpille illan kolmas ylivoima. Tämän finaalisarjan 7. ylivoima Kärpille. Dominik Rahovina tietää, että kohta saattaa tulla tulitusta. Siihen hän on valmis. Ruohomaa, Jasu. Ruohomaan aloitusvoitto. Leskinen. Leskinen liikkeellä edelleen laidasta. Hyvä levitys Heskalle. Heska leipoo Kivihalmeelle. Kivihalme pyrkii pelaamaan syvään. Nyt lukee Vittasmäki tilanteen. Pääseekö purkamaan? Työntää eteenpäin. Jasu kamppailee laidassa. Siihen tulee myöskin Hakanpää edelleen. Ja Jasu tekee kyllä vahvan työn. Vehviläinen. Heska. 1,5 minuuttia rangaistusta kulunut. Heska Ruohomaa. Ruohomaa kurvailee hyökkäysalueelle. Ohittaa Rauhalaa. Rauhala ei kuitenkaan luovuta. Ja Tappara pääsee kääntämään alivoimalla. Siitä vain kiekko Veiviläisen torjunnasta päätyy. Sen iskee veli-Matti Vittasmäki. Ja näin hakee Ville Leskinen vauhtia. Minuutti. 5 sekuntia. Rantakarin rangaistusta jäljellä. Hieman vaikea syöttö Ruohomaalta. Tappara puskee keskialueelle. Kivihalme taiteilee Rauhalan edessä. Leskinen tulee hyökkäysalueelle jälleen sisään. Saako Kärpät ylivoimaa kasaan? Elorinne liimaa miehen laidalle. Lehtonen, Vesalainen ajaa vähän taklauksen ohi. Ja nyt on purku paikkaa. Se jää Leskiseen. Sitten Lasse Kukkonen. Kukkonen levittää Vesalaiselle. Lehtonen pääsee kerran tökkäämään. Nyt on Junttila maalin edustalla. Kukkonen ei syöttöä saa. Miika Koivisto viivalla. Viivaa! Ja Dominik Rahovina potkaisee vastaan. Ja laukaus osuu sinne jonnekin kupolin tuntumaan. Ja Rahovina jää tilanteen jälkeen vähän vetämään happea. Vahva torjunta Dominik Rahovinalta. Hän potkaisee reilusti vastaan. Peittää, vaikka ei ole isokokoinen maalivahti. Tässä Miika Koiviston hyvä valelaukaus. Sen jälkeen lähtee ranne. Ja Dominik Rahovina selvittää. Siinä käy vielä päätuomari Aleksi Rantala. Keskustelut maalin edustalla Dominik Rahovinan kanssa, että kuuluuko korvissa mambaa vai jotain muuta. Mutta kaikki on kunnossa. Siitä annetaan myöskin isot pisteet
erinomaiselle suomalaiselle maskille, Wallille. 30 sekuntia Rantakarin rangaistusta jäljellä. Hyvä aloitusvoitto Jasulta ja Vittasmäki pistää kiekon päätyyn. Samalla on puolet ensimmäistä jatkoerää pelattu. Eli tämä ottelu on kestänyt nyt 70 minuuttia. 1-1. Miika Koivisto liikkeelle. Kärpillä 10 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Koivisto keskeltä sisään. Junttilan kautta liikkeelle. Vesalainen. Ei ole nähty. Ei ole päässyt Vesalainen viljelemään sitä ruoskaa hänen parasta asettaan. Junttila ja Rantakari on jäällä. Siitä Junttilan levitys. Ja nyt pääsee Rantakari keskialueelta vielä kääntymään. Pääseekö tuoreella jalalla haastamaan? Koivisto ohjaa laitaan. Tappara vaihtaa samalla. Ja näin tasaviisikoin mennään. Jan-Mikael Järvinen. Rantakarin kääntö toiselle puolelle. Siihen ei enää Tappara iske. Miika Koivisto. Eteenpäin Vesalaiselle. Vesalaisen haastot. Ja pääsee kiekkoon ensimmäisenä päädyssä, mutta sitten on Jan-Mikael Järvinen tilanteessa. Ja näin loikkaa vauhtiin puolestaan Henrik Haapala. Haapala Kuuselalle. Ei pääse laukomaan. Kuusela levittää päätyyn. Ja Tappara rynnistää puolestaan hyökkäykseen. Siitä väkisin yrittää Järvinen maalille. Haapala tulee ja ottaa kiekon lasulta. Järvinen, Kuusela. Kuusela pyrkii liikkeeseen. Kääntö päätyy. Henrik Haapala lasu edelleen tiiviisti kimpassa. Vesalainen. Ja nyt välistä sitten lasu. Lasu aika ukarohkeasti. Heska selvittää. Ja nyt Kärpät joutuu turvautumaan purkukiekkoon keskialueelle. Salonen. Repo. Peli päädyn kautta Matti Järvinen paikalle. Hakapää taklaa. Järvinen ottaa hyvin vastaan. Tappara lyö kolme peluria haastamaan kiekkoa. Ja se menee yläilmoihin. Mistä menee? Tappara-pelaajat ovat sitä mieltä, että tulee pelin viivyttämisestä rangaistus. Tuomaristo kokoontuu. Rantala Boomer pitävät palaverin. Kyllä tulee kakkua. Nyt Tappara ylivoima. 11.38 pelattu ensimmäistä jatkoerää. Pelin viivyttämisestä rangaistus. Ja Ruohomaa menee sinne vielä kyselemään, mutta ei auta. Tuomaristo ottaa Pulkkisesta tutun pikapalaverin. Ja Tapparalle avautuu tämän illan kolmas ylivoimamahdollisuus. Se on Tapparalle finaalisarjan kahdeksas ylivoima. Jani Hakanpää jäähypenkille. Hakanpää, joka oli 2 kautta Pohjois-Amerikassa. 2013-2015 oli St. Louis Bluesin sopimuspelaaja. Pelejä tuli kuitenkin AHL:ssä Chicago Bullsin riveissä, mutta tuolla visiitillä paikka ei tarunhohtoiseen auennut. Mutta nyt Tappara ylivoima. Kärpät ei onnistunut hyödyntämään omaa ylivoimaansa tähän ensimmäiseen jatkoerään. Tästä tulee varma purku. Kuusela katsoo Mäenalainen. Hyvässä vauhdissa pääsee taklaamaan. Kiekon ottaa Jasu. Tää taustalle Rantakari. Haapala Kuusela. Kuusela tulee alueelle sisään. Kukkonen on rinnalla. Jasu irtoaa kulmaan. Ja saako Tapparaa rauhoitettua ylivoiman Rantakarin kautta viivaan. Siitä levitys ja lasun kautta keskialueelle. Reilu 30 sekuntia kulunut. Rantakari taiteilee kiekon itselleen. Peltola. Kuusela. 40 sekuntia rangaistusta kulunut, kun Kuusela liikuttaa syvän kautta. Rantakari laukaus lähtee! Ja Jasu pyrkii maskiin maalille, ei tule läpi. Peltola. Peltola vähän arpoo. Kiekko Jasulle, sitten Haapala. Haapala kova syöttö Kuuselalle, Rantakarilla tilaa. Rantakari, Kuusela tiivistää. Pelaa kovalla syötöllä, Haapala. Ja Haapala maalin taustalta. Toimistopoika yrittää lätyttää ja sitten Rantakari tulittaa. Irtokiekko on vielä Jukka Peltola, mutta onhan siellä keisari. Ei ole keisari Aarnio, hän on keisari Vehviläinen. Ja ottaa siitä hyvän torjunnan. Hyvän reaktio tuohon irtokiekkoon vielä. Tapparalta kuitenkin. Mallikasta, maltillista pyöritystä ja pari vetopaikkaa. Siitä pelataan Otso Rantakarille, mutta ei kumise pömpelissä vielä. Rantakarillakin tässä on pieni pätkä mennyt ilman pisteitä. 3 ottelua ilman pisteitä. Edellisen ottelun oli siis sivussa, kun kärsi tuon 1 ottelun pelikiellon. Ensimmäisen finaali on kamppailun seurauksena.
49 sekuntia Tapparalla ylivoimaa. 13 minuuttia kohta ensimmäistä jatkoerää tahkottu ja Kärpät pistää purkukiekon. Lasse Kukkonen asialla. Rahoviina jättää kiekon Lehtoselle. Tappara käynnistää vielä tämän ylivoiman. Lehtonen. Siitä vauhtiin Jan-Mikael Järvinen. Järvinen vetää jarrut kiinni laidassa. Hakee Matti Järvisen. Tupla Järviset tähän ylivoimaan. Nenonen. Nenonen liukuu jäätä pitkin. Vaikeuksia tulee Juha Koivisto. Ei saa purkukiekkoa. Laidassa painitaan. Ja kohta 10 sekuntia rangaistusta jäljellä. Vielä hakee Mikko Lehtonen viivasta levityksellä. Jan-Mikael Järvinen peliä maalille. Miika Koivisto peittää. Blokkaa hyvin. Vielä Nenonen. Viimeiset sekunnit. Nenonen laidassa kiinni. Ja samalla on Hakanpää takaisin laatikossa, joten näin. Molemmat joukkueet ovat kestäneet tähän jatkoerään yhden alivoiman. Edelleen finaalisarja ilman ylivoima-onnistumisia. Jan-Mikael Järvinen yrittää hassuttaa siitä Hakanpään. Saa kiekon uudestaan. Peli keskustaan. Rauhala. Nyt Lehtonen aivan vapaata väylää, mutta loistava Lasse Kukkonen tulee ja peittää laukauksen. Tappara rummuttaa edelleen. Tämä laukaus nousee mailoista yläilmoihin. Elorinne. Ja Elorinne nousee nyt päätyyn. Siitä laitaa pitkin. Hakanpää vaihteeksi, mutta Zaborski riistää. Nyt on Tapparalla ylivoiman jälkeen henki päällä. Kukkonen. Puolittain kiekkoon. Elorinne rynnistää ja edelleen Tappara pitää hyökkäysalueella. Karjalaisen laukaus tulee siinä maskin takaa läpi, mutta edelleen Vehviläinen ottaa tämän etukulmasta kiinni. Seuraavaksi näemme pätkän uhrautuvaa pudotuspeli pelaamista. 5,5 minuuttia ensimmäistä jatkoerää jäljellä, kun Hakanpää poistuu vaihtopenkin päähän. Tässä vielä tilanne. Kyllä se on Jani Hakanpää, joka tuo laukauksen blokkaa. Otetaan nyt vähän Kukkoselta kunnia pois. Hän siihen heittäytyy jäätä pitkin, mutta Hakanpään vartaloon se osuu. Veini Vehviläinen. Yli 20 torjuntaa tänään tulee tilille. Ja erinomainen kevät jatkuu. Kuusela kamppailee laidassa. Sitten lähtee Junttila. Mäenalainen vaikea asento. Peltola tulee taustalta. Kiekko Tapparalle. Rantakari. 5 minuuttia ensimmäistä jatkoerää pelaamatta. Kuusela. Kuusela kamppailee Kivihalmeen kanssa. Mäenalainen. Laidassa Junttila. Levitys Heskalle. Heska pystyyn. Mäenalainen ottaa haltuun. Levitys Junttilalle. Kiekko lipsuu lavasta. Junttila päätyyn. Pittasmäki. Pittasmäki eteenpäin. Karjalainen. Peltola. Peltola tulee keskeltä. Karjalainen! Ja Vehviläinen jälleen koppaa yhden kiekon lisää. Jere Karjalaisen paikka on siinä. Karjalainen, joka päätti runkosarjan kahteen perättäiseen maali-iltaan. Pudotuspeleissä ei ole vielä napsu osunut kohdilleen. Ja siinä on se paikka nousta sankariksi ja sen kyllä Karjalainen tietää itsekin. Vehviläinen vain on vaikea ohitettava. Vehviläinen on päästänyt siis finaalisarjassa toistaiseksi 3 kiekkoa selkänsä taakse. Jasse Ikonen, puolustuspään aloitus. Otto Rauhala ottaa aloitusvoiton. Lehtonen kumauttaa, mutta Sailio ehtii siihen ja blokkaa tämän laukauksen. Mikkola, Lehtonen. Kiekon hallinta on ollut viime hetken Tapparalla. Lehtonen. Hyvin väliin Mikkolalle. Mikkola keskeltä laukaus ja matalana tulee, mutta hanska heilahtaa. Käsihommat. Vehviläinen on kyllä tällä hetkellä löytänyt sellaisen itseluottamuksen, että se torjuntatyöskentely on silloin vain niin helppoa. Kärpät aloitti tämän pudotuspeli kevään niin, että Jussi Rynnäs puolivälierän sarjassa Ässiä vastaan torjuu ensimmäisen ottelun voittoon. Toisessa ottelussa sitten 16 minuuttia ja 3 kiekkoa Rynnäksen selän taakse. Siinä vaiheessa Vehviläinen tuli maalille ja ei tuota paikkaa ole luovuttanut. Tämä on Vehviläisen uran 17 pudotuspeli, 9 voittoa. Ja sitten Repon laukaus, se epäonnistuu tällä kertaa. Olisi ollut hyvä paikka suoraan aloitusvoitosta.
Vesalainen. Anttila. Anttila peli päätyy. Lasu ei ehdi. Elorinen nostaa. Lasu on vielä siinä esteenä. Matti Järvinen. Salonen. Salonen rauhoittaa. Tappara viiveellä liikkeelle. Kärpät ryhmittäytyy keskialueen puolustukseensa. Salonen nostaa päätyyn. Heska ajetaan kiinni. Matti Järvisen taklaus. Repo ei kiekkoon pääse. Vesalainen välistä ja siitä Ruohomaa. Anttila on mukana. Ronkainen nousee pakin tontilta. Ronkainen kääntö taustalle. Ruohomaa. Jälleen Ronkainen. Päädystä Otto Karvinen. Mittasmäki ei pääse riistämään. Pelaa kuitenkin eteenpäin. Ja Miika Koivisto ei pysty enää kiekkoa hyökkäysalueella pitämään. Ruohomaa. Kiekko on Lehtonen, se on pitkä. Ja aloitus tuodaan Kärppien puolustusalueelle. Mikael Ruohomaa, tämän kauden runkosarja oli uran tehokkain. Viime kausin loukkaantumiset pilasivat. Tällä kaudella 56 ottelua, 49 pistettä. Siinä Mikko Manner ja sivussa tuhessa parassaan Toni Soossi-Sihvonen. Tämä kaksikko Manner-Sihvonen on tehnyt pitkän työn jo Kärppien valmennuksessa sieltä Lauri Marjamäen ajoista lähtien. Aloitus uusitaan Kärppien puolustusalueelta. 3 minuuttia ensimmäistä jatkoerää pelaamatta. Tämän kevään aikana ei muuten yhtään ottelua ei ole mennyt vielä toisiin jatkoeriin. Kuten näette, Jani Hakanpää on edelleen siellä Jussi Rynnäksen selän takana. Meni tuon blokatun laukauksen jälkeen penkin päähän. Siellä on myöskin lääkäri paikalla ja Hakanpää ei ole tullut nyt jäälle. Edelleen siis penkin päässä, mutta koko ajan hommaa vähän kysellään. Ja se oli nimenomaan se raju blokki, jonka Hakanpää otti itseensä. Lehtonen. Välistä vauhtiin Jan-Mikael Järvinen. Tila loppuu. Junttila on menossa pystyyn. Kiekko Dominik Rahoviinalle. Tästä pelikatko ja aloitus Tapparan puolustusalueelle. Saku Mäenalainen jaksaa hämmentää edelleen. 2:40. Ensimmäistä jatkoerää jäljellä. Avauserässähän nähtiin jo Mäenalaisen pikku tiputanssi tuolla toisessa päässä. Siinä kävi keskustelut nimenomaan, taisi olla vielä Niko Mikkolan kanssa silloinkin. Kenties sitä tiputanssia sitten vielä jossain vaiheessa nähdään. Mäenalainen hyökkäyspään aloitus vastassa Juhani Jasu. Jasu voittaa ja Vittasmäeltä kiekko liikkeelle. Salonen, Ojamäki. Jasu punnertaa kiekon päätyyn. Lasse Kukkonen. Kukkonen saa kimppuunsa Ojamäen. Keskialueen puolelle tullaan ja siitä vielä Leskinen vauhtiin. Jasu ajaa kuitenkin sentterin tontilta mallikkaasti mieheen kiinni. Uudestaan Leskinen kahden pelaajan välistä. Kiekossa Vittasmäki. Ja Vittasmäki pystyy tilanteen rauhoittamaan. Salonen. Vittasmäki. Nostaa rystyä päätyyn. Miika Koivisto hakee. Ja Koivisto liikkeelle. Junttila. Junttilan kaarrokset. Nyt ottaa Tappara 3 vastaan ja siitä pakin jaloista. Pomppu ohi, Melorinen peittää sen. Jasu. Vielä tulee Anttila ja Anttila kääntää pelipaikkaa. Heskan laukaus ja Dominik Rahoviinan loistava torjunta. Edelleen Heska. Koivisto pääsee Ojamäen ohi. Ojamäki uudestaan kamppailuun, kun Koivistolta hieman karkaa. Ja keskialueen puolella Lasu. Lasu keskeltä sisään, rysty puolelta vielä jäätä! Ja siinä on ratkaisu! 3. finaali ratkeaa tähän! Onko Juha Koivisto, joka naulaa tämän kamppailun? 2-1 Kärpille! 1:26 jää ensimmäistä jatkoerää pelaamatta. Lasu tekee paikan ja Kärpät johtaa finaalisarjaa otteluvoitoin 3-0. Ja se on sellainen homma, että maanantaina Tampereen Hakametsässä on mestaruus ensimmäistä kertaa katkolla Kärpille. Ratkaisu nähdään siinä. 1:26 jää pelaamatta. Tappara poistuu nopeasti.
Ja nyt on kyllä todella, todella kova paikka, missä Tappara on. Juha Koivisto ratkaisee tämän kamppailun ensimmäisessä jatkoerässä. Koivisto, jonka kauden ainoa maali haetaan 13. päivä tammikuuta runkosarjasta HPK:ta vastaan. Ja pienenä etukulmassa on tällä kertaa Domini Rahoviina. Tämä homma on paketissa. Ja Kärpillä on siis ensimmäinen katkon paikka maanantaina. Lasu rakentaa ja takanurkassa on roimasti tilaa. Juha Koiviston uran neljäs pudotuspeliosuma on varmasti tämän hyökkääjän, 33-vuotiaan hyökkääjän uran isoin pudotuspelimaali. Niklas Lasulle syöttöpiste ja digitaalit pysähtyvät Oulussa aikaan 78-34 ja Tappara on selkäseinää vasten. Tämä oli melkoinen näytelmä. Molemmilla oli paikkansa, mutta Kärpät pystyy tämänkin kamppailun ratkaisemaan. Ja muistutetaan, että liigahistoriassa on kerran paras seitsemästä sarja kääntynyt 3-0 tilanteesta tappiolla olleen voitoksi. Selostamon puolesta kiitoksia. Ja Jimin katsojille toivotetaan oikein hyvää illan jatkoa. Ruutu-urheilupuolella homma jatkuu. Selostamo kuittaa tämän illan päätteeksi tässä. Kärpät voittaa kolmannen kerran Tapparan ja johtaa 3-0 voitoin. Suomen mestaruus, se on ensimmäisen kerran katkolla maanantaina Tampereen Hakametsässä. Ja onhan tämän ratkaisijan nimi Juha Koivisto. Juuri niin jatkoaikatarina, pudotuspelitarina kuin voi olla. Mies, jolta ehkä viimeisimpänä sitä ratkaisumaalia melkeinpä odotetaan, tulee ja tekee sen. Niin, no näinhän se menee. Että kyllähän täällä... Tällaisella tarinalla pitää olla aina joku yllättävä sankari, että se, en mä tiedä, mä oon niin häkeltynyt, tää kiekkoilta oli kaiken kaikkiaan niin upeeta, että niin hienoja pelaajia, hyviä suorituksia paljon, ei tässä jäänyt varmaan niinku kenellekään mitään pahaa mieltä, paitsi no, Tapparalle ja Tappara. Toisen ilo on niin, toisen kyllä. Suru, se on se urheilun. Vaikka Tappara pääsi hieno peli. Se on se urheilun lain alaisuus. Upean ottelun tarjosivat Kärpät ja Tappara niin meille kuin teille ja kaikille täällä hallissa olleille. Mutta Ari Wallin, on pakko tarttua heti tuohon. Kärpät johtaa voitoin 3-0 ja SM-liigan historiassa yhden kerran pudotuspeleissä 0-3 on noustu voittoon. Ei finaaleissa toki, mutta ottelusarjan voittoon ja totta kai Ari Wallin. Ei ole paikkaa, missä Arska ei olisi ollut mukana. Olit silloin Bluesin joukkueessa, kun Kalpaa, runkosarja voittaja Kalpaa vastaan sen tempun teitte. Niin miten se oikein tapahtui? Mahdottomasta tuli mahdollinen. Kyllä, ja Kristian Kuusela oli myös siinä joukkueessa. Samoja kavereita haetaan. Se tehtiin, sillä uskottiin vaan ja saatiin pikkusen horjutettua Kalpaa kovuudella ja semmoisella pikkusen siellä harmaalla rajalla menemisellä. Ja taisteltiin vaan loppuun asti. Ei, siis sehän on, Kärppien pitää kummin kerran vielä voittaa. Ei tää niinku perit ole tässä näin. Erittäin vaikea on tulla, todella haastavaa. Mutta että sun pitää vaan katsoa seuraavaa vaihtoa, seuraavaa tilannetta kerrallaan ja voittaa se ja voittaa oma kaksinkamppailu ja katsoa taas seuraavan pelin jälkeen mitä on taululla. Jos siellä voitto, niin okei, taas lähdettiin matkustamaan Ouluun ja käydään siellä tekemään se uudestaan samalla lailla. Mutta se on se hirvittävän iso se vuori, kun ajattelee, millä tasolla Kärpät tällä hetkellä on. Ja on ollut koko kauden, sitä ei voi unohtaa, selkeä runkosarjan voittaja. Ja tänään esimerkiksi Tappara pisti ylivoimaisesti tämän sarjan parhaan esityksensä, siis mitä Tappara on lyönyt pöytään tässä sarjassa. Mutta sekään ei horjuttanut Kärppiä, tulivat takaa rinnalle ja voittoon. Osoitus hirvittävästä sitkeydestä Kärppien kohdalla. Joo, ja sillä se... Kuitenkin varmaan niin kuin
tällaisiin peleihin se näkyy se koko kauden hyvä kuva. Eikö vaan semmoinen runkosarja, positiivinen tekeminen, ylivoimainen runkosarjan voitto, niin sieltä ammentaa niin paljon onnistumisia siellä pohjalla, ettei kärppiikään niin kuin mikään horjuta. En mä tiedä, kyllä mä, siis kun kärppien peli tällä hetkellä ei heilahtele. Siellä ei tule niin kuin sellaisia, ei tässä vaiheessa mitään, no Tapparalle tuli 2 ohipeliä tietyllä lailla. Mutta kärpät menee niin kuin joka ilta. Sun pitää löytää ihan parasta pöytää. Ja riittääkö sekään? Tänään ei riittänyt. Kärpät on pudotuspeleissä parantanut koko ajan. S-sarja lähti vielä vähän hiihdelle liikkeelle. IFK-sarja. IFK antoi todella kovan mittarin Kärpille. Ja se oli varmaan Kärpille tätä finaalisarjaa ajatellen paras mahdollinen se IFK-sarja, kun vertaa sitten, miten Tappara pääsi aika repaleista TPS:ää vastaan tähän finaaliin. Oli. Erittäin hyvä mittari. Ja kumminkin huomasi siinä, että se pelihän kanto, että tuli niitä oman pään hölmölöjä vaan sen sarjan läpittämistä sitten IFK rankaisi ja pysyi niin kuin koko ajan sarjassa mukana. Kyllähän pelisesti Kärpät oli koko ajan niin kuin vauhdikkaampi, sai enemmän tilanteita, ei saanut maaleja vaan jossain peleissä, se IFK kävi tekemään maalit. Kyllähän se peli niin kuin rupesi siellä kantaa ja oli erittäin hyvä. Just se taistelu ja sitten vielä viimeinen se eskapeli täällä Raksilassa ja tiukin mahdollinen voitto siitä vielä, niin kyllähän se henki, mikä tuo joukkueessa, että me voidaan sen jälkeen tehdä mitä vaan. Kumminkin IFK oli tiputtanut yhden mestaruuskin JYPin ja erittäin hyvällä pelillä. Niin kyllähän se siihen aika 50-50 siihen sarjan lähettäessä oli se, että kumpista menee ja mikä ennen kaikkea oli siinä vaiheessa vielä, niin Kevin Lankinen aivan ylivoimaisesti kuumin kassari koko liigan playoffeissa. Niin se vie siihen päälle, niin kova haasteen heitti IFK, mutta Kärpät selvitti sen ja nyt on saanut siitä voimaa. Joo, ja edelleen täytyy, niin kuin tälläkin iltana nähtiin taas aivan kaksi supermaalivahtia, eikö vaan, niin toi Vehviläisen tarina vaan kantaa ja kantaa. Kyllähän hän oli kans, antoi taas, teki lukuisia varmoja hyviä torjuntoja. Se niin kuin itseluottamus hänellä tuntuu, että kasvaa peliltä. Ei pompi yksikään kiekko. Ei yksikään kiekko pompi. Rako Viina pelasi ilman muuta myös tämän finaalisarjan parhaan pelinsä todella Tapparamaalilla. Tappara-pelaajilta nähtiin tänään sitä tasonnostoa. Ennen ottelua nostimme esille Tappara-pelaaja, kärkipelaajat ennen kaikkea. Hyvää huomenta. Sitä nähtiin, sitä heräämistä, mutta okei, lopputulos on mikä on, mutta pelillisesti ja jatkumona maanantaita ajatellen, nähtiinkö tarpeeksi sitä kärkipelaajien nousua ajatellen sitä, että sarjaa lähtisi kääntämään? No ei, kun hävistään. Niin, tarkoitin juuri, tulos on taululla, mutta... Tuohon mä otan, joo, siis näky. Siis mun mielestä niin kuin koko joukkueesta näki sen, että se oli niin kuin kollektiivinen se tasonnosto tuossa hommassa, mutta justiin mitä sä sanoit ennen peliä, se oli hyvä pointti sillä lailla, että viime vuonna, kun Tappara oli 0-2 tappiolla Kalpaa vastaan. Yeah. Vaikka kaikki kunnia Kalpalle, niillä resursseja veti varmaan niin kuin ihan maksimin, mitä pystyi. Niin nyt on eri luokan joukkue, eri luokan yksilöitä vastassa. Mm. Niin se niin kuin vuoden kiipeäminen jo ennen tätä iltaa oli aika suuri. Ja nyt se on kyllä ihan helvetin suuri. Onko vielä Tappara ennakkosuosikki? Heitit tämmösen kortin ihasta. Niin, tää on sitä on tasottunut. Joo, tämä on sitä jälkiviisastelua ja nyt on tietenkin helppo itse kenenkin sanoa, että miten Tappara oli ennakkosuosikki, kun Kärpät oli kuitenkin runkosarja voittaja ja niin edelleen. Tämä on urheilua. Niin, sen ja voimasuhteet vaihtuvat kyllä. Ja se piste, mihin tiistaina täällä Oulussa lähdettiin, niin tietyllä tapaa merkkejä oli siihen, että hyvin tasaisista lähdettiin ja Tappara tuntui vahvalta sen TPS-sarjan jälkeen. No, ei mennä siihen. Tämäkin sarja on vielä niin pahasti kesken. Nyt tilanne on se, että Kärpät johtaa voitoin 3-0 ja on yhden askeleen päässä Kanadan maljasta. Seuraava ottelu se pelataan maanantaina Tampereella ja sinne myös Kanadan malja siis matkaa. Jos Tappara pystyy voittamaan heti tiistaina, pelataan jälleen täällä Oulussa. Pelaaja- ja valmentaja haastatteluja on tulossa tuttuun tapaan vielä tähän jälkilöylyihin, mutta katsotaan illan maalit. Kolmehan niitä nähtiin ennen kuin pelaaja- ja valmentaja haastatteluja kuulemme. Tappara toisessa erässä aika lailla ottelun puolivälissä menee 1-0 vieras johtoon. Veli Matti Viittasmäki syöttää Matti Järvinen viimeistelee. Tässä vaiheessa näytti siltä, että Tapparan pelaaminen ja tekeminen oli steadyä ja kun ne sai tämän johtomaalin, niin
siinä oli pitkä tovi, että heillä ei ollut mitään hätää, että tuntui, että okei, maalin peli, mutta joka tapauksessa se oli semmoista tuttua, näytti, että Tappara sen perusmaalin voiton ottaa täällä, mutta tämä Leskinen, Mäenalainen, Junttila kolmikko oli sitten miltei pitelemätön, kun peli eteni. Oli kyllä. Aivan mielettömästi niin pelasi yhteen. Varsinkin silloin vielä, kun Heska ja Koiviston pakkipari oli tuo takana, niin se liike ja tuossakin tuo Kivänkou-peli ja sitten tämä tuolla 1-1 voittaminen vielä maali edessä Junttilalta, niin tai kenttä oli tänään taas niin kentän kingejä. Että tuo liikkuminen ja tuo yhteen pelaaminen ja saman tien se reagointi joka juttuun, niin se on tänään oli, ja koko sarja oli aivan loistavalla tasolla. Ja vaikka sinne heitettiin kumminkin Leskinen pois ja Anttila viimeksi, niin, sehän oli samannäköistä. Korostaa entisestään sitä, millä tasolla Mäenalainen ja Junttila ovat tällä hetkellä. Ja jatkoerä ratkaisija, hän on Juha Koivisto. Veikkaan, ettei monen papereista löytynyt, mutta katsokaa Niklas Lasun esityötä. Tämä näyttää sen, miten erinomainen pelaaja Niklas Lasu on. Ja miten vahva luistelu tuohon keskelle ja tekee tilan tuonne Koivistolle. Ja valitettavasti sitten, jos niin kuin vähän antisankareita Tapparan puolelta hakee, niin siinä taitaa olla Kemiläinen justiin heittäytymässä vähän myöhässä, niin kuin oli myös Junttilan maalissa. Mm. Niinhän se menee. Toinen on sankari ja toinen on antisankari. Niin. Sitä Tapparan puolustajien sitäkin on vähän ihmetelty, että Aleksi Salonen aina seiskapakiksi putoaa, pelaa sitten miten hyvin tahansa siinä välissä. Silloin diilissä lukee, että seitsemäs pakki. Mutta kumminkin nehän pelaa katasesti muutamat, mitkä pelaa isoja minuutteja ja sitten muut siellä pyörittää rotaatio aika tasaisesti kumminkin. Mut pakko sanoa, vaikka Dominikki pelasi tänään Rakovinan hyvän pelin. Toi viimeinen oli niin? Vähän. Se meni vähän pieneksi. Tosi pieneksi. Joo. Ei yhtään tullut vastaan. Mä en huomannut katsoa, oliko siellä taustalla jotain, että piti kumminkin lukea sitä, ollut varmaan pomppaan sinne, mutta vähän pieneksi meni tuossa viimeisessä. Joo. Mennään kuuntelemaan päävalmentajia. Ensin annetaan jälleen vuoro voittajajoukkueen päävalmentaja Mikko Manner jo kolmatta kertaa tässä finaalisarjassa. Kärppien päävalmentaja Mikko Manner. Se oli sitten loppujen lopuksi melkoinen jännitysnäytelmä ja yllättävä ratkaisija sieltä teidän rivestä lopulta löytyi. No kyllä, että kyllä oli meillä taas kerran niin sanotusti onni matkassa, että siinä oli Tappara oli kyllä ihan huikea tänään, että paransi ja kyllähän me se tiedettiin, että ne parantaa, mutta kun ei se ole niin yksinkertaista. Ei riitä pelkkä tietäminen, vaan peli ratkaisee. Mutta sitten tietysti Veini Vehviläinen ja joukkueen sitkeys ja sitten tosiaan, että Juha Koivisto ratkaisee, niin Juha on semmoinen aika tämän joukkueen ilmeen ruumiillistuma tietyllä tavalla, että tärkeä palanen joukkue, että haastavassa roolissa ollut koko kauden, mutta on tehnyt hyvällä ilmeellä paljon töitä ja nyt sitten pudotuspeleissä hänen tommoinen niin kuin kokemus ja rauhallisuus näkyy ja hän on ollut meille tärkeä palanen. Kaikesta paistoi, että tässä kolmannessa finaaliottelussa tuo pelin vaatimustaso, se oli todella kovalla tasolla. Näetkö itse asian samoin? No kyllä, että Tappara on niin sillä lailla DNAssa on toi tiivis viisikko pelaaminen ja tommonen niinku, että vähän kun et pysty heitä vastaan kiekkoja sijoittamaan oikeisiin paikkoihin tai puolustamaan sillä tavalla kuin haluisit, niin sit oot omissa ja sit oot niin sanotusti pulassa, mutta sitkeyttä löytyi tänään meillä ja tuuriakin. 3-0 sarja tässä vaiheessa tennistermeen. Tässä on aika paljon ottelupalloja Kärpillä. Miten tästä Kärpät menee eteenpäin? No me ennen peliä fakta oli se, että me tiedettiin, että maanantaina pelataan. Että tästä tulee jompikumpi voitto tai tappio. Ja totta kai mä onnellinen ja kiitollinen, että tuli voitto. Mutta ei tämä muuta tilannetta miksikään. Tämä toi meille yhden niin sanotun elämän lisää. Me halutaan nauttia. Varmasti Tapparakin nauttii kaudesta. Ja me tiedetään, että me ollaan vähintään Game 7issä ja vähintään kotiyleisö edessä se. Ja nyt vaan nautitaan tästä illasta ja sitten huomenna kerätään energiaa ja maanantaina taistelu jatkuu. Kiitos ja onnenvoitosta. Kiitos. On kulkenut Mikko Mannerkin melkoisen tien tähän pisteeseen, että on voiton päässä päävalmentajana Suomen mestaruudesta, kun vuosia sitten vielä täällä samaisessa hallissa oli Kiekkolaaser-niminen seura, joka meni sitten silloin konkurssiin ja Manner jäi silloin päävalmentajana ilman työpaikkaa. Joutui pitkäveto voitoilla itsensä elättämään jonkun aikaa. Sama niin kuin sä oot yrittänyt. No niin, mutta mä en ole yhtä hyvin menestynyt onni, siinä. Niin kuin se sanoi, no että joo, kävi totta, ei ihmekään, tänään, että se onni on tuolla puheessa aika paljon. Hauska lähestymiskulma, että
tuohon loppuun sanoin, että olemme ainakin Game 7. Se on fakta. Se on fakta. Mutta pessimisti ei pety ikinä, onko se tämä? Tappara ei ole todellakaan tällä hetkellä varmuudella siellä Game 7issä. Mennään kuuntelemaan Jukka Rautakorpea kolmannen finaalin jälkeen. Jukka Rautakorpi, jännitysnäytelmä päättyy siihen, että Kärpät voittaa, mutta varmaan voitaneen todeta se, että Tapparalta nähtiin tämän finaalisarjan parasta jääkiekkoa. No kyllä me jo edellispelissä pelattiin tiettyä jaksoa erittäin hyvin ja mietin siinä pelissä. Paikoista vaan pitää lyödä kiekkoja verkkoon ja tänään tietysti vieraskentällä pystytään aika vahvastikin viemään kaveria jossain kohtaa pelissä. Mutta tänään oli tietysti oli just tämmöinen yhden maalin peli, hyvin, hyvin taktista ja pienet asiat niin kuin ratkaisi. Totta kai tämä pomppumaali, mikä tuli siinä kolmas eräs heille. Heillä oli muutama paikka sinne ja pomppu oli se, mistä maali syntyi. Että muuten ollaan pelin päällä ja ehdottomasti vaan seuraavaa askelta vaan ja parantaa peliä. Niin sarja tässä vaiheessa 3-0. Miten vaikea osaatko arvioida henkisesti tavallaan nollata pelaajat siihen tilanteeseen, että voitto kerrallaan pitää tästä vain eteenpäin mennä? No uusi peli ja uudet kujet, ei tässä niinku tämmöiseen, eihän nämä ole aina menneisyyttä nämä asiat. Pitää vaan uuteen peliin ja löytää tuohon vielä taas lisää, että meidän pitää koko ajan vaan parantaa. Jos. Niin, Junttila hienolla ohjauksella pelin tasoitti ja Juha Koiviston voittomaali, se oli myöskin hieno maali. Ei sinänsä pompuista voi puhua. Ei voi ja tietenkään tuossakaan ei ollut mitään yllätystä, että Rautakorpi sanoi, että seuraava peli pitää parantaa. Että se on kyllä aika tuttua tapparalaista. Joo ja tosiaan korjataan sen verran, että jos Game 7 mennään tässä finaalisarjassa, niin tokihan Tappara on silloin se toinen joukkue. Ei tule keupa niin kuin ehkä muutaman vuoden päästä, mikäli niin, ja uutisointi ja uskominen. Tappara menee sinne asti ja parantaa joka peli, niin sitten se on Game 7 kyllä vahvoilla. Joo, mutta Juha Koivisto ratkaisee tämän ottelun ja on siinäkin kyllä melkoinen tarina, kun miettii, aloitti kauden, muistaakseni Iso-Britanniassa, eikö vaan? Joo, kyllä. Joo. Iso-Britanniassa aloitti kauden. Ei varmaan saanut miettinyt silloin, että tekee täällä Raksilas finaalissa ratkaisumaan. Lauantai-iltana loppuun myydyssä kolmannen finaalin ratkaisumaali. Niin. Tällaista kyllä on. Mä tiedän, mitä urheilun romantikkona, niin eikö me sytytä näihin? Kyllä. Kaikkiin tarinoihin pitää syttyä aina. Juha Koivisto. Oliko Koivisto jo siellä haastatteluvalmiudessa? Kyllä, mennään kuuntelemaan illan ratkaisijaa. Täältä löytyy tyytyväinen mies Juha Koivisto, tämän ottelun ratkaisumaalin iskenyt. Kysytään nyt, että oliko tähän mennessä se uran makein maali? No oli se kyllä, ihan mahtavaa vielä räjäyttää tuo kotiyleisöstä. Tämä kausi se alkoi sulla Sheffieldissä ja sieltä tie vei nyt tähän pisteeseen. Ei varmaan kun sieltä Ouluun lähdit, niin ensimmäisenä tullut mieleen, että tähän tilanteeseen päädyt. No ei tietenkään, että se oli semmoinen unelma kuitenkin, että iso mahdollisuus päästä pitkälle tällä joukkueella ja hyvin ollaan taisteltu. 3-0 sarja tässä vaiheessa. Minkälaiset ajatukset tästä sitten eteenpäin? Vielä ei ole tietysti mitään ratkennut. No ei missään nimessä. Että kaikki kolme on ollut tosi tiukkoja tasaisia matseja, että nyt tästä ladataan energiat maanantaille. Pakko kysyä, tulit kesken kauden Kärppiin mukaan ja joka paikasta huokuu sitä, että Kärpissä on jopa poikkeuksellisen hyvä tuo joukkuehenki. Niin kerro nyt vähän omiin sanoen, että minkälainen se tosiasiassa on. No kyllä se ihan paikkansa pitää, että ei ole ihan tuulestemmattu juttu, että meillä on hyvä kemia siellä ja hyvä porukka ja varmaan se näkyy semmoisen iloisuuden tuo kentälläkin. Kiitti. Ja tässä vielä kertaalleen Juha Koiviston ratkaisumaali. Jatkoerän ensimmäisen jatkoerän loppuhetki. Oli kyllä tuossa toi Koiviston taas toi taistelu tuo kahta Tapparan jätkää vastaan, että jotenkin toi Koivisto vaan on niin dominoiva puolustaja tässä liigassa, että ei voi kuin ihan lähinnä joka vaihtoon. Siinä piteli, ei saanut ihan viivaa pidettyä, mutta siitä kumminkin sai törkättyä, oliko hän kun törkäsi Lasulle vai kuka sen Lasulle sitä antoi ja vei sisään. Ja hieno laukaus tonne, miten tuota rajata pitää vetääkin tonne. Oliko sinulla joku story tuosta Koivistosta IFK-sarjassa? Sillä oli aika paljon paikkoja. Sillä oli paikkoja siinä, oliko täällä Raksilassa, olisiko tuolla viides peli ja annettiin vähän niin sanottua kakkaa jantankaa sille, että säästelitkö vähän tärkein pelejä ja sanoit, että säästelit, että ei vielä tarvitse tehdä. Ja ilmeisesti nyt piti sitten tehdä jo, kun löi sen kiekon nyt tuonne verkkoon. Joo, aivan mahtava ratkaisija näitä tarinoita. Pudotuspelit ovat täynnä. Yksi
kuvanäyte. Katsotaan vielä tuosta jatkoerästä, kun Jani Hakanpää ja Jukka Peltola käyvät kovan kamppailun laidalla. Siinä Peltola hieman loukkaakin itseään, toki palasi nopeasti takaisin, mutta Arska tässä bongasi. Hienoa urheiluhenkeä näinkin kovassa kamppailussa. Joo, siinä molemmat kaverit kaatuu ja menee tuonne laittaa päin. Tuossa pahasti jää Peltolan jalka tuonne vääntyyn tuonne Hakanpään alle. Ja tässä kun pojat nousee, niin Hakki selkeästi kysyy, että olisi kaikki ok. Ja sitten lähdettiin liikkeelle taas, että kovaa pelataan loppuun asti jokainen tilanne, mutta sitten ei toivota kellekään mitään loukkaantumisia, että kaikki pääsee. Kaikki parhaat on pelissä, kun hommia ratkotaan. Mutta mahtavaa, että tuossa kysyy, että olisi kaikki ok ja sitten taas mennään. Se kertoo oikeastaan tämän sarjan luonteesta. Että tässä on niinku, vaikka taso nousee ja fyysisyys nousee, niin tämähän on niinku ollut todella rehtiä pelaamista puolin ja toisin. Vastustaja kunnioittava. Ainahan nämä finaalisarjat ei todellakaan... Ei ole tietenkään ollut. 3-0, joten vielä ei tiedetä, että onko pitkä sarja tässäkin edessä. Maanantaina olemme viisaampia. Tullaanko tänne Ouluun vielä takaisin? Tästä siis katsotaan. Kello 18.00 maanantaina. Hakametsästä käynnistyy lähetys 4. finaalista ja sitten pelataan tarvittaessa tiistaina, torstaina sekä lauantaina. Taistelu Kanada maljasta 3-0 tilanteessa. Tällä hetkellä. Joten eipä muuta. Tappara tehnyt vain 3 maalia tässä loppuottelusarjassa. Se on tietenkin korutonta kertomaa ja 3 maalia. 3 otteluun, niin munkaan matikka päällä harmempi voittaa, etenkin kun Kärpät on latonut maaleja 9. Kiitoksia Arska ja Kölli. Kiitos Sebu. Kiitos. Ja kiitoksia koko tiimin puolesta teille hyvät katsojat. Erinomaista viikonlopun jatkoa ja maanantaina jälleen jännäämään, onko sarja poikki vai tullako Ouluun takaisin nyt. Moi moi.